Morjes kaikille ja tervetuloa voittamattomat NRS 2v2-turnauksen toisiin karsintoihin. Eilen mä pääsin Nikke Danglesin kanssa jatkoon ja Sisu ja Teemu pääsi myös kilpasarjasta jatkoon. Tänään on toinen karsinta. Tässä on 5 tonnin prize pooli ja nyt katsotaan ketkä 2 pelaajaa paria noitten 2 ekan parin lisäksi pääsee finaalitapahtumaan, joka pelataan ensi viikon lauantaina Finkino Tennispalatsissa 11.10. Tulkaa sinne muuten paikan päälle kattoo. Mä oon tänään selostaja hommissa. Mulla on ihan klubitakki päällä ja mä oon ihan ready to go. Täällä on jo ekat matsi starttaamassa tänään, siis sunnuntaina. Me saatiin ihan käsittämättömän määrä pareja, joten meidän piti tehdä 128 pelaajan bräketti. Ja jokaisella tässä turnauksessa parilla on striimipakko, niin tää Twitch on täynnä siis voittamattomat NRS turnauksen lähetyksiä. Upea nähdä. Me ollaan vallattu Twitch-kategoria. Me katsotaan Sopulin peli eka. Täällä on ihan facecamit ja... Hei, meidän striimi on Ekin striimillä. Voidaan varmaan aloittaa. Just näin. Tervetuloa, ei voi estää! Klubitakki päälle. Just näin, Elittimetori. Kiitos 2,50 sentistä. Eli tänään tosiaan seurataan selostaja hommissa vähän niin kuin tätä karsintaa. 128 pelaajan bräketti, niin kuin mä äsken sanoin. Siis ihan niin kuin sikan jengiä. Karsinnat on paras yhdestä, eli 6 roundia pitää voittaa tuossa 128, niin saat finaalitapahtumassa top 2. Joten ei kai tässä. Aloitetaan. Ja hei, kiitos vielä yhteistyökumppaneille, jotka on mahdollistanut tämän turnauksen: Red Bull, Foodora, Astro A20X ja Finkin. Näiltä kumppaneilta tuutte saamaan erilaisia giveawayta kesken tämän lähetyksen. Paljon eri giveawayta, joten kannattaa pysyä paikalla. Mutta joo, tosiaan Sopuli ja Hesse Gamer vastaan Suomi Boy 88 ja Mike Ditsi täällä on starttaamassa. Mä ajattelin, että tää nyt on eka matsi, mitä me voidaan lähteä seuraamaan. Mä laitan vähän ääniäkin päälle. Valmistautuminen on nyt niinku... No Tulee se vähän ei ääniä. ole ihan paras mahdollinen, mutta se on kuitenkin ihan hyvä. Mä oon mentaalisesti valmistautunut tähän. Kato, äijä pääsi sentteriksi. Colorado vastaan Colorado. Hesse Gamer ja Sopuli hyökkää ylöspäin tummissa Coloradon nutuissa ja Mike Ditsi Suomi Boy alaspäin valkoisessa. Mä tuun selostaa paljon näitä matseja. Mä luulen, että tätä ekaa peliä mä selostan vähän vähemmän. Mä oon ainakaan ampua tillikkaa. Kiinnostaa mitä äijät täällä juttelee. Kokkaa jotain. Mä jätän viivaa. On hyvä, on hyvä. Sopuli ja Hesse Gamer näyttää heti alkuun peli aika Se hyvältä. tulee sieltä nopeasti. Mäkkin on laidasta. Eteen. Noi. Ja Suomi Boy ja Mike Ditsi siirtyy 1-0 johtoon. Hyvällä startilla. Tosiaan, tässä turnauksessa, niin karsinnoissa saa pelaa millä joukkoilla tahansa, että se on reilu kaikille, kukaan ei saa jengiä tuo. Mutta karsintojen perusteella 4 joukkoa pääsee siis finaaleihin, ja finaaleissa siinä järjestyksessä, missä jengi on päässyt karsinnoista jatkoon, niin saa valita myös joukkueen. Eli finaalitapahtumasta ette näe kelläkään samaa joukkuetta. Tuutte näkemään 4 eri jengiä. Tekee sillä maali. Ja no. Vauhti lähtee. Ketä kovia nimiä pelaa karsinnoissa? Onhan täällä paljon kovia nimiä. Täällä on kaikki Suomen parhaat pelaajat Inessä. Kokka. Mä vetän kiksille. Hyvä. Ui. Ei tule. Käytännössä kaikki Suomen mestarit, jotka ovat voittaneet Suomen mestaruuksia, niin pelaa tässä turnauksessa. Sitten on paljon uusia nimiä ja tosiaan 128 parin bräketti. Oliko tässä yhteensä joku 80-90 paria näissä toisissa karsinnoissa? Eli vajaa 200 pelaajaa. Onks toi joku vilppi? Jos kun vetää tuohon polveen, niin se on maalissa. Okei. Katsotaan mitä Sopuli ja Kellon jalkaa. Hasse Gamer Tepsillä keksii jalkaa. kiekon kanssa. Aha, näytän tosta. Ai. Ei. Taas sulla tulee. Ja no. Hyvän näköinen Hesse Gamer tulee hakee etukulmaa, mutta ei uppoa. Manson. Maalin takana Neitsosille. Sopuli maalin takana. Sitä niin. Ei. Oisko mennyt Aika etukulmaa kiva jopa? peli. Veska vähän myi. No miten? Nää heittää pelkkää. Mike Ditsi Suomi Boy. Taas tulee. 2-0 ei kyllä. Se olisi ikävä startup-peli, niin Sopuli ja Hesse Gamerin näkökulmasta. Nyt se skillzone päällä. Aivan. Tiukka puolustus Sopuli ja pitää Hesse tää Gamer. meidän gameplani kasassa. Nyt mentiin. Tiukka puolustus. Ei kun äijät puhuu. Alla jää. Tosta.
Ei riitä. Mulla on toinen. Se tulee mun ohi, se kävelee mun ohi. Mitä se tekee? Hakee Ihan kovan näköinen matchup heti tähän alkuun. Patja. Ui! Tää on niinku meidän paras mahdollisuus. Peli. Lyödään takapatja ja toivotaan, Mä nyt kauheasti puhun näitten päälle, kun täällä on hyvää kommunikaatio itse asiassa. Ikoni tulee. Paljon puhuu miehet. Joo. Hyökkäyspä aloitus. Tässä on meidän sauma. Kumpi chatti luulee, että voittaa tämän ensimmäisen matsin? Toimiiko sitominen? Mitä mä teen? Hesse Keuro vai Sopuli vai Mä Mike otan itse tuon oikean laidan haltuun ja teen jotain. Tee maali. En mä sitä kuitenkaan. Mitä vihu tekee? On mitäkin kouttanut. Onko ikoni tulossa? Nyt tulee joku ikoni, että se tulee ihan just. Ei tullu. Oho. Hieno. Tänne se kiekko. Toinen ihan käsittämättömän veto Conrad, kun sä pääsit vastareihin noin nopealla äijillä. Oi! Aika nätti rysty. Niin Great puisilla käsillä person. kuin voi olla. Rykäholdi siniviivasta asti. Miten Hieno toi maali. meni? Osaako joku selittää? Veskari myyty aika. Joo, kyllä mä tiedän kuka Sopuli on. Ollaan puhuttu pitkään ja Sopulihan oli meidän katulätkä jengistä tänä kesänä, mikä me voitettiin. Kuudi? Aika hyvän näköinen tää ensimmäinen matsi. Mennäänkö kattoo nopeasti vähän mitä muuallakin tapahtuu? Mä kyllä seuraan ekalta rundilta, nyt katsotaan lähtökohtaisesti tuota Sopulin peliä, mutta täällä on muitakin striimejä. Jerska on jo aloitellut vielä. Täällä on Rojuppi ja Sakke. Siellä on just starttaamassa peli. Tää on kattokaa nyt tätä Twitch-kategoriaa. Tää on niinku... Tää on täynnä. Florida vastaan Colorado. Siellä nähdään ensimmäinen Florida. Florida nähdään jotain muutakin jengiä kuin Colorado. Kyllähän Colorado on lähtökohtaisesti tämän pelin paras joukkue. Ihan vaan nopeudelta. Makari, McKinnoni, Neitchasi. Ei oikein muutenkin pysty matchassa ja nopeus tappaa NRissä. Mutta eilen nähtiin muitakin jengejä. Nähtiin vähän Floridaa, Dallasia. Mutta 80% pelaajista pelaa silti tuolla Coloradolla. Täällä on Tampa Bay vastaan Tampa Bay. Tää on mielenkiintoinen. Me Niken kanssa vähän treenattiin Tampalla. Se on hyökkäyspäähän mun mielestä jopa paras joukkue, mutta sillä on ihan todella vaikea puolustaa. Ja täällä on kova pari, jota mä ennakoin tähän turnaukseen. Täällä on Temppanen ja Veduks. Viime vuoden SM2 ja Temppanen voitti pari vuotta sitten Suomen mestaruuden, oli jo NR24. Ja täällä on muuten mielenkiintoinen matchappi. Täällä on Nuutti ja Venni, jotka siis pääs eilisistä harrastesarjan karsinnoista harrastefinaaleihin. Et he on jo päässyt harrastesarjassa finaaleihin, mutta he halusivat kokeilla myös kilpasarjaa tänään. Ja totta kai me annettiin chanssi kokeilla, mutta täällä on heti kyllä vastus on ehkä pahin mahdollinen. Että tässä nähdään ero sitten ehkä, sanotaan näin, että tämän turnauksen top 5 parilla paperilla Veduks ja Temppanen vastaan sitten harrastesarjan finalisteilla Nuutilla ja Vennillä. Täällä on 2-0 johto Temppasella ja Veduksilla. Mä menen näyttää tuon bracketin teille nopeasti, niin näette vähän miten tämä turnaus etenee. Eli tosiaan top 128 vaiheessa ollaan tällä hetkellä. Täällä on tää jäätävä iso bracketti. Aika moni pelaajista on jo päässyt tosiaan toiselle kierrokselle. Koska ekalle rundille ei ollut vastustajaa. Täällä näette vähän nimiäkin, ketä täällä turnauksessa pelaa, mutta. Alkuun on tietenkin vaikea katsoa niin kuin yleisesti kaikkia seurailla niin kuin enempää. Et yritetään ottaa semmoisia yksittäisiä matchappeja ja seuraa niitä. Ja sitten niin kuin tänne 3., 4., 5. rundille niin me saadaan sitten hyvä kuva, että ketkä on jäljellä turnauksessa ja miten porukka pelaa ja näin poispäin. Mutta mennään takaisin tänne Sopulin peliin. Täällä oli hyvä meininki, laitetaan äänet päälle. Rumpuu vaan. 1-1 vieläkin. Ja tosta puikat. Ei. Hyvä haku. Hieno. Oho. Hyvä syöttö. Kinnoni. Onko snaippi? Ei. Hyvä haku. Tässä pelissä pääset Raitin äijältä tosta keskeltä vetää räpyllä. Se on ylivoimaisesti paras tapa saada normi suorilla vedoilla. Hanseli hoitaa. Kinnonille ei ole ihan kauheasti legiä, mutta hyvän näköisesti suojas. on hyvä. Ei oo käsi. Nikke teki meidän peleissä tuolla samalla muumilla Ei ole ihan eilen toi niinku pikakämmen 4-5 lähtenyt. maalia. Ei oo käsi. Oli hyvä yritys kuitenkin.
Ois mennyt maali, jos mulla... Ei oo mulla peliä tänään. Me päästiin Niken kanssa eilen toisena parina kilpasarjasta jatkoon. Niin tänään. Selostushommissa. No, mun kiekka. Hieno. Pressure tulee just. Nyt se on se Forse. Ja Ikoni tulee. Ei voi tulla. Miten mä nyt... Iso koppi Blackwoodilta. Mä katsoin, että mä tungin tuon omiin. Mitä tää nyt tapahtuu? Tän vuoden versiossa niin nuo veskarit on noissa poikittuissa Pallopeli. älyttömän hyvin. Mitä täällä nyt tapahtuu? Kato Hyvä. Ikonilla. Aha. Miten siis on? Mä saan Oh, hyvä. Brändi. Ei. Mitä? Ei kerkee. Tää peli on rikki. 1-1. Koska annat ne lahjakortit. Turnauksen jälkeen tulee lahjakortit. Mä laitan vielä porukalle, jotka voitti ne eilen, niin infot niistä. En oo vielä kerennyt. Työntä. Hyvä kooli tossa kohtaa, kun sä olit työntänyt. Ei tuu. Oliko siis, että harrastesarjassa finalistit pääsee Finkinoon ja sitten kilpasarjassa niin kaikki semifinalistit? Joo, harrastesarjan finaali tullaan pelaa Finkinossa ja tosiaan 11.10. Ja kilpasarjan top 4. Semifinaalit ja finaalit pelataan sitten Finkinossa. Eli kilpasarjan 2 finalistia on jo selvillä ja harrastesarjan finalistit, niin nyt etsitään kilpasarjan 2 viimeistä finalistia. Muuten liian. Oho, lämärillä tulee. Lähillolla. Ei voi tulla. Ja just näin, purkukiekko. Joo. Just vaihtava säijä. Siitä niin Makari ristis kiekko. Makar kentällä. Makar. Hän 26 paras pelaaja. Nyt sulla on legi. Ai hitto. Tulee mukana. Mitäkin toi nyt on? Tolpalle. Mä en nyt oikein tiedä mitä tehdään. Kapusto. Pelaa se. No. Tiukkaa on. 1-1. Tää on mielenkiintoista nähdä, miten Coloradolla jengi tekee näitä ketjuja. Meillä on esim. Nishyskin pakkina. Saadaan vähän koko Coloradon puolustukseen. Oli Niken kanssa, mutta meillä oli esimerkiksi Girardi hyökkääjänä. Makari on varmaan kaikilla hyökkääjänä. Syy, miksi mä sanoin, että Makari, kato, sieltä tulee. Syy, miksi mä sanoin, että toi Makar on pelin paras pelaaja, on se, että ensinnäkin toi liike on ihan käsittämätön. Siis yli 95 nopeus ja ketteryys. Ja samaan aikaan silloin se X-Factor-kyky, että aina kun sillä on 0 energiaa, niin se saa energiat takas täyteen. Se on ihan käsittämätön täällä onlinein puolella. Siellä on itse asiassa Suomi Ball ja Mike Ditsillä Makari pakkina, mutta kattokaa nyt. Kyllä se sieltäkin nostaa tuon hyökkäykseen Bessi ihan hyvin. Mutta mennään kuuntelemaan. Kiddoni tulee tosta. Toho. Jää vielä. Ei. No nyt on taas kiire. Aika hyvän näköinen. Paria. Kun ei ole ikinä pelaajia. Joo, ei ihan kauheasti oo kyllä kieltämättä. Okei. Hillolla. Mikä torjuntaa. Nyt on muuten kiire, kun pojille ei ole energiaa. Jep. Ja Malinski lähtee vaihtoon. Iso koppi. Pallopeli. Peli vaan. Mä puhuin Nelson. tästä maalivaiheesta. Keskellä tulee. Oh! Ei! Mä meinasin taklaa sen sisään. Me ollaan sairaat pokeet. Hyvä poikki. Ripari. Ei. Okei, maali tappiolla. Erätauolla Sapulilla ja Hesse Gamerilla tiukka tilanne. Eli Makari voi periaatteessa pistää joka ketju. Periaatteessa Makar voi pelaa jo koko aika. Se energiaboostin saa vain kerran vaihdossa. Mutta joo, käytännössä Makari voisi pelaa joka ketju. Se olisi oikeasti ihan mahdollista. Ainakin joka toista ketjua. Sillä, että se pääsee välillä vaihtoon. Mua kiinnostaa eilisen harrastesarjan finalistit tässä kilpasarjassa. Siellä oli tosiaan Temppanen pelasi Temppasta ja Veduksia vastaan, että mikä siellä on tilanne. 4-0 Temppanen ja Veduksi johtaa. Myrskyvaroitus Temppaselta ja Veduksilta. Mutta Venni ja Nuutti nähdään joka tapauksessa siis harrastesarjan finaaleissa. Katsotaan mitä muita täällä on. Jamal the Man. Jos ette tiennyt, Jamal Jimi Rönkkönen pelaa Mestistä ketterässä. Onko Mestiksen ykköspistemies jopa? Rönkkönen pelaa Kato!
Mitä se nyt ottaa sulta suihin, vittu? Joo, siellä on ajat valmiin pelaa, mennään katsomaan. Mennään katsomaan myöhemmin, mitä siellä tapahtuu. Täällä on Vattu ja Pikkari. Kans yksi ennakkosuosikeista mulle tähän turnaukseen, niin kuin top 5 paperilla pelaa Floridalla, joka on aika yllätyshaku. Mutta edelleen kiva nähdä muitakin jengejä kuin Coloradoa. Mennään seuraavaksi Sapuli. Juju. Se on maalissa. Juju. Come on. Joo. Onneksi toi pikakämmenen tässä pelissä. Ei me pärjähtäis muuten. Ai että. Come on. Come on. Nitschuskin siellä. Hei, onks toi muuten meta tässä, et tiiäks, ollaan omissa, niin toinen vaan kärkkyy. Meikäläinen otti. Oisko? Mä vaan katson keskialueella on pelaaja. Meillä ei ollut vielä edes kiekkoa, vaihan sinne. Siis toi on hyvä kysymys. Toi haittaa puolustuspäässä, mutta oikeasti siis hyökkäyksen lähes, kun sulla on nopeat pelaajat tuolla keskialueella, niin ethän sä kerkee sit, jos sä menetät kiekon hyökkäysalueella, niin reagoida siihen, jos toinen on siellä kärkyllä. Kun ne tietokoneet ei osaa niinku ottaa noita. Siellä on Makari. Nyt aika hyvän näköisesti Makar tulee. Sillä on nyt 0 energiaa. Se olisi just saanut ne takas täyteen. Sieltä se tuli toi Makari second wind. Siis ihan käsittämätön kyky. Kato, äsken oli nollis Makari, nyt se on täydessä. Pahtaa sieltä laidasta, se ei ole mitään järkeä. Sopuli ja Hessegeber hyökkäysalueella. Hyvä blokki Mike Ditsiltä. Toiseen suuntaan. 2-2. Mä oon nyt hiljaa loppumatsi. Mä annan näiden reaktioiden puhua puolesta. Otat sen normin vai? Alas. Joo. Oho, mä varastin se. Tosta. Hyvä. Hieno. Joo. Mä tuun täällä pakilla täältä. En tuu. Mä oon nyt niin kännissä täällä vielä. Vap. Eilisen saunoilta meni näköjään vähän rajuksi. Vaikuttaa edelleen. Aivot ei toimi. Tää on paha, kun tää järjestetään tälleen aamulla. Aamupelit. Ei niinku palauta. Mene! Ei voi olla totta. Oho. Ihan 50-50 matsi. En tiedä miten se sai se eka. Ei lähtenyt se syöttö. Tulee muuten tillikka. Vai ei oo tillikka. Miten mä saan? Pressuri. Mutta muuten mylly päällä. Ja tillikkaa tulee. Pitäis ehkä saada joku vaihto. On. Kutokaa siihen jalkoihin. Nyt mä pidän. Nyt otetaan aikalisä. Nyt on pakko ottaa aikalisä. Juu. Joo, käytännössä aina kun on toi täyspaine, jommalkummalla tai vastustajalla, niin kannattaa ottaa toi aikalisä. Saat energiat täyteen ja saat ton täyspaineen vihult pois. Jos et tiennyt, niin tuolla täyspaineella niin sun omat pelaajat, energia kuluu käytännössä puolet nopeammin pelaajilla. Niin sit se tuntuu, että sun pelaajat liikkuu tervas ja kaveri lentää. Milloin ekin seuraavat pelit? Me päästiin eilen Niken kanssa tosiaan finaalitapahtumaan, eli mulla ei ole tosiaan tänään pelejä, siellä on tullut vähän kysymyksiä. Meillä jatkuu kilpasarjan sitten semifinaalissa ja finaalissa ensi viikon lauantaina. Käydään taas iskeä. Juu. Hyvä. Hieno. Ei voi olla Jos pitkä. se mailla jää kiinni tuohon. Jep, mä sidon tän. Siihen. Onko tillikka? Onko ohjuri? Anna mun. Kato! Ei. Mä tuli eteen. Tää on niin sekava, kun tää on nyt 2 eri kaveria kuin ohjaa näitä. Jep. Ihan sekava. Tää trubu ei toimi. Ei tuu. Iso blokki siihen. Rännin kautta Kinnoni. Laitetaan vähän musiikki. Ei! Piti mennä tonne nekasille.
On hyvä. Mitä ne menee? Veskat. Veska kärrää vihu. Se on just näin. Eka hyvä torjunta. On hyvä haku. Laittaa peliin. Veskarit käsittämättömän hyvin noissa poikkarissa. Kato vaihtopenkillä. Ei. Hyvä. Toi näytti oikeesti, että se pääsee siitä ohi. Mitä? Siihen jää. Hyvä. Nyt on hyvän näköinen. Miks sä vedät rystyyn? Ja rystyn lähtö. Pikku Miten nyt valkoveret voi hakea? Jamalle Discordiin. Mene sinne voittamattomat NRS Discordiin. On tullut maili. Kenu hoitaa noin. Onko finaalistriimit, jos paikan päälle ei pääse katsomaan? Joo, kyllä. Finaalilähetys tulee näkymään myös tällä kanavalla sitten ensi viikolla. Me saatiin Arttu Hämäläinen selosta. Paras eSport-selostaja, mitä maasta löytyy. Ja mun mielestä ihan huikea lätkäselostaja kanssa. Saadaan hyvä show siitä finaalista. 10 sekuntia jäljellä. Ei voi tulla. Hyvä. 3 sekkaa. Anna mä lämää. Kelaa, kun tosta ois mennyt puikoista. Jatkoajalla. Jep. Hyvä jännitys saatiin heti tähän starttiin. Jatkoajalle ensimmäinen matsi, mitä katsotaan. Kyllä mä haluaisin niinku ihan sisällön takia nähdä, että Sopuli ja Hesse Gamer menee jatkoon. Harvalla on kuitenkaan niinku tämmönen facecam mikkisetappi täällä näin. En nyt ehdottomasti vaiheta tästä vielä mihinkään. Tuksii. Joo, paljon siellä. 12-5. Ihan dominoitiin. Se dominoi. Mä en oikeesti, siis mä en nyt niinku huijaa. Mulla vähän kädet niinku tärisee. No! Niinku ihan pikkusen. No! Paikka. Tää on oikeesti aika iso paikka mulle. Paras yhdessä turnaus. Häviöni ulkona. Tää on raaka. Voittamattomat NRS kuuluu brändi. Pitää olla voittamaton, jos haluat jatkoa. Joka kerta jäädä. Trouble. Hyvä. Siihen jää. Nekas. Ja Neitjas. Miten ei voiteta kiekko? Nekas lähtee. Nyt on Neitjas menos Wheelsillä. Pääsee muuten laidasta. Onko etukulma? Ei, loistava puolustus Mike Ditsiltä. Toiseen suuntaan. Ja Makar. On pahan näköinen. Mäkkinölle maali taakse. Ei tälleen. Ja sieltä Devon Taves viivassa. Ihan hirveä maali. Aivan oksettava maali. Tillikalla Vegasiin. Se yritti vetää siitä maalikohdasta, meni suoraan takiksille toi kaveri, sitten laitti tillikalla. Ai. Ei näin. Sopuli ja Hesse Gamerin matkaturnauksessa päättyy heti ensimmäiseen otteluun. Katsotaan. Täällä oli bracketissa. Siellä on TTU Jeke ja Luuttia vastasi seuraavaksi sitten Mike Ditsillä ja Suomi Boylla. Alright, sitten katsotaan mitä muita matseja täällä olisi käynnissä. Simbatsi, täällä on toinen henkilö, joka vetää facecamilla ja mikillä. He venää vastustaa ja he oli jo suoraan seuraavalla kierroksella. Selalla streamer Ricardo ja Vale ei ole pelissä. Vattu ja Pikkari. Tosiaan odotan, että menee pitkälle tässä turnauksessa, mutta on ekalla rundilla jo häviöllä. Eiks muuten aikaisemmin, kun me käytiin täällä katsomassa, niin johtiko Pikkari ja Vattu jopa 3-0 vai muistaaks mä ihan väärin? Hei, nyt on Pikkarilla ja Vatulla viimeinen chance. Mitä keksi? No niin, nyt voi selostaakin, kun ei ole kellään mikkejä päällä. Barkov Pikkarilla aloituksessa. McKinnoni vastaan. Barkovilla on paremmat aloitukset, noi pitäis hoitaa. Ekblad. Forsling ampuu viivasta. Ja mitä et sä anna tommosta? Et sä laita tommosta? Ei.
Ja voit 2 metrin syötät mennä 3 metriä ohi. Siis sä laitat maalivahdilla tässä tilanteessa kaverille ilmaisen tasoituksen 2 minuuttia kellossa. Mut Mäkkin on heti. Terve. Luostarin. Forslingille. Laittaa Krierille. Pikkarille. Pikkari ja Vattu hyökkää siis Floridan punaisissa nutuissa ylöspäin. Brent Burns. Nosekille. Mut näissä on Colorado parhaimmillaan, kun pääsee vastariin. McKinnon. Pousu ja Lojala tulee. Ottaako yllätysvoiton Vatusta ja Pikkarista? Viivaa Brösille. Malinskia ohi! Jos se olisi ollut vihreällä, niin olisi ollut chanssi. Kyllä me tarvitaan, te tiedätte, me tarvitaan musiikki taas. Jones. Laitaan Barkoville. Barkov. Ei oo mikään nopea äijä, mutta täällä on helppo suojaa. Barkov. Dominoi. Jättää itelle. Barkov ei pääse. Ja Blackwood ottaa haltuun. Burnsille. Burns. Nostaa. Pousu. 2 sekuntia. Viimeinen sekunti, mutta ei kerki. Ja näin. Lisää jatkoaikoi. Hyvä eka rundi toisessa karsinnoissa. Nähdään heti paljon thrillereitä. Tuleeko vielä ensi viikolla se tutorial-video? Joo, mulla on tulossa tutorial-video. Kyllä. Jos mä kerkeen ensi viikolla sen tekemään, niin sitten ensi viikolla. Mut se on työn alla. Joo, tänään tulee paljon eri sponsoreiden, turnauksen sponsoreiden giveawayta. Voidaan kohta ottaa jo ensimmäinen. Mutta nyt, jatkoaika. Ilmaveivillä älä ratkaise tälleen tätä! Herra jestas! Herra jestas! Mitä? Näittekö minkä maalin kaveri iskee? Et sä pudota Pikkaria Vattuu ilmaveivillä jatkoajalla. Herra jees, siinä oli turnauksen maali. Ei kysymystäkään. Huhhuh. Aika mukava. Ja Pikkari ja Vattu putoo yllätysvoitto sieltä. Huhhuh. Näittekö mikä maalin kaveri iskee? Terve. Ihan uskomaton maali. Etitään bracketista nyt äijät täältä näin. Missä kohtaa oli Pikkari ja Vattu siis. Ihan käsittämätön. Joo, ei paljon tärjistä tohon paikkaan laitat ilmaveivi. Ei oo ilmaveivi enää niin helppo mitä se aikoinaan oli nimittäin. Noilla harvoin näkee maaleja. Meitkin vastaan kyllä Nikkeä vastaan tehtiin 1 eilen, mutta niinku tänä viikonloppuun mä oon nähnyt ensimmäiset ilmaveivimaat, mitä mä oon nähnyt tässä pelissä. Oliko tää toisen kierroksen matsi? Mä en löytänyt ekat kierrokset tätä match-upia. Tää taisi olla jo toisen kierroksen ottelu. Katsotaan. Mä en nyt löydä bracketista, missä nää herrat meni. No joo, voidaan katsoa myöhemmin, mut... Sieltä! Turnauksen ensimmäinen yllätys. Alright. Mut joo, nyt on pari hyvää OT-thrilleriä katsottu, niin oisko sit aika, hei, ensimmäiselle giveawaylle. Kauan striimi kestää? Turnauksen loppuun asti, eli tää on yhteensä 7 kierrosta. Siitä menee semmonen 3 tuntia. Noin. Moro selastaja, moro. Jes, hei, mennään giveawayhin. Eli, eilen mä en arponut yhtään näitä, niin nyt on aika nimittäin 2 kappaletta Premium-leffalippui Finkinolle, joka käy esimerkiksi sinne Lux-saliin, missä me pelataan nämä finaalimatsit sitten ensi viikon lauantaina. Eli siinä on nyt giveaway, ja mä kerron, miten tää giveaway toimii. Mulla on mielessä jääkiekkopelaaja ja sit se, kuka arvaa se ensimmäisenä chattiin, niin voittaa. Alright. Mä mietin tästä pelaajan, mä setapaan se tähän, niin sit voidaan aloittaa tosta noin. Tääkin on draamaa ihan itekseen.
Eilen oli hyvä, kun mulla oli Nikke heittää aina pelaajia. Se oli ihan loistavaa. Nyt pitää itse miettiä joku. Eilen tuli muutamia vähän niinku liian helppoja. Niin mun pitää miettiä joku tosi tommonen vähän haastavampi. Joo, noniin. Mulla on mielessä pelaaja. Mä laitan sen tänne ja mä sanon, kun saatte aloittaa. Ei, älkää laittako vielä. Nyt maltti. Ei oo vielä päällä. Keyword tosta. Noin. Nyt saatte starttaa. Eli laitatte pelaajan chattiin, arvaatte pelaajan, etu- ja sukunimi pitää olla täsmälleen oikein kirjoitettu. Se, kuka arvaa pelaajan ensimmäisenä, saa 2 kappaletta premium-leffalippuja Finkinolta. Voitte viedä tyttöystävään tai kaveriin tai kenet tahansa sitten leffaan. Voi olla nykyinen tai vanha pelaaja. Ammattilaisjääkiekon pelaaja. Tää on vaikea. Mä tiedän, että mun pitää antaa vinkkejä tähän näin. Joo, paljon tulee nimi. Paljon tulee erilaisia. Okei, mä annan ensimmäisen vinkin. Tää on lopettanut pelaaja. Se on mun ensimmäinen vinkki. Tää on lopettanut pelaaja. Tää on lopettanut pelaaja. Ja tää ei vitsi, te arvatte heti mun toisesta vinkistä. Mä annan hetken olla. Tää on lopettanut pelaaja. Tää on puolustaja. Tää on puolustaja, lopettanut pelaaja. Puolustaja ja lopettanut pelaaja. Pelannut viimeisen kautensa 2020-21. Erilaisia nimiä tulee, kukaan ei ole arvannut. Eli jos chatissa arvaatte jääkiekkopelaajan etusukunimi, voitatte 2 kappaletta premium-leffalippuja Finkinolla. Kuka ensimmäisenä arvaa? Okei, kukaan ei ole arvannut. Tää on suomalainen. Muistakaa, ihan turhaan te arvatte samoin nimiä, mitä muut on arvannut. Tää on suomalainen, lopettanut puolustaja. 20-21 pelannut viimeisen kautensa. Tää ei oo mikään helppo. Ei oo ikin pelannut maajoukkueessa esimerkiksi. Siinä lisää vinkkejä satelee. Suomalainen puolustaja. Leftiltä vetää. Ei oo ikinä pelannut maajoukkueessa. Etsitään jääkiekon pelaaja. Jääkiekkoilija. Lopettanutta jääkiekkoilijaa. Vetää leftiltä. Lopettanut jääkiekkoilija. Vetää leftiltä. Ei oo ikinä pelannut maajoukkueessa. Ei taida vielä vinkit auttaa. Noniin, nyt tulee varmaan aika nopeasti. On pelannut joukkueessa, mitä mä oon kannattanut. Oon maininnut nimen ennenkin jossain striimissä. Leftin pakki, lopettanut. Lopettanut leftin puolustaja. Ei vieläkään ole tullut. En mä voi antaa enempää vinkkejä. Tää on ihan tarpeeksi vinkkejä. Pelannut joukkueessa, mitä mäkin on kannustanut. Lopettanut leftin puolustaja. Ei edelleen. Ei voi olla totta. Chatti nyt tsemppii, hei.
Okei, nyt tulee viimeinen vinkki, tarvatte heti. Kakku tämmönen. Mitä ihmettä mä näen? Napsuuko? Hei, sori, nyt meni paketti ihan sekaisin. Siis joku lahjoitti 120 €. Mitä helvetti? Eliittiveturi, kiitos paljon 120 €. Mitä mä näen? Okei, iso kiitos. Herra jestas. Mut vielä kehitetään leftin pakkia. Okei, pelannut Espoossa. Siis Espoossa pelannut. Espoon Bluesissa. Nyt tää on pakko tulla. Espoon Bluesissa pelannut. Iso kiitos eliittiveturille. 120 €! Siis... Oh my god. Siinä oli iso seteli. Hei, come on. Ensimmäinen arvaaja saa Finkin on 2 premium-leffalippua. Leftin pakki. Pelannut Bluesissa. Onko 7-8 vuotta pelannut Bluesissa? Lopettanut pelaaja. Espoon Blues. Leftin pakki. No sieltä tuli, herra jestas. Mikael Kurki. Miten siinä kesti noin kauan? Ehkä tälleen niinku Espoon fanina, niin tää oli tosi selkeä. Ollut JVG musavideolkin. Tai niinku JVG toi kurken paina päällä. Ja... Mut joo, hei, JT, onnittelut giveawayn voittamista. Finkin on 2 premium-leffalippua. Laita mulle IGS screenshotti sun tosta YouTube nimestä ja siitä ätistä, että mä näen, että sä oot oikea herra, niin mennään sitten asian kanssa eteenpäin. Kuka? Hei, nää on vaikea. Ei voi olla helppoi. Ei voi olla chatti helppoi. Eilen mä laitoin Marko Anttila, se tuli jossain, tiedätkö, 20 sekunnissa. Nää tulee olemaan eri tasoisia nää. Pitää hakea näitä nimiä. Kurjalla on hei monta 10 vuotta liigaa takaa ja legenda. Mut joo, nyt mennään turnauksen pariin sitten. Onnittelut JT:lle voitosta ja iso kiitos vielä eliittiveturille siis. Mitä mun silmät näkee? Noniin. Sitten. Seuraavia matseja. Katsotaan, onko täällä jännittäviä paikkoja. Nyt meni tohon giveawayhin vähän fokusta. Artutsio. Kaksinkertainen Suomen mestari. Kato. Iso seteli. Mitä ihmettä täällä tapahtuu? Siis... Napsuu lisää. Näköjään hyvä palkka tästä selostuksesta. Kiitos paljon Eliittiveturi 60 €. Herra jestas, iso kiitos. Mitä muuta mä voi sanoa? Minä kiitän, perheen kiittää. Noniin. Jes, eli Artutsio, kaksinkertainen Suomen mestari, voittanut myös Euroopan mestaruuden. Jetsun kanssa pelaa. Jetsu ja Artutsio oli viime vuonna myös tämän turnauksen finaalitapahtumassa. Silloin pääsi suoralla kutsulla, tällä kertaa joutuu karsimaan. Pelaa Coloradolla. Siellä on Sigi LV ja Kahvinpapu vastassa. Katsotaan tätä peliä. Mua kiinnostaa kovasti Artutsio ja Jetsun taso. Kuitenkin niin kuin paperilla kanssa turnauksen ennakkosuosikkeja. Nyt vähän striimilogaa. Oh my god. Jani Alkion taso. Kyllä en mä ole ehtinyt oikein selostaa tässä näin vielä. Täällä tulee ädiä. Joo. Tää taisi kaatua tää Artutsion lähetys nimittäin toi pätkii sen verran. No mennään katsomaan myöhemmin Tutsion lähetystä. Täällä on mielenkiintoinen pari. Siis Mise ja Launoneeksi. Jos eilen katsoitte karsintoja, niin nämä kaverit johti ratkaisevassa pelissä finaalitapahtumapaikasta Teemua ja Sisua 4-1. Ja Sisu ja Teemu teki vielä 3. erän comebackin ja voitti sen pelin. Launoneeksen Mise oli niin lähellä finaalipaikkaa eilen, että siellä on varmasti hampaan kolossa. Se on Jan-Erik Banan ja Temp vastassa. Niin katsotaan vähän miltä Miseen ja ton Launoneeksen peli näyttää. Ja näin.
Launoneksen Mise siis hyökkää ylöspäin Coloradon tummissa nutuissa. Sinne laitaa McKinnonille. Launoneksen Mise ilmeisesti johtaa tätä peliä 3-0. Oliko niin, että kotijengi taisi olla toi alempi, että oletan, että herrat johtaa. Mä näen se, kun tulee ensimmäinen laukaus. Tää on vähän tää, kun pelataan samalla joukkueella. Mä en tykkää tästä, mutta karsinnossa pitää olla kuitenkin rehti, että molemmat saa sen saman chanssin. Ja sieltä. Taisi olla 4-0. Arsi Lehkonen tekee näistä. Mise ja Launoneks. Näyttää vakuuttavalta, mutta turnaus on vielä alussa. Ja nythän mennään jo sitten turnauksen top 64 vaihetta. Milloin teillä on seuraava peli? Me päästiin eilen karsinnasta jatkoon. Meillä on finaalitapahtumassa sitten seuraavat pelit. Joo. Launonen ja Mise johtaa 4-0. Siinä ei ole sen kummempaa. Käsy! Menee! Täällä on mielenkiintoista. Vielä vaan. Rauha. Ei haittaa. Meillä on nyt vaan pikkuhiljaa ruvetaan tekemään jotain. Täällä on top 64 matchupi. Simbas ja kuka on Simbasin pelikaveri? Face Santtu vastaan. Siellä on Naiko ja Yrje. Seurataan tätä peliä seuraavaksi. Täälläkin on Facecam ja äänet päällä. No. Minuutti aikaa tätä erää. Hyviä katkoja saadaan. Sun on se kiekko. Simbas ja Santtu pelaa Floridalla. Hyökkää ylöspäin. 1-0 häviöllä. Toinen erä lopulla. Krierille laita. Nyt Saadaanko aika siitä? hyvän näköinen. Saadaanko siitä riparista? Ei saada. Hyvä oli. Hyvä. Jepuli morjesta. Tervetuloa liven pariin. Come on. Pikkuhiljaa. Koitetaan saada tonne suoraan Mikkolalle ja sieltä vaan lämäriä. Tai jotain. Joo. Se tulee noin. Shito. 2, 1 ja 0. Hei, vika erä on meidän. Sitten me ollaan voitettu tää peli. Jep. Come on. Seurataan tosta toi viimeinen erä. Tää on kiinnostava matsi 1-0. Nähdään vähän eri joukkueitakin. Mutta tähän väliin mainoskatko. Iso kiitos Finkinolle, Foodoralle, Astroa 20Xlle ja Red Bullille tämän turnauksen sponsoroimisesta. Red Bull antaa siivet. Santtu on tuon huoneessa jonkun mimmin kanssa. Santtu, Niko ja Beksi. Elokuvassa Cancel. Elokuvateattereissa 8. lokakuuta. Good morning. What time is it? I don't remember this code speak. I need to find my daughter. Guess this is the end of the line. Not for you. Leonardo DiCaprio. Let's go! Foodoran lokakuun tarjoukset Burger Kingistä ja muista suosikeista -20% ja Foodora Prolla -30%. Noniin, ja täältä jatkuu saman tien. Oi, kun kääntyy. Oi. Bobby pitää meidät elos. Kamo. Bobilta iso save. Face Santtu ja Simba siis hyökkää ylöspäin Floridan nutuissa. Tarvii maalin, että saa pelin tasoihin. Mut nyt tällä hetkellä Yrjö ja Naiko aika kivan näköistä tulee sieltä 2-0 Kirardi tohon keskelle. Toi, jos sä pääset Coloradoon vastahyökkäyksiä painaa, niin se on tosi vaikea puolustavalla jengillä tehdä kauheasti. Siinä pitää ottaa pitää tehdä päätöksiä, haluatko sä antaa kaverille ton poikkarin vai otatko sä ton vedon vai... Noin on pahoja tilanteita, että Bobby ei pysty enää tossa pelastamaan. Ylimielisesti, ja mehän mennään. Vitsi, tää on ihan hoidettu. Me ollaan annettu niin paljon tasotusta tässä. Mä sidon tän ja lähdetään tekee. Me ollaan annettu niin paljon tasotusta jengille tässä näin. Niin nyt me lähdetään näyttää, että minkä takia me ei enää anneta tasotusta. Lundell.
Hakee sen vedon. Marsu. Luostarinen hakee. Luostarinen. Lundell. Ei mun tarvii itse sanoa mitään, kun tää on selostettu. Marsu. Vedolle. Joku. Jotain. Hyvä haku. Ihan sairaan hyvä haku. Vielä. Annetaan. Hyvä haku, hyvä haku, hyvä haku. Tosi hyvä. Se oli pirtein hyökkäys meiltä. Se oli pirtein hyökkäys meiltä. Kamo, lisää vaan. Sieltä mennään, ja mennään, ja mennään, ja mennään. Mennään uudestaan vaan. Greer menee. Vitsi. Lähellä. Ei mihinkään. Ei oo koskaan ollut näin helppo peli. Siis mä en tajua, miten NR on näin helppoa oikeesti. Näin. Mä tykkään asenteesta. Siitä niin, tikkari pois. Iso seteli. Anteeksi, mä vaihdoin kenttää. Hei! Kokataa. Eliittiveturi, jälleen 24 €. Mä en... Harvoin on sanaton, mutta mä rupean olemaan aika sanaton. Forsling tuo Tällä ite. jalalla. Sieltä. Ripards. Ei, Kiitos. lähellä käy, lähellä käy. Nyt tulee toiseen suuntaan. Ei tuu mihinkään. Ei tuu mihinkään. Siitä, Raino, ei. Vielä! Raino! Ei vielä! Ei mee, hyvä Yri. Ihan sairaan hyvä Yri. Benetti saa tästä. Ja Benetti menee. Anna sille paine. Oi, lähellä käy. 6 mintsaa. Vielä on aikaa. Nyt ei saa päästää tästä. Kamo, hyvä on. Tatsuk menee. Joo! Noin! Mikä maali Santulta? Mitä itto? Laittakaa nyt vähän tuplaveetä. Crazy hieno maali. Hullu. Laitetaan Let's go. 5 tuplaveetä. minuuttia. Tää on meidän. Sidon. Laita tuplaveet chattiin. Come on! Vielä mennään. Ei riskejä vielä. Me ollaan ihan tässä. Aina luotettu. Eteen vaan. Ja Popi nollaa. Lisää. Siis mun ei tarvitse sanoa yhtään mitään. Simbas on siis ihan uskomaton selostaja. Tässä on tosiaan Simbas ja sen kaveri Face Santtu pelaamassa Naikouta ja Yrjöä vastaan top 64 vaiheessa. Tarvi. 4 minuuttia jäljellä maalipeli. Pystyt lähtee. Ei haittaa. Otetaan uusi aloitusvoitto ja lähdetään rakentamaan. Kamo. Nyt mennään. Ihan oikeesti. Santtu, toista vaan. Tää on helppoa, ei tarvi. Me ollaan voitettu tää peli jo. Ne on ihan oman pään sisässä noi tyypit. Ne ei tiedä yhtään mitä tehdä. Vielä mennään. Käytti siellä niin Jonesilla uudestaan. Hoida se. Joo! Mene! Ei oo totta! Oi, kun on lähellä. Mikkola näyttää, minkä takia hän on tehnyt tän ennenkin. Hän on voittanut kappeja. Hän tietää, mitä tehdä. Tatsuk! Anna tänne! Hyvä ratkaisu! Otetaan aika lisää. Me saadaan ykkönen kentälle. Ihan hullu. Siis niillä tärisee niin pahasti. Siis mä sytyin Simbasille. Siis pari syöttää patioihin 2-0 hyökkäyksessä ja silti kehuu hyvää ratkaisua. Tässä on meininkiä. Ne on aivan tärinässä. Hei chatti, lisää hypeä vaan. Lisää hypeä nyt. Nyt me tarvitaan sitä. Nyt EA, yksi pomppu. Let's go. Tää on tässä. Me mennään jatkoille, tai sitten me ratkaistaan se heti tähän 3. erään. Nyt on hyvä. Let's go. Tästä näin. Iso. Let's go. Tää on se hetki. Pakko nyt toivoa tästä tasoitus. Sidon. Mä rupeen itekin olla idästään Simbasin ja Santtu tarina. Siitä, kiinni se kiekko. Vedolle, jotain. Sieltä. Kaivetaan. Ei me vielä. Uutta vaan. Zuckerrow. Vielä vaan. Uutta vaan. Come on. Sika hyvä haku sulta. Ihan sika hyvä haku. Let's go. Lisää. Mä pistän alle. Joo. Markko voittaa näitä aina. Ei!
On paine! On paine! Laitetaan musiikki. Pakko voittaa näitä joka kerta, kamo. Mut se saattaa nyt sitoa mut. Mä yritän edelleen älä alle, nyt se saattaa sitoa, eli me päälle tai jotain. Okei, ei sittenkään. Se tekee ton, no. Kiinni vaan. Sulla on forsling, voit tehdä mitä vaan. Näin, upee, ja sit mennään. Reino. Sit mentiin. Reino. Ei riitä Reinolla. Käy kiinni. Näin! Upee! Mennään! Parkkom. Ota vai. Ei vaihtoi. Nyt vaan. Puita uuni! Ei! Puita uuni! Meillä on molsesi pois. Ei me! No! Hyvä haku. Vielä mennään. Nyt otetaan vaihot. Vielä mennään, kamo. Oi, surullista. Meillä on 10 sekkaa aikaa. Mä oon ennenkin toimittanut. Sika hyviä paikkoja ollut. Tää on ollut todella hyvää peliä meitä. Ai, hyvä. Ja sieltä hermoilee. Sieltä mennyt Rodriguez 8. Ei. Mennään! 3,5. Riittääkö 3,5 sekuntia? Pois. Mä klikkasin sen jo pois. Molse saman tien pois. Jos ei lähtenyt Molse, niin EA on kuraa. Ei kyllä 3,5 sekunnissa ei kerkeä. Asia, mitä mä en oo tehnyt tässä. Mä teen sellatteen. Eteenpäin mennään. Ei lähde eteenpäin. Kattokaa, kun vastustaja. Hyvä matsi oli. Upea matsi. Me näytettiin tässä nyt, mitä me ollaan. Turnauksen viihdyttävin pari. Ihan ylivoimaisesti. Onnittelut myöskin voittajille. Todella hyvän pelin pelasitte oikeesti. Siis ihan, okei, nyt siis. Ai. GG propsit Simballe. Turnauksen viihdyttävin pari. Hei, täällä oli laitettu puvun takkia päälle tänään, koska meidän piti tehdä vähän uusia juttuja. Ai. Ei riittänyt tällä kertaa finaaliin, mutta siis sehän on juttu, että mä oon jo sopinut ensi viikolle menoa. Me mennään yhden mökille tai kotiin, mikä onkaan, niin me mennään saunomaan. Niin mä tiesin, että mulla on saunailta luvassa, niin mä en ois voinut tulla sinne finaaliin pelaan, niin mun oli pakko hävitä tää. Ei tässä siis oikeesti. Siis Simbas niinku. Ottiko Artutsio ja Jetsu, niin taisi hävitä jo. Tai sit tosiaan se lähetys katkaisi tossa aikaisemmin. Mut joo, hei, iso kiitos Simbasille. Joukkue pelasi mahdollisimman hyvin ja joukkue yritti toimittaa, joten tää oli nättiä. Me siirrytään tästä seuraavaksi, niin Joo, iso kiitos Simbasille turnauksen osallistumisesta. Siis ihan uskomaton viihdettä. Harmi, kun et päässyt pidemmälle. Olisi ollut hauska seuraa. Tässä kenellä tarvitsisi enemmän tämmöistä energiaa. Nimenomaan, jep, noita tarvittais lisää. Siis juuri näin. Oli niinku aivan uskomaton settiä. Harmi, kun ei nähty pidemmälle tätä. Mutta ei se mitään. Täällä ei muuten ole edes meidän turnaus käynnissä. Ei ole sentään ihan joka live meidän turnaus, mutta aika hyvin me ollaan kyllä vallattu tää Twitch-kategoria. Täällä on vähän kontrasteja huononen, ei kato tota lähetystä. Jamalte Man on mielenkiintoinen. Jamalte Man ja en edes tiedä kenenkaan Jamalte Man pelaa. Extran kanssa, alright. Eli siellä on Face Vilppuri ja Haba 42 vastassa. Okei, täällä ei mitään soundia nyt. Klubitakki ja selostusmode päällä. Extra ja Jamal johtaa 3-1-7 minuuttia kellossa. Extra tulee Makarilla, pelin paras pelaaja ja siellä lepää. Aika nätti muuvi Makarilta. Heitetäänkö mertsi tähän näin? Mä oletan, että Jamal ja Extra menee pitkälle tässä turnauksessa. Itse asiassa äijät on häviöllä 3-2. Okei. Joo, okei. Eli tässä on tämmönen tilanne. Eli Haba ja Face Vilppuri johtaa tätä peliä. Jamal ja Extra tarvii vielä yhden maalin tasoihin. Ja Jamal. Ja Jimi Röykkönen siellä lepää. Oliks näin muuten ääni? Ei. Oli. Vittu, otetaanko aika lisää? Ei oteta. Mä olen nelaisen. Upeat jengillä on näitä mikkejä päällä. Saadaan vähän fiilistä tähän näin. Mä ajattelin, että muuta tänään selostaa joka matsi, mutta täällä on niin hyvin porukalla näitä mikkejä päällä, että ei välttämättä tarvitse. Tuna on ihan botteja. Ota alas. Oikein työnnetty. Mä tehdään.
Aika hyvän näköinen. Tule hyvä. Ai vittu, oli huono. Ja Makari. Nyt on kiire. Mut siellä on Makari vastas, niin ei oo hätä. Tää on jos te tiedät siis Rönkkös, niin Rönkkönen pelaa mestisesti IRL ja pelannut aina retki aika pitkään, SM2 esimerkiksi, EM2. Hyvä kans änyköissä. Sieltä lähti Makarilta veto. Seuraava maali. Taitaa olla pelin voittaja. 3 minuuttia kellossa. Face Vilppuri vai Jamaltemania Extra? Kumpi menee jatko? Vilppuri ja Habba vastaa Jamal ja Extra. Jamal ja Extra siis hyökkää ylöspäin valkopaidoissa. Hyvä kuuluu Kapsu, mitä sen? Hyökkäyspa aloitus Vilppurilla ja Haballa. Extra voittaa alaspäin. Haves. Nelsonille. Haves. Makarille. Nyt ei kannata syöttää, koska toi Makar nimittäin menee tosta noin. Hyvän näköisesti. Jamal Makarilla. Tanssii viivassa. Landeskogille. Landeskog. Pelaa kulmasta. Pysähtyy. Nishyskin. Mistä löytyy ratkaisu? 40 sekuntia. Nyt on aika paljon tilaa Mansonilla ja meneekö? Ei mene. Blackwoodilta iso koppi. Toi on hyvä toi Blackwood tuolla Coloradon maalissa. Hyökkäyspää aloitus. Nyt on selkeä momentum Jamalille ja Extralla. 3-1 häviöltä noussut 3-3. Jos menee jatkoajalla, niin sitten tulee pelaajan reaktiot. Extra. Jamalille. Drurille. Makarille. Nyt voi saada omissa. Ei soi. Vilppuri. Lehkoselle. Lehkonen laidasta. Vilppuri ja Haba. Tuleeko se voittomaali sieltä? Oh, Juri ja Blackwood torjuu. Ittees taustaa tuli. Mummo olettiks te? Mä yritin ottaa veskaa pois. Tuossa animaatiossa ei pysty tekemään. Mitä teet? Nostan. Kuunnellaan live-reaktion ratkaisu. 5 sekuntia. Ratkaiseeko? 3 sekuntia. Älä vittu jaksa. Appu! Tiukkaa on. Pikku OT-rilleri heti pukkas tähän. Se on just näin. Joku kysyy, onko nämä muuten mun tekemiä biittejä? Ei oo mun tekemiä, mutta nämä on ihan mun omia biittejä. Hommattu. Mulla on näitä 5 kappaletta. Ei oo kellään mulla käytössä näitä. OD-rilleri. Paljon nähdään jatkoaikoja tänään ja niinhän se kuuluu ollakin. Eli vielä mennään. Tää on top 64 vaihe. Mikä nähti tohon etuseen? Noniin. Ja ratkaiseva jatkoaika. Kuunnellaan pelaajan reaktiota. Nyt ei ollut äänet päällä, valitettavasti. Joo, rehtiri kävi. Come on, top up! Ota viivat. Ja sulla viiva. Mitä vittu? Hassa ja varmaan. Ei hassannut tekemään. Iso koppi Blackwood. Tuo vaite. Sulla on jalka. Extra ja Jamal kiekon kanssa. Kyllä vaan. Hyvä oli. Anna mulle vittu se maila saa. Noniin, saa meidän. Ota rauhassa mä vaan. Onko se vittu? Ei. Mitä? Tulee takas. Oi. Ratkeeko siihen? Ei jumala. Tuli vaan läpi! Ei! Täällä on meininkin kanssa. Mitä vittua täällä tapahtuu? Noin. Ei voi olla. Miksi aina meille käy näin? Siis mitä vittu? Miten se meni? Mä vielä aavistin ihan täysin oikein. Vitun vittu. Pelaajilla tunteet kuumelee. Joo, Jamal ja Extra puhutaan onnittelut Haballe ja Vilppurille jatkoon pääsystä sinne
top 32 vaiheeseen. Mennään kattoo, onko Jamalin kommunikaatio kentälläkin tämmöstä. Siis Rönkkönen on yksi hauskimmista ihmistä, kun mä tiedän. Siis oikeesti. Mä oon tosiaan paljon pelannut Rönkkösen kanssa. Noniin. Mennään brackettiin. Tää on muuten ensimmäinen karsinta. Katsotaan nyt tääkin samalla, kun tänne mentiin. Eli tosiaan eilen kilpasarjassa minä ja Nikke Dangles ja Teemu ja Sisu päästiin finaalitapahtumaan. Meillä loppujen lopuksi voitettiin se karsinta, niin me saadaan joukkueen valinta, ensimmäinen joukkueen valinta sitten kilpasarjaa. Mutta tässä on tämän päivän braketti. Nyt ollaan jo siirrytty top 32 vaiheeseen suurimman osan kanssa, että täällä on vielä joitain pelejä jäljellä top 64. Joo, mennään katsoa, löydetäänkö me löydetään varmaan jotain matseja tuolta top 64 vaiheesta vielä Twitchin puolelta. Mennään sinne niin. Joka maanantai tulee Bia Prota. Täällä on taas Mise ja Launonen. Tosiaan viime viikolla oli erittäin lähellä päästä finaalitapahtumaan. En näe mikä tilanne täällä on. Ei näy pelaajien nikkejä pelaajien alla. Toi on vähän huono. No, olisi kyllä kiva nähdä, niin näkee vähän enemmän. Sitten täällä on Lutuniemi ja Mikki Hiiri vastaan Emil ja Hatsi. Hienosti titleen kirjoitettu. Arvostan tätä, niin selostelkin helpompaa. Onko täällä Mikkiä päällä? Mä tiedän, että Lutuniemellä ja Mikki Hiirellä on ennenkin ollut. Tää voisi olla peli, mitä me voidaan seurata. Ei ajeta näitä. Se ei ollut yhtään ryntäys. Joo. Nää on hyviä, nää saadaan pelaajan reaktio tähän. Seurataan Lutuniemeä ja Mikki Hiireä. Siellä on tosiaan Emil ja Hatsi vastassa. Mennään katsomaan, mikä vaihe turnausta tää on. Onko tää 6-4 vai 3-2 jo? Katsotaan. Ei oo menossa. Ei nyt silmä ainakaan nopeasti. Mitä? Siellä tuli mä poukkasin maali. Sitä. Emil ja Hatsi siirtyy johtoon. Tuossa on vaan päästä maalin takaa tulee. Ikävää. Nää tekee aina maalin tollasella. Joo, tää on top 64 matsi vielä. Paikasta top 32. Lutuniemi ja Mikki Hiiri hyökkää ylöspäin Dallasilla ja Emil ja Hatsi alaspäin Coloradolla. Ja tällä kertaa ei nähdä Colorado vastaan Colorado matchupia. Syöttää. Aika riski laittaa peliin, mutta ehkä kannatti nimittäin toiseen päähän mennä. Tulee vitun suojalla yrittää. Ei lähelläkään. Olpas iso koppi Ottingerilta. Neitsas kulmassa. Emil aika kivan näköisesti, mut iso koppi. Faksa toiseen suuntaan. Mikki Hiiri ja Lutuniemi. Toadräkillä keskellä menettää. Nosti mailaa. Malinski. Laidasta. Aika hienolla maltilla. Nyt menetti huonoa paikkaa. Seguin. Laitaa Heiskaselle. Heiskanen. Laittaa takatolpalle Seguinille, mut hieno katko. Mikki Hiirellä ja Lutuniemellä on selkeästi enemmän fokusta kuin edellisillä pareilla. Tai sillä, että ylipäätään vähän vähemmän keskustelua. Ehtii selostaakin väliin. Laitaa Seguinille. Heiskaselle. Pitäis saada vaihto. Ukot on aika nollilla. Emil. Girardilla on paljon jalkaa näissä tilanteissa. Herranjestas. Ottinger kyllä pitää Lutuniemeä ja Mikki Hiireä tällä hetkellä pystyssä. Hyvän näköistä peliä Hatsille ja Emilille. Rantaselle. Äijät aivan hapoilla. Nelson Tavesille. En ymmärrä. Hatsi kiekon kanssa. Emilille, McKinnonille. McKinnon tanssii keskialueella. Noi pojat mennä vaihtoon. Joo, Coloradokin tarvis kyllä vaihon nyt. Väsynyttä jalkaa on kentällä. Huono syöttö viivan päällä Steelille. Oikeat sisään. Aidan kautta. Okay. Lundqvist. Aika pienessä tilassa neppailee, mutta hyvin pääsee Mikki Hiiri ulos sieltä. Mikki Hiiri. Ruurille suoraan lapaa. Ja Kiviranta toiseen suuntaan. Emil menis kesken, löytääks Hatsi? Ja siellä varmaan lepää, mut Ottinger jälleen kerran. On kiirus noilla. Ben, 2-1. Nyt on viihdyttävää peliä, mennään coast to coastiin. Ben, laidasta. Onko Borg keskellä? Mä en saa katsoa. Se tuli siellä ihan vitun täiterävässä. Emil. Laidasta. Hakee keskelle. Ei saa. Ja 1-1 tilanteessa. Erät tauluille. Oli lähellä. Oli, siis kyllä. Sä tiedät kyllä rystysuupasun voima. Ottinger vai Vasi? Tässä pelissä niin aika 50-50.
Kyllä toi Ottinger on yksi parhaita. 196 CM, 90, onko se 91 overall? Niin. Muutenkin niinku puolustuspäähän, niin toi Dallas taitaa olla paras jengi. Me tosiaan Niken kanssa, kun treenattiin tähän turnaukseen, me pelattiin Dallasilla, Coloradolla, Tampalla. Niin Dallas oli ehkä niinku semmoinen varmin niistä. Et paras omiin, mutta vähän huonompi sit hyökkäyspäähän esimerkiksi kuin Colorado ja Tampa. Varsinkin niinku nopeudessa, niin sä et samalla pysty iskeä noihin vastareihin. Mutta Dallas olisi varmaan ollut meidän toinen vaihtoehto tähän. Jos me ei vaikka oltaisi voitettu ensimmäisiä karsintoja, niin sitten live-tapahtuma. Noniin. Voittaako Espoo Suomen mestaruuden? En usko, että ihan siihen riittää. Toivottavasti tietenkin. Toiseen erään. Juuri näin. Häkis. Kiekko maalissa. Täälläkin ääniefekti. Tää vei. Pitää laittaa mutelle toi, niin ei ei mene copyrightit. Ja replayt ja kaikki. Kyllä tää siis, Lutunilkat oli viime vuonnakin. Lutunilkat, jos Simbas oli tänä vuonna viihdyttävin pari, niin Lutunilkat oli varmaan viime vuonna. Lutunilkkojen lähetys. Täällä on replayt ja äänet ja... Se on Mäkkäri ja McKinnonista. Hyvä meininki. Tänään iltaa. Mä mietin samaa. Nyt on aika hyvän näköisesti Lehkonen vetää tolppaa. Kiekko katsomoon 2 minuuttia. Oisko? Toi on aika pelottava toi noitten McKinnon, Lehkonen, Makar, Nesas. Ei kun Nesas on noilla tässä ketjussa. Kyllä Emil ja Hatsi on suurimman osan maalipaikoista saanut tässä pelissä tähän asti, mutta hyvin Lutunia ja Mikkiherra puolustanut tuota keskustaa. Ottinger hoitanut loput. Girardi tanssii viivas. Hatsi hyvän näköisellä movementilla. Hakee keskellä vähän riskillä spinaria ja ihan onnistunut. Segui ja toiseen suuntaan. Hintsi. Päätyy vaan se. Taitaa Heiskasen jälkeen Hintsi olla nopein pelaaja Dallasissa. Ei oo paitsio vittu. Kyseenalaistetaan tuomaritoiminta. Ei oo HPK mitään. Eikä tarvii niitä samoja kyssäreitä laittaa monta. Törkeetä. Noilla menee pasmat ihan sekaisin, kun ne on pro-pelaajia. Ne ei nähnyt tappeluita enää edessä moneen vuoteen. Se on paitsio. Seurataan vaan tätä. Täällä on tiukka matsi. Dusein vastaan Nelson aloituksella. Duseinilla taitaa vähän paremmat aloitukset olla. Mut silti Nelson voittaa. Ehkä mä oon väärässä. Duseinilla on ainakin viimeinen ollut korkeampi. McKinnon hyvän näköisellä movementilla. Lehkonen McKinnonille. Mutta tiukkaan paketti Lutuniemelle ja Mikki Hiirolle. Maalin taakse Lehkoselle. Lehkonen tanssii. Hatsi Lehkosen kanssa. Laittaa viivaan Makarille. Tiivis. Siellä on Emilillä ja Hatsilkin Makari viivas. Ei älä. Vähän oli estämistä kaverilta mun mielestä siellä. Tosiaan moni pelaa peluttaa Makari hyökkääjänä. Mentiin. Duseinille. Mikki Hiiri ja Lutuniemi toiseen suuntaan. Dusein. Robertsonille. Robertson. Oi. Hyvä haku, mutta loistava kilpikoppi Blackwoodilta. Borg. Libyskin. Harli. Oi vittu vaihtu Libyskinille. Libyskin. Laitaan Duseinille. Dusein. Hyvän näköistä pyöritystä Mikki Hiirelle ja Lutuniemelle. Melkein menettää, mutta hyvällä suojalla. Bichel. Dusein. Vihdoinkin sai Mikki Hiiri ja Lutuniemi vähän pyöritys tänne Emil ja Hatsin päähän. Coloradon päähän. Ei mä tuun tähän eteen. Libyski. Viiva. Borg. Hyvää pyöritystä, mutta tarvittais maalipaikkoja. Ei oikein löydy mitään. Bichel. Nyt lähtee. Mutta tää on ärsyttävää Emilille ja Hatsillekin pelaa kun vastustaja pystyy pyörittämään tälleen. Dusein. Ei oo kiire. Viivaan Robertsonille. Bichelille. Ui vittu, varo ette tee maalia tommosella vedolla. Se oli tyhjää. Se on aika tyhjää, mutta se Veetta lähti tommottena vittu rystisuupasu. Simbat putosi jo oli tavallaan hyvä, koska periaatteessa sä olisit ite kerinnyt ohjaan sen. No se ois kyllä ollut. Sido. Ei. Sulla on Emil takas ennenaikainen. Neitschas. Nyt on kiire, kun Neitschas pääsee näihin vastareihin. Ei kerkeä Esa Lindell tohon, mut hyvin kuitenkin puolusti.
Ja Ottinger vähän ikävän näköinen irtokiekko. Rantanen Hintz toiseen suuntaan. Ei näille käille saa kyllä tilaa antaa. Rantanen aika kivalla muuvilla, mutta ei pääse. Hatsilta hyvä puolustus. Hyvä. Takas Mikki Hiirelle. Oho. Ei siihen. Hyvä sekoilu meiltä. Syötät jää aika vähän oudosti välillä. Rikkonaista peliä tällä hetkellä. Emil ja Hatsi kiekon kanssa. Girardille. Menettää. Mikki Hiiri ja Lutuniemi. Nyt tulisi tilaa toiseen suuntaan. Ei pääse laidasta. Bönssi. Drurille. Druri. Takatolppa olisi, mutta loistava katko Esa Lindell. Esa Lindell, kyllä te tiedätte, yksi parhaita puolustavia pakkeja. Katkoo noin. Girardi. Bönssille. Istuupi. Emilille, ei, mut se on paitsi. Tämmönen puolustustaistelu käynnissä. Ai. No niin. Koita halata sitä. Joo, Aatu, ei tullut helppoja vihuja teille. Pahimmat vaholliset käytännössä. En mä sitä sieltä kummistaan saa, että... Makara. Kellille. Emil ja Hatsi hyökkäys päähän. Mä olin taakse. Ja se aika nätti. Mä en taju. Toi ei tehnyt elettäkään toi mun pelaaja ton katkaisemiseksi. Se on vaan niitä pakkimalle. Pakkopening Enshat-jaksossa. Kiitos Elitti-veturi 12 eurosta. Joo, kyllä mä voin pienen back openingin vetää ja jatkan kuitenkin sen verran lahjoitellut tänään. Iso kiitos. Elitti-veturi jälleen kerran. Monta karstakierrosta tässä on. Nyt mennään top 64 vaihetta, paras yhdestä mennään, eli aina sit menee puolittuu aina rundin jälkeen. Eli top 64, 32, 16. Yhteensä tästä karsintojen alusta oli 7 kierrosta. Tää on toinen kierros, mikä tässä on käynnissä. 6 kierrosta pitää voittaa nyt finaalitapahtumassa. Kato, Leitti jälleen paikalla. Ai. Onko tää 2v2 pakko striimata? Jokaisella parilla, tai jokaisen matchupin on striimipakko. Että pitää saada striimi ulos, just lähetystä varten. Ja sitten jengi voi seuraa näitä. Tosiaan, jos te ette halua vaikka mun lähetystä katsoa, haluatte ylipäätään katsoa jonkun toisen pelin, niin täällä on siis Twitchissä ja varmaan YouTubessakin jollain striimejä. Niin ihan täynnä pystytte seuraamaan tätä turnausta. Pystytte itse katsoa bracketit. Brackettejen linkit on tuolla descriptionissa. Niin voitte sieltä seuraa. Itse asiassa mulla taisi jäädä sinne toi eilisen bracketti. Mä voin laittaa toi meni ihan yltä nyt tuohon. No, mutta odotas hetki, missä se on Siinä on tämän bracketin linkki. Mäpä vaihan se itse asiassa tohon noin. Noniin, nyt näkyy descriptionissa se oikea linkki. No katsotaan nyt tää Benni. Jes, Teppanien veduksi mua kiinnostaa. Mä katson nopeasti mikä siellä on tilanne. Taitaa olla 3-0 johto Super Sane. Joo, Super Sane ja Rankkuu vastaan. Juuri näin. Oletan, että Teppanien veduksi menee pitkälle. Nyt on Artutsekin saanut liven takas päälle. Siellä on Jetsun kanssa 2-1 johto Miksu ja Eliro vastaan, jotka pelaa Carolinalla. Edelleen kiva nähdä uusia jengejä. Täälläkin on peli 2-1. Toski on peli, mikä loppu me saatettaisiin, tai olisi varmaan kiva katsoa. Sitten Jerska ja Easy oli meille Niken kanssa treenipeleissä yksi pahimpia vastustajia ihan ylivoimaisesti. Johtaa 5-1 tällä hetkellä omaa peliään. Taitaa tääkin olla top 64 vielä. Kyllä. Mutta katsotaan tää Lutuniemen, Mikki Hiire ja Emil ja Hatsin peli loppuun asti. Ei ollut kinttua onneksi tuolla nyt. Nyt on muuten Esa. Ei, aika kivan näköisesti. Mikki Hiire ja Lutuniemi siis Dallasilla maalin perässä. Ei. Emil. Hyökkäysalueella. Emil laidasta. Ei saanut ihan maali eteen. Nyt oli keskusta vähän auki hetken, mutta... Ja sinne iskeekin, mutta Ottinger. Vaan tulee. Maalin takaa. Emil. Girardille keskelle. Lähelläkään. Hyvin pelasti Duchesneilla. Lutuniemi ihan loppuhetkellä. Ja 2-1. Nyt olisi tila. Robertson. Hyvällä maltilla. Toi on tuolla Dallasilla vähän. Vastahyökkäyksiä et pysty samalla lailla iskemään.
kuin vaikka Coloradolla. Siinä on se isoin ero noilla jengiä. Sori, mä oon vähän edessä. Harli ampuu ohjurin kautta Blackwoodille. Ei oo helppoa veskarilla noin. Ei ookaan. Voin veskarilla saada Natures alueelle ihan nolla energioilla. Mut pystyy tulee keskelle. Herran jestas mikä move, mut loistava puolustus Lutuniemeltä. Kaveri saa mailot ihan mailan nostoilla aika hyvin. Mehän ei vaan osata sitä. Ben, laitaan Borgille. Nyt olisi hyvä jalka, mutta siellä on Makari vastas, siitä ei pääse noin vaan ohi. Borg, kulmaa. Hienolla maltilla pelaa Mikki-Hiri tällä hetkellä. Siihen keskelle saaks irtopalat? Ei sentään. Lutuniemi. Bichel. Maltilla. Maltilla kyllä pelaa Mikki-Hiri ja Lutuniemi. Laitaa pitkin. Hatsi ja Emil. 2-1. Nyt on pahan näköinen. Hieno kuvio, mut tolpas. 20 sentin päähän siinä. Ei vittu voi. Vielä pysyy Lutuniemen ja Mikki-Hiiren toiveen velossa, mutta ei kauaa. Sieltä Emil ja Hatsi viivasta Devon Tavesillä 3-1. Ja tää peli näyttää olevan paketissa. Vaikee tulla tosta Mikki-Hiirelle Lutuniemen vaan 9 vetoa tähän matsiin. 2 maalin perässä. 2 maalin perästä pitäisi vielä tulla. Hyvä. Lundqvist. Keskelle. Lähtee niin vaarallisia vetoja meillä koko ajan. Eikä siirrytä johonkin muualle. Tää peli taitaa olla paketissa. Olofsson. Jalkaa diikillä tykkää. Ei voi syöttää tommosen. 5 minuuttia kellossa. Mennään katsoa Artuzion ja Jetsun tilannetta. Täälläkin oli nimittäin tiukka maalin peli. Just näin. Siirrytään tähän matsiin. Artuzio ja Jetsu. Tosiaan viime vuonna oli finaali tapahtumassa. Täällä on Miksu ja Euroa vastaan tiukka maalin peli. Jetsu ja Artuzio siis hyökkää ylöspäin Coloradon paidassa. Näyttää tällä hetkellä ainakin peli oleva Artuzio ja Jetsu hallus. Siellä Tutsio pyörii kulmassa. Tosiaan Tutsiolla on pari Suomen mestaruutta ja yksi menestyneimmistä Suomen NHL-pelaajista. Jetsu. Hyvän näköisesti pitää kiekkoa. Mutta Euro ja Miksu toiseen suuntaan. Pystyisikö hakemaan yllätysvoito? Siellä mennään paitsiossa jo. Euro. Hyvällä maltilla, mutta siellä tulee väkisin läpi. Carrierille. Iso koppi Blackwoodilta. Carrier. Laidasta. 2 minuuttia kellossa. Yritti laittaa maalin taakse, mutta siellä ei ollut ketään. Miller hakee kiekko omista. Minuutti on jäljellä. Miksulle. Eurolle. Nähdäänkö chatin tasoitus? Svesnikov. Hakee keskelle, ei löydä. Chatfieldille! Oliko tolpassa jopa Blake? Chatfield. Ja lagaa. Ei kai jäädy nyt taas. Ei voi tämmöiselle hetkelle jäätyä, hei. Hei nyt. Tutsiolla on vähän striimikaa tänään ongelmia. Noniin, nyt toimii. Loistava. 36 sekuntia jäljellä. Jetsu keskelle, se on siinä. Hienolla movilla Jetsu. Ja Jetsu ja Artuzio siirtyy seuraavalle kierrokselle. Top 32 vaiheeseen. Alright. Taitaa nyt top 64 vaihe olla loppuvaiheessa. Jotkut on varmasti jo pelaamassa noita top 32 vaiheen pelejä. Mä katson, onko täällä mitään tiukkoja tilanteita. Tää oli jotkut venaa jo seuraavalla vasta rundille pelejä. Eikö tähän vaiheeseen ole hyvä ottaa mainoskatko? Tän turnauksen on mahdollistanut siis Red Bull, Fudora, Finkino ja Logitechin Astro A20X-kuulokkeet. Red Bull antaa siivet. Santtu on tuon huoneessa jonkun mimmin kanssa. Santtu, Niko ja Beksi. Elokuvassa Cancel. Elokuvateattereissa 8. lokakuuta. Good morning. What time is it? I don't remember this code speak. I need to find my daughter. Guess this is the end of the line. Not for you.
DiCaprio. Foodoran lokakuun tarjoukset Burger Kingistä ja muista suosikeista -20% ja Foodora Prolla -30%. Noniin, hei, oisko se seuraava sponsori giveawayn aika sitten, ennen kuin saadaan noin top 32 pelit starttaamaan? Sieltä tuli ihan mielenkiintoinen kommentti. Sanotaanko näin, että Artutsiolla ei enää riitä mihinkään turnauksiin. Se on nähty, että turnaukset jäänyt tulosten kannalta pettymyksen. Totta. Ja sehän tuli monelle puskista silloin, että Artutsio voitti ne pari peliä. Mutta yleisesti, niin täytyy sen verran sanoa, että viime vuonna, se on itselläkin ollut sama, että viimeisen 2 vuoden aikana, tai viime NRistä tähän NRiin, niin ei ole vaan ollut niin paljon isoja turnauksia, että näihin turnauksiin olisi samalla lailla treenannut. Varmasti Artutsilla on sama, että niin kuin rupeaa käyttää aikaa eri asioihin, kuin siihen, että sä oot absoluuttisen paras NRissä. Että sekin vaikuttaa. Sekin totta kai vaikuttaa. Okei, hei. Otetaan tähän kohtaan Foodoran 15 euron lahjakorttiarvonta. Alright, Foodoran 15 euron lahjakorttiarvonta. Ja tosiaan, jos et ole giveaways ollut, tai näissä kilpailuissa ollut vielä paikalla, näiden lähetysten aikana, niin mä keksin pelaajan, siis jääkiekkopelaajan, nykyisen tai vanhan, tai lopettaneen, ja se kuka arvaa pelaajan ensimmäisenä, niin voittaa siis tämän lahjakortin. Eli mä mietin jonkun pelaaja. Okei, mulla on pelaaja. Tää taitaa olla aika helppo, mutta nyt mä en anna sit vinkkejä. Mulla on pelaaja mielessä. Mä laitan sen tänne. Keyword. Eli nyt kuka arvaa pelaajan ensimmäisenä, koko nimi, voittaa Foodoran 15 euron lahjakortin. Näin. Ja giveaway on nyt päällä. Come on chatti. Siellä on pelaaja. Voitte ruveta arvaa. Oikea vastaus siis. Foodoran 15 euron lahjakortti. Ui, anteeksi. Nyt tuli. Heti rupes satelee. Upea nähdä. Tää on suht helppo. Mä en anna alkuun vinkkejä, koska mä luulen, että tää voi tulla niin kuin ihan suorilla arvauksilla. Vähän pitää boksin ulkopuolelle mennä, mutta tää on kuitenkin semmonen nimi, jonka jokainen jääkiekkoa seuraava henkilö niin varmasti tietää. Mä venään pari minuuttia. Jos ei tuu, niin sit mä annan jonkun vihjeen. Mutta tää on niin helppo pelaaja loppujen lopuksi, että ei voi niinku esim. Joukkuetta kyllä sanoa missään nimessä. Hyvin hakui chatis, hyvin hakui. Haiman, Mikko Koivu, Koriperi. Ei ole. Eli tosiaan tällä hetkellä on käynnissä Foodoran 15 euron lahjakortti giveaway. Se kuka arvaa pelaajan, joka mulla on mielessä chattiin ensimmäisenä, niin voittaa Foodoran 15 euron lahjakortin. Automaattisesti voitatte giveawayn, kun kirjoitatte sen tuonne chattiin. Mulla on automaattibotti, mihin on nimi kirjoitettu ja se ilmoittaa saman tien, kun olette voittanut. Okei, ensimmäinen vinkki. Pelannut olympialaisessa Suomen paidassa. Tämä pelaaja on pelannut olympialaisissa Suomen paidassa. Nyt tulee niin läheltä nimiä, että ja sieltä Valtsukki, onnittelut Foodoran 15 euron lahjakortin voitosta. Jori Lehterä oli pelaaja. Onnittelut Valtsukille. Laita mulle IGDM:ssä screenshotti sun YouTube-nimestä ja siitä ätistä, niin mä tiedän, että sä oot oikea henkilö, joka laittaa mulle viesti. Onnittelut Valtsukille. Sinne lähti. Noniin. Jes. Tossa on toi giveaway-ruutu. Otetaan tosta. Noin. Täällä on muuten iso matsi alkamas. Herra jestas. Noniin. Nyt saadaan äijät ihan Suomen parasta 2v2 gameplaytä. Easy J Sniper ja Jerska vastaa Misee ja Launoneeksi.
Nyt mennään siis turnauksen top 32 vaihetta jo. Tämän pelin voittaja voi ihan hyvin saada toisen finaalipaikan. Launoneksen Mise siis eilen johti ratkaisevaa, siis semifinaalia karsinnoissa, jolloin olisi päässyt jo finaalitapahtumaan. Johti 4-1 ja hävisi sen pelin. Jerska ja Easy Chase oli mulle ja Nikelle yksi vaikeimpia vastustajia noissa turnauksen niinku treenipeleissä. Jerska voittanut Suomen mestaruuden NRissä 2022 1v1. Tää on kova matchup nyt. Jerska ja Easy Chase hyökkää ylöspäin ja Launoneex ja Mise alaspäin valkoisissa paidoissa. Eiköhän mennä. Mise ja Launonen alaspäin. Lehkonen ja Launonen laittaa myllyn päälle Mise Tavesille. Eilenkin nähtiin Launonexilta ja Miseltä, että startit on hyviä näillä äijillä parhaimmillaan. Nelson laidassa viivaan Lehkoselle. Lehkonen. Makarille riisto. Ja toi Makari. Se saa energiat nolliin, niin kohta tulee boosti. Just näin, kattokaa nyt, kun ne energiat menee täyteen vaan. Toi on ihan käsittämätön kyky. Cale Makar. Jerska kiekon kanssa. Jerska. Makarilla. Tanssii. Cale Makar. Hakeeko itse Makarin ratkaisu? Se ei ole ikinä huono. Jerska. Laittaa itselleen Girardille. Girard. Laidassa. Girard. Tanssii viivassa. Jerskalla Easy Chasella kiekkokontrolli, mutta ei saa mitään aikaa. Siellä on tiukka puolustus Lehkoselle ja Launonekselle. Girard. Laidasta. Girard hakee takatolppaa, mutta hieno katko. Oliko Miselt siellä puolustajan paikalla? McKinnon. Coltonille viiva. Colton. Takatolpalle ja iso koppi Blackwoodilta Mise ja Launoneksen maalissa. Jerska maalin takana. Girard. McKinnonille. Laitaan Neitchasille. Neitchas maalin takaa, hakee keskeltä. Jerska. Tuntuu, että Jerska selkeästi kontrolloi enemmän Easy Chasella ja Jerskalta tätä peliä täällä hyökkäyspäässä. Ainakin niinku tähän pelin alkuun. Jerska tykkää olla paljon enemmän kiekossa. Ei oikein syöttele Easylle. Ehkä tää on joku pelitapakin, että ne on sopinut tällä, että Jerska enemmän pyörittää. Ja se kuuluu näitä äijien tähän juttuun. Jerska hakee keskelle, mutta Devon Taves katkoo. Mise ja Launonen pitkästä aikaa kiekon kanssa. Tarvis kyllä Tavesin mennä vaihtoon. Kaveri on ihan nolla energioilla. McKinnonille. Tällä ajalla on energiaa, tällä ajalla on nimittäin nopeuttakin. Brent Burns alueelle. Mise ja Launonen hyökkäysalueelle. Burns. Maalin taakse. Hakee keskelle, mutta Jerskalta hyvä puolustus. Kellille laitaa. Kelli. Hyökkäysalueelle. Pääsee livahtaa sieltä laidasta. Rauhoittaako? Rauhoittaa. Easy Chase ja Jerska rakastaa niinku pitää tätä kiekkoa täällä hyökkäysalueella. Ei ne ole sillä mitään paikkoja vielä saanut, mutta tää on rasittavaa vihulle tää. Ihan vaan se, että sä pidät kiekkoa noin pitkä. Ja Blackwoodilta iso koppi. Näin. Jerskan Nelson vastaa Launoneksen Landeskog aloituksessa. Jerska voittaa. Makar. Easy Chase pyörittää. Nyt mua kiinnostaa, hakeeks Easy Chase Jerskaa nyt tässä näin? Vai onko se vaan silleen, että nää äijät on vähän niinku sopinut, että ne pyörittää vuorotelle? Näin se taitaa olla, koska Easy Chase syöttää itselleen Mansonille. Manson. Ja mitä? Maali pois paikalta. Mitä siellä tapahtuu? Toinen hyökkäyspää-aloitus. Launoneks vastaa Jerska taas aloituksessa. Launoneks voittaa tällä kertaa. Ja menettää heti. En tiedä, ollaanko yhtä hyvää maalipaikkaa nähty tällä hetkellä. Jerskalla Easyllä oli yksi semmonen näennäinen poikittaisyöttö, mutta ei sekään ihan vaarallinen paikka kyllä tässä pelissä on. Taves. Pyörii viivassa. Taves. Landeskogilla. Sellaista ääni menee. Apua. Mistä mun juotavaa? Landeskog. Pyörii laidas. Lände. Haastaa maalin taa. O'Connor. Easy Chaselle laitaa. Landeskog. Anteeksi, juon vettä. O'Connor viivassa. Launoneks riistää. Olipahan erä. Nähtiin 0 maalintekopaikkaa. Jerska ja Easy Chase piti vaan käytännössä kiekkoa, mutta mitään tilanteita ei nähty. Et toi on niinku ehkä semmonen juttu, mikä tässä 2v2 pelimuodossa on. Ja muutenkin näissä NReissä, että
toi on paras tapa tässä NR26 puolustaa keskustaa tiiviisti. Tolle, et anna kauheasti painetta, ja jos kaveri sit haluaa pitää sitä kiekkoa, niin se on ihan mahdollista. Täällä ei paljon muuten, täällä ei paljon odoteltu, mentiin saman tien toiseen erään. Laitaan Neitchasille. Neitchas alueelle. Lisää laidasta. Laittaa Mansonille. Manson tanssii viivassa. Manson. McKinnonille. Miselle. Laittaa itselleen Mansonille. Molemmat joukkueet tykkää pelaa selkeästi viivan kautta. McKinnonille. Nyt on vaarallisen näköinen vastari. Neitchas. Alueelle. Onko takatolpalle? Ei. Loistava puolustus Miseltä ja Mansonilta. Mise pelaa pakkia siis 6v6 pelin muodosta. Osaa varmasti ottaa hyvin noita 1v1 tilanteet vastaan. Laudoneeksi hyökkäysalueelle. Miselle. Laitan Neitchasille. Hakee maalin takaa, mutta sinne kukaan menossa. Girardille uusi rauhoitus. Jälleen kerran. Girardi. Keskelle. Vasemmalta sisään. Girardi. Hakee Nelsonille iso koppi Blackwoodilta. Easy chase. Hyvällä maltilla. Mansonille. Makar. Cale Makar. Hyökkäysalueelle. Makar. Tanssii kiekon kanssa. Menettää sen kuitenkin Burnsille. Girard. Nelsonille laita. Nelson. Lehkoselle, mutta Lehkonen menettää. Easy chase ja Jerska toiseen suuntaan. Jerskan Makar. Hyökkäysalueelle. Saa täydet energiat nollista ihan yhtäkkiä. Toi on tosi vaikea vastustajana yhtäkkiä reagoida tohon, kun jollain on 0 energiat ja sitten se saa tommosen speed boost. Makari. Hakee kutiin, mutta siellä on Launoneeksi ja Misen puolustus tiukkana. Tää vaikuttaa vähän siltä, että tää vähän vaikuttaa siltä, että tää on Tää on ihan 1-2 maalin peli. Ei tuu kauheasti maalipaikkoja kumpaakaan suuntaan. Launoneeksi maalin takana. Hakee keskelle aika kivalla movilla ja Logan O'Connor komeella uunilla. Ja näin. Launonen ja Mise siirtyy 1-0 johtoon. Vähemmän kiekkokontrollia on ollut ehdottomasti Launoneeksellä ja Miseellä, mutta kuitenkin kummallakaan toi taisi olla ensimmäinen kunnon maalipaikka tähän peliin. Puolet peli pelattu ja Launoneeksi ja Mise käyttää sen hyväksi. Kelly. Onko 2-0 saman tien? Olofsson laidasta. Laittaa Tavesille. Kelly. Druurille. Druuri menettää. Olofsson. Laitaan Landeskogille. Landeskog rauhoittaa. Easy sniper. Laitat sisään Druurin kanssa. Hakee keskelle, mut hyvä koppi Blackwoodilta. Taves. Olofssonilla. Mansonilla. Manson. Laitaan Neitchasille. Neitchasilla on hyvä jalka. Keskelle. Hyvän näköinen haasto, mut Blackwoodilta. Järkyttävä iso koppi. Ja tosta sä et halua kyllä veskarin laittaa peli. Se on Landeskog vastaan McKinnon. McKinnonilla taitaa olla yhden paremmat aloitukset, jos se väärin muista. Munhan pitäisi tietää tää, kun on itsekin tässä turnauksessa pelaa noilla senttereillä. Neitchas. McKinnon. Nyt on hyvän näköinen, mutta loistava puolustus Miseltä. Jerska. Yrittää hakea easy chasen Neitchasta tuolta maali edestä, mutta ei löydä. Ivani. Pakki Malinskille. Nyt olisi tilaa Coltonilla keskellä, mutta Mise nostaa itse laidasta. Mise. Hakeeko takatolppaa? Hakeehan se, mutta easy chase. Loistava katko ja Jerska vielä vetää niiden perään. Easy chase Tavesin kanssa. Oikealta sisään. Hienolla maltilla. Nyt olisi tilaa, mutta vähän pakotusta ehkä tuohon keskelle. Tuossa pitäisi vähän enemmän maltilla mun mielestä katsoa vapaa-ajaa eikä vaan suoraan pakottaa tuohon ensimmäiseen. Mutta saattaa vähän paineitakin näkyy. Tiukka karsinta. Häviöstä ulkona. Ei oo virheisiin vara. Ohi peleihin ei oo vara. Launoneeksi. Maalin takana Niszyskinilla. Launoneeksi taiko tuolta jo yhden, mutta ei tällä kertaa. Girard. Easy chase nostaa hyökkäysalueelle. Keskelle. Laittaako Lehkoselle? Lehkonen takatolpalle. Hieno peli ja siellä on Nelson. Easy chase ja Jerska tasoittaa yhteen. Tulee kova tasoinen 3 erä tästä näin.
Huomaa heti, että 2 laatuduoa vastakkain, kun homma menee todella taktiseksi. Niin se on, siis se on ehkä niinku NRissä, mitä mä oon sanonut aina vuodesta toiseen, että miksi noita kilpailullisia pelejä ei oikeasti ollut niin viihdyttävä seuraa. Et silloin kun parhaat pelaa vastakkain, se just menee enemmän taktiseksi. Se menee enemmän taktiseksi, ehdottomasti. Jenkit pelaa tosi varmasti, haluaa tehdä vähemmän virheitä. Sitten jos sä laitat 2, vaikka se tulee tolle mielenkiintoinen näkee ero siellä harrastesarjassa kilpasarjassa sitten. Ensi viikon lauantai finaalitapahtumassa, että harrastesarjassa niin saatat enemmän riskejä, se on vähemmän hallittua. Se voi tietyllä tavalla olla joillekin pelaajille, jopa niin kuin joillekin katsojille viihdyttävämpää kuin kilpasarjan peli. Vaikka totta kai kilpasarjassa on enemmän taitoa. Näin. 3. erä. 1-1 tilanteessa. Tässä on siis ihan paperilla 2 turnauksen ennakkosuosikkiä. Jerska ja Easy Chase vastaan Mise ja Laudonen. Ja vain 1 pääsee jatkoon. Ja tää on vielä turnauksen top 32 vaihetta. Tämän jälkeen on vielä pitkä matka finaalitapahtumaan. Nämä 2 kohtaa toisensa aika aikaisessa vaiheessa. Turnauksen kaaviot on siis ihan randomin tehty. Siinä pitää vähän arpaonneekin käydä näiden tiettyjen match-appien kanssa. Mut hei, kaikkiaan pitää voittaa, jos sä oot voittaa turnauksen. Eikö niin? Mise hyökkäys alueelle. Lehkoselle. Lehkonen. Hyvällä maltilla. Laittaa maalin taakse Nelsonille. Lehkonen. Burnsille. Burns. Lehkoselle. Lehkonen. Burns. Brent Burns. Onks poikin tässä syöttö siellä? Onhan se, mut loistava torjunta Blackwoodilta. Laudoneks Burnstin kanssa. Laittaa viivaan Lehkoselle. Lehkonen. Nyt mitä pidemmälle peli mennyt, sitä enemmän Laudoneks ja Mise saanut otetta tähän näin. Laudoneks Lehkoselle maalin takana. Girardille viiva. Yritti varmaan hakea one-timeria Lehkoselle, mutta syötti vahingossa Burnsille ja veto olikin sen näköinen. Jerskalla ehkä pieni jännitys näkyy. Syöttää laidasti itselleen. Makari, kyllä se Makar vaan tuli sieltä, mut loistava koppi Blackwoodilta. Hyvin sai Mise ja Laudonen blokattua ton laukauksen. Landeskog vastaan McKinnon aloituksessa. Laudonen ja Mise voittaa. Tulee toiseen suuntaan. Laudoneks taas maalin takana. Edelleen teki 1 maalin jo tuolta. Varmasti Jerskalla Iisillä on mielessä se. Laudoneks. Mansonille. Ei löydä maali. Landeskog. Kiekon kanssa. Hakee laitaa. O'Connor. Nyt olisi tilaa. Girardi. Keskeltä. Ampuuko? Hakee vielä poikittais syöttöä, mutta hyvä blokki. Jerska. O'Connor. Haki pöksyistä tosta kulmalta. Toi menee hyvin sisään, mutta Laudoneksen Mise oli hereillä. Puolustustaistelu. Laudoneks. Hyvä riista. Nyt voisi iskeä toiseen suuntaan, mutta Laudoneks ja Mise päättää ketjun vaiho. Ei välttämättä huono valinta. 8 minuuttia kellossa. Seuraava maali. Erittäin todennäköisesti ratkaisee tämän matsi. Loistava riisto Iisiltä ja Jerskalta ja toiseen suuntaan mennään. Ivan. Keskelle. Ivan. Hyvällä maltilla. Easy Chase. Kiekon kanssa. McKinnonille viiva. Laittaa Coltonille ja Blackwoodilta hyvä koppi. Jos toi olisi hyvä veto toi vihreä one-timeri tosta, jos se olisi joku muu kuin Colton. Coltonille ihan noin vetoarvot on parhaimmat, että tosta lähtisi. Näin. Milloin giveaway? Just pidettiin 1. Kyllä tässä pari rundia mennään, niin sit mennään toinen. Sitten mennään seuraava. McKinnon nyt vastakkain aloituksessa. Laudoneks kuitenkin voittaa. Laudoneks ja Mise. Rauhoittaa kiekko. Tulee hyökkäys päähän. Keskelle Mise. Ei löydä maalille. Taves. Laittaa Neitchesille vasemmalle. Neitches. Tuleeko vasemmat sisään? Laittaa sinne takatolvalle Jerskalle ja siellä lepä. Nathan McKinnon 2-1. Ja näin. 5 minuuttia enää peli jäljellä, ja se miten tää peli on mennyt, niin vaikea tulee Laudoneksellä ja Misellä vielä nousta tästä. Mutta kuitenkin vaan maalin peli, et sä tarvii kuin 1 paikan pelin tasoittamiseksi loppujen lopuksi. Tämä oli tämmönen hyvä klubitakki-kommentti. Katsotaan pystyykö Laudoneks ja Mise siihen. Kyllä mä silleen symppään Laudoneksta ja Miseitä oikeasti, että eilen niin kun
sä johit ratkaisevaa karsintapeliä 3 maalilla ja hävisit sen. Ja nyt oot putoamassa turnauksesta. Ja niin tässä todennäköisesti käy, nimittäin Cale Makar, EasyJ Sajerska siirtyy 3-1 johtoon. Ja se taisi olla lopun alku. EasyJ Sajerskalla on ihan täys ote tästä matsista tällä hetkellä. Manson. Lehkonen oikeat sisään. Lehkonen hakee takatolppaa, loistava niitti Miseltä. Nyt tarvittaisiin maali tosi nopeasti Miselle ja Launoneksellä. Miselle ja Launoneksellä on 4 vetoa koko pelissä, että kute ei tarvittaisi. Ei vaikuta ihan riittävän nyt. Tässä kohtaa enää Nishyskin ja 2-1, se on kyllä siinä. Ei pääse Nishyskin laidasta. Jää siihen. Hyvä riista. Takatolpalle Neitsosille, ei mene sisään. Nishyskin. Tanssii maalin takana. Nishyskin. Laittaa maalin taakse. Neitsosille. Neitsos. Hyvän näköistä. Joo, ei. Mä luulen, että Jerska ja EasyJ pitää vaan kiekon loppuun asti. Joo, just näin. 40 sekkaa. 2 maalin peli. Jerska laidasta ja siellä lepä. Näin. Hyvä peli Jerskalta ja EasyJ Sniperilta. Pudottaa Launoneksi ja Miseen lopullisesti voittamattomuutta turnauksesta. Ja etenee top 16 vaiheeseen. Mennään katsomaan vähän brackettia. Mikä bracketissa on tilanne? Bracketissa on tilanne tällä hetkellä, jos katsotaan tuolta kilpasarjan toista puolta. Siellä on jotkut siirtynyt jo top 16 vaiheeseen, eli 4. roundille. Siellä on Artutsi ja Jetsu vastaan Jusu ja Puosu. Sitten on Kempny ja Karjalainen Samuel vastaan Immu Season ja Feikki Nambo. Täällä on Rojuppi ja Sakkem vastaan Mike Ditz ja Suomiboy. Mike Ditz ja Suomiboy oli siis se pari, joka pudotti Sopulin ja Hasse Gamerin ensimmäisellä rundilla, mikä mekin katsottiin. Niketsuki ja Miksu ottaa vielä seuraavan rundin vastustaja. Siellä on Emil, Hatsi ja Jesse L ja Konsukki vielä top 32 vaiheessa. Tää on muuten ihan kova matsi. Käydään katsoa muuten, mikä siellä on tilanne. Joo, muuten on matchupit aika lailla valmiina sitten top 16 vaiheeseen. Mutta mennään nyt katsoa kyllä tähän kohtaan. Tää Emil, Hatsi, Jesse L ja Konsuk. Siinä on nimittäin ihan pelimiehiä kyllä molemmin puolin. Ihan viimeisiä top 32 rundin pelejä. Täällä on loppunut lähetys, eli ilmeisesti kuitenkin Emil ja Hatsi on päässyt tästä jatkoon, koska tuskin muuten olisi lähetystä suljettu. Täällä on Hatsilla lähetys, katsotaan. Joo, siellä on peli just loppunut. Mä oletan, että siellä on... Joo, kyllä Hatsi ja Emil on varmasti voittanut ton pelin, koska Jesse meni offlineen. Eli Emil ja Hatsi siirtyy Niketsuki ja Miksuun vastaan. Sitten top 16 vaiheessa Saskia, Mestari Tikku vastaan Ratamurso ja Datsukki. Ratamurso ja Datsukki, me voitettiin itse asiassa eilen. Oliko top 8 vaiheessa Niken kanssa. Tällä viikolla kans Ratamurso ja Datsukki top 16 vaiheessa. Sitten oli Launneeksi Mise vastaan EasyJ ja Jerska. Tää oli itse asiassa toi oli jo top 16 matsi toi äskeinen. Eli siellä oli turnaus pelattu aika nopeaseen tahtiin läpi. Sitten on Temppani ja Vedux vastaan Vilppuri ja Haba. Vilppuri ja Haba tosiaan pudotti Jamali ja Ekstron tuossa toisella rundilla, mikä mekin katsottiin. Sitten on Jaretta ja Vakhu, jota vastaan me pelattiin eilen Niken kanssa ekalla rundilla. Ottaa vastustaja vielä Pedrofinista ja Arskasta ja Koljingista ja Maikista. Alright! Mennään katsoa, mikäs tästä olisi paras. Mennään katsoa Temppanen ja Vedux vastaan Vilppuri ja Haba. Siellä vaikuttaa olevan ihan hyvä matsi menossa. Näin. No täällä on 6-1 johtaa Vedux ja Temppanen. Kyllä siellä on myrskyvaroituksia laittanut nämä ajat tiskiin. Joka kerta kun mä oon mennyt katsoa Temppasen ja Veduxin pelejä, niin se on ihan selkeä matsi ollut. Just katkesi kesken meidän peli. Ai jaa, Hatsi, paljon teillä on peli? Paljon teillä oli peli? No mennään katsoa sitten Hatsin ja Jessen peliä. Eli viimeinen top 32 vaiheen matsi. Tai viimeisiä oli siellä vielä. 1 tai 2.
Ootko sä mukana vielä tästä turnauksesta? Joo, me päästiin Niken kanssa jatkoon ensimmäisistä karsinnoista. Finaalitapahtumassa sitten ollaan. 2-1 johdettiin puoleen välin peliä. Okei. Eli siellä on puolet jäljellä, Hatsi ja Emil johtaa maalilla. Mennään seuraa sitä. Sitä sit kun se alkaa. Täällä Rojuppi ja Sakkemi johtaa 6-1 Suomi-Boita ja Mike Ditsiä. Siellä on aika selkeä tulos tulossa. Taisi olla top 16 vaihto tääkin. Jes. Artutsio. Siellä on peli alkamassa justiin Artutsiolla ja Jetsulla Jusu ja Pousuu vastaan. Tää oli jo turnauksen top 16 vaihetta, niin me voitaisiin itse asiassa tähän laittaa. Tätä seuraa hetki. Joo. Seurataan Artutsion ja Jetsun peliä Jusu ja Pousuu vastaan. Voittaja pääsee karsintojen puolivälieriin. Niin tuolta soi toi musiikki, ei voi sitä soittaa. Laitetaan omaa musaa, omiin biittejä. Noniin. Sitten. Jetsu ja Artutsio valkopaitaisessa Coloradossa hyökkää ylöspäin. Ja Jusu ja Pousu tummapaitaisessa Coloradossa alaspäin. Kyllä paperilla taas Artutsio ja Jetsu on ennakkosuosikkeja tähän turnaukseen. Ei oo tuttuja mulle tää toinen pari. Mutta paras yöstä turnaus. Se on nähty jo, että kaikki on mahdollista näissä peleissä. Mä sanoisin ylipäätään, että tää paras yhdestä formaatti niin antaa altavastaajille aina paremman chanssin. Kyllä mitä pidempiä sarjoja on, niin totta kai ennakkosuosikit lähtökohtaisesti aina voittaa. Mutta mitä vielä? Sieltä tuli hyvän näköisesti Jusu ja Pousu, mutta loistava sevi Blackwoodilta. Artutsion ja Jetsun maalissa. Jetsu nostaa Nishyskinilla. Hakee Artutsio sinne. Nelson. Mitä keksii Artutsio? Loistava koppi Blackwoodilta. Pousu. Nyt saatiin vähän tempoa tosta äskeisestä pelistä. Nyt mennään ihan täysin puolelta toiselle. Loistava haasto Jusulta. Ja Pousu painaa siellä Drurilla. Siirtyy 1-0 johto Artutsio Jetsuun vastaan. Just semmonen startti, mitä Jusu ja Pousu mun mielestä altavastaajien tarvii tähän matsiin. Jännä nähdä, mitä äijät saa pidettyä tohon. Pousu. Alueelle laittaa Drurille. Jälleen kerran loistava koppi Blackwoodilta. Kyllä noin veskarit tässä näin poikittais syöttöihin. Hyvin napsi. Jusulle ja Pousulle hyökkäyspää aloitus. Sito. Jetsu ja Artutsio sai kiekko. Makarille. Ja Makarilla mennään täysiä. Makari ja Mäkkin on 2-1. Nyt näyttää kyllä hyvältä ja loistava koppi Blackwoodilta. Haki Jetsu Makarille itse ratkaisuun. Te näette siis kumpi pelaaja on kumpikin tosta pelaaja alapuolelta, kun pelaaja saa kiekon, niin näkyy hetkellisesti noi pelaajatakit, jos haluatte niitä seurata tarkemmin. Esimerkiksi Jetsu on valkopaitaisilla toi keltainen pallura ja Artutsio on punainen pallura. Neitsäs. Pousu hyökkäys ole, laittaa Jusulle keskelle. Hakee kutia, mutta hyvä puolustus Jetsulta. Jetsu ja Artutsio toiseen suuntaan. Viivan yli Nishyskinille. Nishyskin laidasta. Nishyskin hyvän näköisesti, mutta loistava torjunta Blackwoodilta. Landeskog. Viivaa! Pousu torjuu. Neitsäs McKinnonille. Tarvis melkein vaihdon, mutta mitä vielä? Jusu ja Pousu ei paljon vaihtele. Neitsäs. Malinskille. Malinski. Tanssii kulmassa. Laittaa Brent Burnsille. Brent Burns Malinskille ohi. Loistavan startin saanut Josu ja Pousu. Mä voisin sanoa niin kuin saman tien ihan ekoista sekunnista lähtien, että tästä tulee tiukka peli. Jetsu. Ja jälleen laga. Nää Tutsio striimejä on aika vaikea katsoa. Nää jostain pätkii tosi paljon. Okei, mennään kattoo, onks Hatsilla ja... Joo, täällä on Hatsilla ja Jessellä. Hatsilla ja Emilillä vastaan Konsuk ja Jesse, niin peli on alkanut.
äijät ilmeisesti nyt teki nää maalit, mitä tuli äskeisessä pelissä tähän. Mä en tiedä. Niin täällä varmaan odotetaan, että jos puolet pelistä oli pelattu, niin mä oletan, että äijät venää siihen puolen pelin kohdalle täällä. Joo, seurataan tuota Artutsian peliä siihen asti. Paitsi, se meni offline. Alright! Mitäs muita me löydetään täällä? Täällä ei oo enää turnausta käynnissä. Temppanen ja Vedu johtaa 8-1 Vilppuria ja Habaa. Herranjestas. Kyllä näyttää tällä hetkellä siltä, että jos Veduks ja Temppanen pitää tän saman flow päällä, että nää kaksi tullaan näkee live-tapahtumassa. Mennään tää ekaran puoleen väliin, jatkuu siitä. Joo. Koska sä ja Nikke pelaatte taas. Me päästiin siis finaalitapahtumaan. Finaalitapahtuma pelataan ensi viikon lauantaina. 11.10. Tuutte näkee sen tältä kanavalta. Ja livenä paikan päällä. Finkilon tennispalatsissa. Luxe-salissa. Täälläkin on 7-1. Nyt on kovamaalisia matseja. Tai isomaalisia. En tiedä, voiko kovamaalisia matseja, onko se mikään sanonta, ei sitä taida olla. Täällä on muuten jälleen kerran. Ei me nyt varmaan toista peliä katsota Easy Chessiltä ja Jerskalta, kun just katsottiin, mutta siellä on Datsuki ja Ratamursu vastas. Joka tosiaan eilen meitä vastaan pelasi top 8 vaiheessa ensimmäisissä karsinnoissa. Täällä on jälleen kerran kova matsi alkamassa, mutta nyt ollaan jo siinä vaiheessa turnauksia. Turnausta eihän tässä ole kuin kovia matseja enää jäljellä kuitenkin. Noniin, Tutsi on saanut livetyksen taas päälle. Täällä edelleen Tutsi ja Jetsu on maalin perässä. Vuosi ja Jusun peli näytti yllättävän hyvältä tuohon starttiin. Toi on kiva niinku itsellekin nähdä. Loppujen lopuksi NR-skenessä on monta vuotta ollut aika lailla noin samat niinku kärkiäijät. Niin se on kiva nähdä uusia nimiä haastaa näitä niin sanotusti kärkinimiä. Katsotaan Hatsin ja Jessen peli. Joo, sinne mä ajattelinkin mennä silloin, kun äijät rupeaa pelaamaan. Ne venaa ilmeisesti pelin puoleen väliin asti. Eiku mitä ihmettä? Niin täällä pelataan jo. Okei, venas. Mitä se Hatsi laittaa? Venataan eka erä puoleen väliin. Jatkuu siitä. Okei, pelataanko tää peli nyt ihan No joo. Ei mitään, okei. Mä en tiedä, näillä herroilla katkes äsken peli. Mä en tiedä mihin asti nää pelaa, mutta täällä on tosiaan joka tapauksessa Jessel ja Konsuk hyökkää alaspäin, vastaa Emil ja Hatsi hyökkää ylöspäin. Ja Colorado vastaan Colorado. Se on jo kaikille tuttu. Me Konsukki ja Jesse vastaan itse asiassa Niken kanssa hävittiin yksi paras 3 sarja tossa meidän treenipeleissä. Että siinäkin on yksi niinku ennakkoon kovimmista pareista paperilla. Konsuk aika hyvän näköisesti Makar tulee, mutta loistava puolustus Hatsilta sieltä. Mansonilla. Hatsi. Hyvä haasta, mutta ei pääse. Hatsi. Viivan Nishyskinille. Mansonille. Manson. Tanssii laidassa. Ei Hatsille ja Emelillä taida olla mikään kiire maalin johossa. Tosiaan herrat saattaa pelaa loppuun tämän pelin, tai sit toinen juttu mitä ne saattaa tehdä on pelaa, jos peli katkaisi puolessa välissä, niin mä oletan, että nämä pelaa toisen erän loppuun. Ja se on niinku se pelin lopputulos. Tää on vähän kuin NRissä ei ole mitään turnausmodeja erikseen, että sä voit katkenneen pelin aloittaa puolesta välistä peliä, että sun pitää aloittaa se sitten aina uudestaan. 2-1 johdossa Emil ja Hatsi erätauolla. Joo, kyllä mä formulat katon tänään, ehdottomasti. Mut mun pitää katsoa, mä en muista monet ne alkaa. Ei mitään spoileja sit chattiin vaan. Niin kuin mä eilenkin katoin jälkilähetyksen sitten. Niin pitää katsoa tänäänkin. Jusi ja Pousu kuitenkin ECL ilti ukkoin, niin eihän sätelee tuo. Okei, mä en itse asiassa tiedä. Mä rupesin miettimään heti joukkuetta. Niin onks Venas nyt?
sados nyt joukkue. Ihan huulen päälle. Joo, kyllä. Oikeas oot. Mun piikki. Kyllä sielläkin ihan pelimiehiä ollaan. Jamal hävis extra fatin takia. Noni, ja heti Jamal laittaa. Laitatko sä siellä Mestiksessäkin Jimi sun tiimikaverit vai bussia alle? Hyvä meininki täällä ainakin oli. Jesse ja Konsu. Hyökkäys päähän löytää Jesse, loistava leikkaus. Toi oli hieno maltti. Tosta vetäisi 95% pelaajista ton one-timerin, mutta Jesse jakso vielä venää takakulmaa, joka tossa tilanteessa on tässä pelissä varmempi ratkaisu. On se eSports. Joo, kyllä. Ismo valinta, jep. Sieltähän ne olikin tuttuja. Joo, Heltsu. Thank you for the information. Samoihin aikoihin siis, kun karsinta loppuu. Eli tää on tosiaan viimeinen top 32 vaiheen peli. Täällä on äijät vähän myöhässä, kun loppu katkes peli etukäteen. Konsuke Jesse, tumapaita se syökkää alaspäin. Coloradolla ja Emil ja Hatsi ylöspäin. Valkopaitaisessa. Kovin pelimiehiä kentällä. Ei varmaan tarvii edes sanoa tota enää. Eihän tässä muita olekaan jäljellä enää. Hyvä risto Konsukilla. Toiseen suuntaan. Jesselle. Makari laittaa Ulfsonille, hakee rystyltä, mutta Blackwoodilta loistava torjunta. 1 kuukausi maksaa 500 €. Mike C, iso kiitos ykkösketjuun jäsenyydeksi liittymisestä. Kiitos Mike C. Nelson vastaan Nelson. Hatsin Nelson voittaa. Hatsi. Laita Emilille McKinnonille. McKinnon, Makari. Pelaako Emilillä ja Hatsilla Makari ja McKinnon samaa kenttää? Toi on villi. Niin no joo, Makar oli pakkina ja siinä tapauksessa. Siis kyllä toi Makar on hyvä lisä tonne Coloradon puolustukseenkin, koska Coloradon puolustus on vähän kapea. Se on vaan niin ylivoimainen hyökkäjä, että tykkään itse siitä hyökkäjän paikalla. 2-2 tilanteessa mennään puoleen välin peliin. Mä tosiaan luulen, että nämä äijät että tää on niinku, ne pelaa tän erän NS viimeisenä eränä. Jos viime peli tosiaan katkesi puoleen väliin. Neitschas. Takatolpalle ja tolpassa. Nyt oli EA-jumalat Emilin ja Hatsin puolella. Emil sisään Tavesilta vasemmalta. Laittaa Makarille hienosti löystön välin tosta. Tykkäsin tosta maalista. Ja Cale Makar. Kalle Makkara, niin kuin mä kutsun miestä. Takas johto. Eikin selostajana, mutta missä asiantuntija. Me tarvitaan kyllä tämmönen... Me yritän olla vähän sekaehto, mutta tää on aika vaikea duuni kieltämättä yksi. Me tarvitaan... Tulisiko Nick Dangles tänne asiantuntija? Colton. Alueelle. O'Connor. Laittaa sinne takikselle. Hatsi. Menettää kiekko. Konsuk Makarin kanssa. Varmaan tulee vaihto. Äijät on hapoilla. Paitsi Makar ei ole pitkään hapoilla. Makar hyökkää alueelle. Cale Makar. Laidasta. Aika huonoa kiekon liike, täytyy sanoa. Kiekko liikkeelle. Ei, Konsuk tietää mitä tekee näköjään. Hyvä, hieno blokki sieltä Hatsilta. Vai oliko Emil? Hatsi laidasta sisään. Rauhoittaa maalin taakse. Loistava risto Jesseltä. Sitten mennään toiseen suuntaan. Malinski menee siellä oikealla. Mut Jesse nostaa itse Neitschasin kanssa. Neitschas. Laidasta. Haastaa keskelle. Ei löydä vetoa. Jesse löytää takiksen, mut loistava koppi Blackwoodilta. Nishyski. Ulfson. Tosiaan, pidetään tätä nyt viimeisenä eränä. Me ei tiedetä, mitä pelaajat on sovittu, mutta mä oletan, että peli loppuu nyt niin kuin tämän toisen erän jälkeen. Eli 3 minuuttia pelin jäljellä. Hatsi ja Emil johtaa maalilla. Jesselle ja Konsukilla tulee kiire kyllä.
Kyllä Konsukilla ja Jessellä on pari loistavaa paikkaa ollut, mutta Blackwood on ollut mies paikallaan. Hatsi ja Emelin pöntössä. Tänään ei riittänyt, mutta hienosti järjestetty turnaus on ollut tää. Näytäkääpäs lisää melkein kuukausittain. Kyllä. Mä en kyllä muuta kerkeäisi tekee, jos tää olisi kuukausittain. Tää on vähän duunin järkeäkin, mutta iso kiitos Simba. Ja hei, turnauksen viihdyttävin palkinto sulle ja Feissille. Ihan ylivoimaisesti. Oli hyvää settiä. Me oltais chatinkaan toivottu, että olisi mennyt ihan viihteen takia pidemmälle. Mutta Hatsi ja Emil 4-2. Siellä lepää. Ja näin. Tarviiko tehdä muuta? Niin, no... Sä voisit kyllä tulla selostaa näitä jatkossa. Siis oli... Mä laitoin sun pelin auki, Simba. Niin eihän tästä tarvinnut itse selostaa, kun sä niinku pelasit ja selostit samaan aikaan. Se oli ihan uskomaton setti. Mäkkinä. Heivs. Makar. Tosiaan, nyt taitaa olla viimeiset 5 sekuntia jäljellä matsia. Juu, äijät seisoo siellä. Näin se on. Kyllä, Hatsi ja Emil. Oli kovatasoinen matchup, mutta kyllä mä sanoin, että silti yllätysvoitto Jessestä ja Konsukista. Kyllä mun paperissa Jesse ja Konsuk oli kuitenkin... Jos mun olisi pitänyt 4 paria miettiä jatkoon ennen karsintoja, ennen ekaa karsintaa, niin mä olisin sanonut, että Jesse ja Konsuk olisi ollut yksi niistä. Ihan koska vaan voin tulla. Noniin, hyvä. Tuutko heti? Jes. Voin. Jaha! Otetaanko me Simba selostaa? Mä otan Otetaanko mä kommentaattorin rooli? Ei saakeli. Mut nyt mennään turnauksessa top 16 vaiheeseen. Simba olisi kyllä ihan crazy selostaja. No hemmetti, otetaanko Simba tänne selostaa? Voit sä selostaa? Siis selostaminen... Siis se on ihan hauskaa, mutta ehkä mun juttu on enemmän semmonen reagoiminen. Tietyllä tapaa. Simba. Haluuks chatti Simba selostaa? Sanokaa joo. Sanokaa joo, jos haluatte. Onhan tää nyt paljon viihdyttävämpää, jos täällä 2 tyyppiä kattoo näitä pelejä. Ja fanit on puhunut. Olisi jees, jos tällainen turnaus olisi 2 kertaa vuodessa. Joo, iso kiitos, että tykkäätte näistä ja tosi hyvin nämä on saanut pelaajikin. Tällä hetkellä, ihan niinku omienkin duuneen takia, niin tää on vuosittainen juttu. Ja ehkä mä yritän pitää tän niinku itelle tämmöisenä vuosittaisen juttun. Tää on ihan siisti kerran vuodessa. Mutta tää on kyllä ollut loistava nähdä, kuinka paljon jengi tykkää näistä. Otetaan niinku ehdottomasti huomioon. Kiitos tuosta hei jengi. No niin Simba, miten me saadaan se tänne? Onks sulla mun Discordia? Venäas nyt. Eli tosiaan top 16 roundin pelit alkamassa. Siellähän on osa top 16 peleistä jo loppumassa. Turnaus lähenee loppua. Joo, täällähän on top 8 jo suuri osa. Sen verran kauan kesti kuitenkin Jessellä ja Konsukilla tossa top 32 vaiheen pelissä. Onko mä nyt ihan oikeassa paikassa? Venäas nyt. Tää on top 8 nyt. Ja joo, oli se top 32 peli, kyllä. Et siellä jotkut venää jo top 8 vihua ja jotkut ottaa vasta top 16 vaiheessa matsia. Siis tää on hyvä, kun tässä pelimuodossa voi voittaa ketä vaan hyvällä kemialla. Jep, se kemia vaikuttaa tosi paljon. Ja totta kai tässä on näitä NRin 1v1 perusglitsimaaleja ja näitä, mutta tää tuo sen tiimipeli-elementin tää 2v2. Sä oot Simba varmaan tuolla voittamaton NRissä. Discordissa, kö? Katsotaas. Kyllä mä nyt täältä löydän. Saadaan kunnon selostaja tänne. Pistin sulle kaveripyynnön. Noniin, jes. Saadaan Simba tänne. Eli message request. Ei se tonne tuu. Vitsi mä oon huono käyttää tätä Discordia. Friends questions. Ei. Pending. Simba. Puola. Noniin. Asiaa.
Okei, voiko sulle soittaa? Noin. Ja siitä. Hyvää päivää. Päivää. Nyt pitää katsoa sun äänet kuntoon striimiin. Joo, mä laitoin sut mutelle heti. Mutta mä haen vettä nyt nopeasti ensin, niin pysyy kurkku hyvänä. Joo, anna mennä. Noniin, saatiin selostaja. Let's go! Kyllä chatti fiilaa tätä. Hei, me laitetaan Simpankaan hommat kondikseen, niin otetaan tähän väliin mainoskatko. Tämän turnauksen on siis mahdollistanut Red Bull, Logitech, Finkino ja Food. Red Bull antaa siivet. Santtu on tuon huoneessa jonkun mimmin kanssa. Santtu, Niko ja Beksi. Elokuvassa Cancel. Elokuvateattereissa 8. lokakuuta. Good morning. What time is it? I don't remember this code speak. I need to find my daughter. Guess this is the end of the line. Not for you. Leonardo DiCaprio. Let's go! Foodoran lokakuun tarjoukset Burger Kingistä ja muista suosikeista -20% ja Foodora Prolla -30%. Noniin, täällä ollaan seuraamassa tällä hetkellä top 16 vaihetta, vai oliko tää jo top 8? Venäjä sitten, että mä katon vielä sen nopeasti, niin voidaan starttaa tosta. Mut kuitenkin Jerska ja Easy J Sniper, jota äskenkin katsottiin, mun mielestä yksi turnauksen ennakkosuosikkeja. Nyt mä muuten menin eilisen karsintaan, mutta sitäkin karsintaa kyllä kattoo ihan mielellään. Mitäs muuten Simba, kerro nyt tässä samalla kun mä etin nää täältä, niin mitä sun omat pelit? No siis vahvaa tekemistä oli tänään verrattuna eiliseen, moro chatillekin vaan, että me eilen lähdettiin niinku sellainen ei itseluottamuksen kautta, vaan me oltiin vähän sellaisia pelkääjiä eilen. Me oltiin pelkääjän paikalla istumassa ja tänään kun mä katoin tosta, että mitä mä puen päälle, niin mä laitoin puvun takin päälle tosta noin ja olin sellainen, että tänään me lähdetään pelkästään ylimielisesti liikkeelle. Me lähdetään niin hirveällä itsevarmuudella, että vastustaja pelkää jo ennen peliä. Ja sehän toimi melkein. Eli 3-2 päättyi tänään peli. Olin tosi tyytyväinen meidän peliin. Saatiin koko ajan vaan parempaa ja parempaa paikkaa. Ei ihan sieltä päästy jatkoon, mutta niin kuin tänään näytettiin, että meillä olisi voinut riittää jopa yhden kierroksen enemmän. Ja olen tosi tyytyväinen myös turnausjärjestäjälle siitä, että saatiin 2 kertaa bye, että tosi hienosti sitäkin kautta järjestetty. Niin, että periaatteessa voititte rundeja. Niin, periaatteessa ollaan niin kuin 50% peleistä voitettu tässä, että niin kuin, se sinällään ihan hyvin. Ja mä rakastin teidän mentaliteettia. Äijäkin koko ajan. Olette 2 maalin perässä koko ajan sanoa, että tää on meidän peli, meidän peli. Sitten olette 2 maalin perässä, oli 5 sekuntia jäljellä, että sen kavennuksen. Tää on meidän peli. Siis oli hirveä luotto. Joo, oli loistava. Sitten yksi mun lempitilanteesta tänään, kun teillä oli 2-0 hyökkäys, sun pari meni syöttö ohi, laittoi veskariin päin ja sä olit vaan silleen, että hyvä yritys, loistava yritys. Totta kai. En olisi siitä pystynyt parempaan, niin mitä siitä muuta saa. Niin, kyllä, just näin. Mut joo, tästä tosiaan mennään jo top 8 vaihetta, eli semifinaaleissa jo tämän pelin voittaja. Easy J ja Jerska hyökkää ylöspäin valkopaitaisessa Colorado nutussa ja Ratamursu ja Datsukki alaspäin tummattutusissa. Ottaako Simpa tästä viimeisellä minuutilla? No niin, mä otan viimeiselle minuutille heti, eli siellä tuloksethan näkyy niin päin, että eikö Valkonen johdattaisi 2-1? Joo, kyllä, Jerska ja Easy johtaa. Ja nyt laittaa Jerska ja Easy, ja nyt laittaa Negasilla sisään. Siis toi Negashan on ihan sairas. Mä en osaa itse käyttää sitä, mutta aivan hullu kyllä on niinku pelaajana.
mä en tiedä mitä tälle Colorado ykköskentälle niin kuin pitäisi tehdä. Molemmat pelaa Coloradolla. Otetaanko sieltä nyt timeoutti? Timeoutti on varmaan, ei kun siihen mennään ottelutilastoihin katsoa maali uudestaan, no ymmärrän. Seksikästä jääkiekkoa kun pelataan, niin tosta noin, ai että näyttää peppua siihen, niin ja sieltä tökätään takatolpalta. Kiva, mä tykkään tästä, että mennään katsoa uudestaan näitä hidastettuna, niin saadaan selostaakin vähän pelempää näitä. Näytetäänkö täällä kaikki maalit nyt? Ei sentään. No niin, ja sitten aloituksen. 46 sekuntia jäljellä, sieltä hävitään aloitus ja meidän ratamursu voittaa tuolta. Noin lähtee tuomaan. Tuleeko heti? Ei, löydään etukulmasta sisään. Siellä painitaan takana, maalin takana painimaan kaksi työppiä. Viivaan tulee, ei saa one-timeria sieltä ja hyvin on blokissa pelaaja. Sitten lähdetään eteenpäin. Olofsson tuo, Jyrskä tuo sieltä, niin pistääkö Connorille? Ei, pajahtaa itse ja yrittää etutolpasta, ei me. Ja sitten pyöritään taas siellä alhaalla. Tuleeko viivaa syöttö? Hyvä karvaus. Vielä olisi paikkaa, kyllä mä oon positiivinen aina näissä tilanteissa, niin vielä olisi paikkaa McKinnonilla ratkaista siitä keskeltä. Tulee veto, mutta Blackwood ottaa kiinni. Ei pommi millään. 10 sekkaa jäljellä, hyökkäyspään aloitus. Ja nyt tästä aloituksesta tonne taakse ja siitä one-timeri ja sen jälkeen takaisin keskelle ja sitten uudestaan. Niin katsotaan, toimiiko homma sillä tavalla vai ottaako tästä? Ei, kyllä tulee pakeille aloitus ja sitten lähdetään nostaa. Ja nyt näyttää vähän siltä, että peli olisi siinä. McKinnon tulee vielä kerran, tekeekö? Ja tekee hienosti vielä loppuun. Upeeta. Ja onko hattu? On hattu. Eli McKinnon siellä painanut 3 maalia peliin. Hieno suoritus. Ja tästä näyttää nyt siltä, että meillä sitten Easy ja Jyksri, mä en osaa lausua näitä nimiä, Jerskaksi kutsutaan, joo. Jerskaksi kutsutaan, no niin, siellä otettiin vielä Molse pois, mutta ei mene tyhjiin. Jerska ja Easy menee sitten jatkoon. Ja munhan pitäisi yrittää tässä kommentaattoriikin käyttää nyt, kun joo, kyllä, ei, mutta siis mä tykkään, sä tulit niinku, sä teet mun hommasta paljon helpompaa, että ei tarvittaa tehdä enää yhtään mitään. Mutta hei, niin sano vaan. Et sä tuot analyysit, koska sä tiedät näistä pelaajista enemmän. Joo, voidaan tehdä tämmönen diili tähän. Sä oot kyllä ihan loistava tässä selostuksessa. Onko sulla jotain historiaa tohon? Vai? Siis ei ole kyllä yhtään mitään. Mä oon siis... Yleensä mä oon tykännyt omia pelejä selostaa ja sitä kautta ehkä sitten tullut jotain, mutta... En mä tiedä. Ei mulla mitään nimellistä. No kyllä se on itekin niinku sisällön kautta. Sanotaan, että ennen kuin niinku olisi 5 vuotta sitten pitänyt ruveta selostaa jotain, niin siitä olisi tullut yhtään mitään. Että... Joo. Peiskan molemmille. Se ei varmaan ole mahdollista Discordin kautta, mitä toi overlaykin katsoo. Niin, sulla pitäisi muokata ihan kaikki mahdolliset. Jep, niin pärjätte nyt Simba äänellä tämän lopun, mutta loistavaa, että saatiin mies sisään. Ja tosiaan Easy Chase ja Jerska on nyt pelin voiton päässä finaalipaikasta. Onko sulla Simba mitään veikkauksia, ketkä tästä turnauksesta tulee päästä tuonne finaalitapahtumaan tästä karsinnasta? Joo, no tuollahan on toisella puolella, siellä on Tempanen ja kuka siellä on toisena tyyppinä? Tempanen ja Vedux on pari ja sitten siellä on... Joo, ja. No siis jos mä saan tästä vähän kotiin päin vetää, niin mä toivoin, ei kun tuolla on että jos meidän kaaviosta katos nousisi tolleen, niin sit mä voisin sanoa, että mä olin pahimmassa kaaviossa. Mutta... Totta. Kummalla? Olit sä ylempänä vai alempana itse? Mä olin tuolla alempana, eli sieltä on toi Jeretta ja Pedro tällä hetkellä. Tuolla ihan alhaalla. Niin joo. Sieltä tiimistä on noussut, mutta me ei ollut noita kohdattu. Me ei vastustajat sieltä, mutta kyllä mä sanoisin, että tuossa Jerska ja Easy pelasi kyllä todella hyvin ja McKinnon näytti toimivan siellä ja Nekas, niin kyllä ne saattaisi olla tosi hyvä tänään finalisteilla ja sitten jos tuolta toisesta päästä lähdetään, niin pistetään tuolta noin Jeretta ja 13 ja kukas hänen parinsa on, miksi mä saa tätä auki tästä? Sellainen, se on tuo ihan alhaalla. Siellä on itse asiassa Jerska ja Easy, niin semifinaalista tulisi vastaan toi Jaretta. Ja ai niin, tulisikin, kun tämä meni joo, sori, se on se, tuolla on se yläkaavio. Joo, niin olikin. Eli no sitten me laitetaan Easy ja noin. Ja sitten, mitäs me laitetaan täältä alhaalta? Siis Artutsio, sen nimen mä tunnistan. Voittanut 2 Suomen mestaruutta. Niin pistetäänkö me siitä, heidät menee jatkoon? Mä pistän. Se on hyvä haku. Kyllä mä sanon ylipäätään niin tuolla alempana on vähän kovempi taso. Temppanen voitti 2-4 Suomen mestaruuden. Vedux on kanssa hyvä näissä tiimipelimuodoissa. Oli viime vuonna SM2, niin mä luulen, että tuossa toisessa semifinaalissa tullaan nähdä Easy ja Jerska vastaan Temppanen ja Vedux. Mä luulen, että se tulee olemaan ihan sairas match-up. Ja sitten toisella puolella, niin kyllä mä sanoin itsekin, että varmaan Artutsio ja Jetsuton tulee klaaraamaan. Joo. Mutta vaikea sanoa. Mitä siitä niin näistä joukkojen valinnasta? Sähän pelasit
sähän pelasit tuolla Floridalla tänään, te pelasitte. Joo, siis niin me pelattiin Floridalla sen takia just, että me pelattiin tuolla Coloradolla, mutta mä oon siis kaikki NRit siitä asti, kun mä oon pelannut, niin mä oon varmaan Floridalla niinku eniten pelannut. Ja jotenkin Florida sopii mulle, mä kannustan sitä joukkuetta, on kannustanut pitkään, fantasit kaikki mä pelaan sillä, niin mä en tiedä, miksi me lähdettiin sillä Coloradolla, koska niinku tempokiekko ei ole mun juttu, vaan just se, että saadaan jäädytettyä sitä peliä enemmän niinku oltu hitailla lähdöillä, niin se oli hyvä valinta tänään. Sitä mä oon just sanonut jengille, että siis toi Colorado, niin kun, se on paras joukko varsinkin hyökkäyspäähän ja noihin vastahyökkäyksiin, kun McKinnon, Makar, Neitsas painaa niissä vastareissa, Girardit, kumppanit, niin eihän niitä saa kiinni. Mutta sitten just jos sä haluat vähän puolustavampaa kiekkoa pelaa ja vähän hitaampaa, niin sitten se Dallas, Florida, ne saattaa just olla parempia vaihtoehtoja. Ja tuolla ei ole kauhean helppo puolustaa tuolla Coloradolla. Mitä sä sanoit, se on nimenomaan. Niin, mitä sä sanoit, että jos vastustaja tekee eilen 5 maalia eka erään, niin se voi just olla, että Coloradolla on vähän vaikeampi puolustaa. Joo, ja sitten siellä on imuri maalissa, ainakin meikäläisellä. Ei, vastustaja oli eilen tosi hyvä. Niin, just näin. Itellä on aina se imuri ja sitten vastustajalla on aina se hyvä. Niin, miten se voi olla niin päin? Niin kuin mä en ymmärrä. Mutta täällä on niin, kerro vaan. Joo, täällä on top 8 vaiheessa Artutsio ja Jetsu hyökkää ylöspäin. Siellä varmaan Artutsio painaa kaapin tästä. No, ei painakaan. Ei, sai hyvän taklin. Coloradolla ja Fake Number ja Immu Seasoni pelaa alaspäin siinipaitaisessa Coloradossa. Tämäkin on tosiaan puolivälierää ja tää on aina vaikea, kun on Colorado vastaan Colorado, että kumpikohan tässä nyt johtaa, kun tultiin kesken tänne gameille. Nähdäänkö me sinne nytten tauolla? Joo, varmaan vähän paremmin. Mun pitäisi tietää, mä oon tiedätkö NRI pelannut niin monta vuotta. Vierasengi on toi vasempi. Kun ei siihen... Niin. Joo, Artutsio ja Jetsu johtaa siis 2-0. Joo. Kyllä, näin se on. Jotenkin sitä ei tule itse seurattua ikinä, vaikka niinku luonnollisesti katsoo sen oman tuloksen, mutta sitten kun pelaa, niin ei tule keskitytty siihen. Sitten kun katsoo tälleen, niin on sellainen, että hetkonen, kumpi se on? Kumpi tässä johtaa? Kyllä mä mietin pitkään, ennen kuin aloitetaan selostaa, niin mietin pitkään tuosta tämän turnauksen, niin kun mähän nyt on vastuusta turnauksen formaatista ja näin, että laitetaanko me, että ei saa pelaa samalla jengillä samassa parissa. Niin sitten mä vaan päätin, että finaalitapahtumassa ei ole niinku yhtään samoja joukkueita, mutta sitten just, että karsinnoissa, niin se on tosi vaikea mitenkään järkevästi, jos sä teet BO1-karsintaa, tämmöistä kaaviokarsintaa, että jos vaan toinen saisi pelaa toiselle jengille, että kuka sen saa valita eka sitten. Joo, just päätettiin, näin. että karsinnoissa saa pelaa sitten samalla. Mun mielestä todella hyvä ratkaisu, koska just, että PO1, niin siinä voi tapahtua mitä vaan, niin sitten jos jengi ei saisi pelata omalla jengillä, niin se olisi voisi olla ikävä juttu. Mutta siirrytäänkö me selostamaan tätä peliä? Siirrytään. Ihan varoituksen sanana, niin Artutsion striimit on vähän tässä laginut, että toivottavasti hommat pysyy kondeksessa. No, mutta meillä on sut siellä niin selostamassa sitten vähän insightia, niin se ei haittaa. Mutta siellä niin sitten Imuts ja toi Fei, mikä onkaan Fake Number. Nyt mulla näkyy nämä nimet täällä. Ihanaa. Fake Number näkyy siellä, niin Mutta pitkä kiekko tulee sieltä ja Artutsio siirtyy sinne niin aloituspisteelle Jetsun kanssa ja katsotaan, ei tulee counteraus sieltä ja Immuts lähtee nostamaan sieltä niin kohti maalia. Tullaanko heti maalille saakka? Ei, toka puolella tullaan eteenpäin, mutta ei ihan mene sinne. Backwood ottaa hyvän kopin, sitten vaihdetaan kentät. Siellä on vielä hyvät energiat jäljellä, kun 16 mitsaa peliaikaa jäljellä. Ja taas ollaan Artutsion päädyssä. Nyt pitäisi ottaa tärkeä aloitus tästä. 2-0 tilanne, niin seuraava maali on se ratkaiseva maali. Voi olla hyvinkin. Nämä on näitä jääkiekkotermejä, mitä me käytetään aina. Sieltä lähtee Jetsu nostaa Artutsiolle. Sieltä Immuts puolustaa. Artutsio peippailee, yrittää tuulimylly harhautuksella ja se tippuu siitä suoraan Nelsonille. Nelson vetää, ei mene sisään. Immuts nostaa. Immuts pistää siitä niin. Fake Numbon eteenpäin. Immuts takaisin. Ja yrittää vielä käyttää takaisin sinne omalle, mutta vielä on pyöritys. Hieno vihreä laukaus tulee sieltä. Maila hajoaa. Tämä on nyt paha. Nyt on pieni paniikki päällä ehkä jopa siellä Artutsiolla ja Jertsulla. Hyvä paine. Fake Number vetää Artutsioon päin. Ehkä vähän hepponen ratkaisu tuosta 2-1 ja ribarista. Ei, lähellä käy. Ja nyt saadaan paine ja se on siellä. Kyllä vaan. No kyllä 3-0 on aika vaikea nousta kyllä tässä kohtaa aina. On, kyllä. Tuossa olisi äsken ollut paikka. Niin. Tuossa olisi äsken ollut paikka. Oli Nambol ja Immul hyvä vaihe tuossa, mutta Artutsia ja Jetsu ei tarvitse kuin se yhden paikan ja nyt voikin sitä aika vaan puolustaa.
Miten sä tekisit tässä vaiheessa, jos saisit 3-0 tappiolla, kun mä mietin tosi usein sitä, että kuinka aggressiivisesti voit ottaa, kun siitähän kaveri rankaisee, jos sä lähdet liikaa keuliin tuossa puolustuksessa, niin miten sä lähtisit sitä niinku ratkoa? Siis silloin kun peli on 3-0 ja näin vähän kellosta, niin eihän siinä ole mitään muuta chanssiä kuin olla aggressiivinen. Ja toivoa, että ne aggressiiviset pelaukset toimii, sä teet paikoista maaliin ja kaverille, jos niitä paikkoja tulee, että ne ei tee. Mutta onhan se nyt ihan, se on oikeassa lätkässä sama, että pakko sun ottaa enemmän riskiä sitten. Niin, kyllä se on näin. Se vaan niin kuin jotenkin se tuntuu niin oudolta, kun sä oot puolustanut ihan hirveätä kilpikonnaa melkein siinä, ja sitten yhtäkkiä sun pitäisi mennä taklaamaan tai saamaan R1 jotenkin, niin se on mielenkiintoinen homma. Mutta täältä lähtee aloitus, Artutsio sitoo siihen niin, ja Burnsille kiekko, sitten lähdetään nostamaan 3:09 minuuttia jäljellä. Nekasilla pyörät alla, tuleeko koko kentän läpi? Pyörittää, ja sieltä tullaan haetaan takatolppaa, ei lähde ihan sieltä, niin Niskusin nostaa, Nekas sitoo sinne, niin, ja sitten otetaanko vaihdot taas uudestaan, Immuts lähtee rakentamaan, lähdetään hakemaan sillä lämärillä, mutta se ei pitkälle mene. Ja sieltä Artutsio katkoo, Artutsio lähtee nostamaan, Nekas pyörät alla, tekeekö nyt sieltä? Ei tee vielä maalia. Ja nyt rupeaa olemaan kyllä pelikellossa niin vähän aikaa, että huonolta näyttää meidän Immutsille. Mä heitän sulle nyt palloa. Mikä on sun ykköstapa tehdä maaleja tässä pelissä? Mun ykköstapa. Tää on hyvä kysymys. Siis jos läpiajoon pääsen, niin mä oon edelleen siellä jossain NR 17-18, kun mennään kämmen rystyjä kattoo. Joo, se on hyvä. Mä näin TikTokista sun Datsuk flipi. Joo, siis se toimi silloin ennen ekaa päivitystä, legit. Mä oon ihan 100% varma. Sanoitko että ne on patchannut sen nyt? Mä en ole sitä kokeillut nyt hetkeä sitä. Kyllä, siis mä sanon ihan täysin, koska silloin niin kun NR tuli, niin mähän koitin siis Datsuk Flipin vaan kerran, niin kun mä koitin näitä, mitä liikkeitä oli silloinkin, kun mä pelasin, kun mä en ole 3 vuoteen pelannut NRI suunnilleen. Sitten mä vedän Datsukin ja se menee heti eka sisään, koska mä muistan, että se ei silloin joskus mennyt. Ja niin täällä näköjään ykköserä. Mikäs peli meillä siellä on? Mä vaihoin matseja, kun Tutsi pätkäsee toista striimi. Niin. Täällä on Temppanen ja Veduks vastaan Jaretta ja Baku. Edelleen tämäkin on top 8 vaihetta. Voidaan siirtyä tähän mahtavaa. Niin mä sitten, se meni se eka maaliin, sitten kun mä pääsin seuraavan kerran läpiajoon, niin mä koitin sitä uudestaan ja se toimi toisen kerran. Ja mulla oli siis oikeasti ekana 2 päivänä, niin mulla oli 100% Datsuk flippi ja mä vedin sen jokaisesta läpiajosta. Ja sen jälkeen se ei ole mennyt enää kertaakaan meikäläisellä, että en tiedä mikä siinä on. Joo, mä siis sulta näin sen ekaa kertaa. En mäkin rupesin testaa sitä, että se menee sisään. En mäkään sitä kauheasti testannut. Ehkä siinä on se, että se on niinku siisti juttu menee maaliin, mutta kyllähän läpiajossa on muutenkin aika helppo tehdä maaleja tänä vuonna. Niin on paljon käytännöllisempiäkin moveja, mitä käytetään sillä voi tehdä. Mutta se on semmoinen siisti. Sun olisi pitänyt kertoa nää ennen turnausta, eikä turnauksen jälkeen. Niin sä vedit jokaisesta läpäristä sen. Joo, mä olin tosi monta kertaa läpiajossa. Mutta täällähän on taas Coloradot molemmilla ja 0-0 tilanne. 5 laukausta on tällä tummemmalla Coloradolla, joka sitten on meillä, odotas nyt mitkä nimet sieltä tulee. Se on Temppanen ja Veduks, hyökkää ylöspäin. Temppanen ja Veduks on niin kuin hyökkää ylöspäin, joo. Temppanen ja Veduks hyökkää ja sitten oli Jerettaja ja Baku, noniin. Joo, hyökkää alaspäin. Ja heillä nyt on ollut hallinta paljon enemmän Vaakulla ja Jerettajalla kuin niin sitten taas Temppasella ja Veduksilla, mutta noi on saanut vielä vetoja tällä hetkellä. YV tällä hetkellä tummalla, eli Veduksilla ja Jerettajalla, mutta ei ole saanut aikaiseksi oikein mitään. Eli katsotaan, mitä täältä tulee. Nyt tulee 2-1 ja nyt on hyvä paikka. Anteeksi, vetikö tuulimyllyllä tosta? Joo, veti tuosta tuulimyllyllä. Mä en usko, että oli tahallinen. Jos oli, niin oli muuten aika seksikäs kaappi. Tuulimylly pöksyistä. Mitä? Törkeä. Mutta näköjään tuulimyllylläkin saa tässä pelissä, tällä hetkellä 100% tässä pelissä, että niin katsotaan, tuleeko siitä uusi vinkkivideo. Mutta siis ylipäätään tässä pelissä tuosta maalin tolpalta, jos sä vedät pöksyihin, näköjään tavalla tai toisella, niin se on aika hyvä tapa. Okei, no niin, se on hyvä tietää tulevia hutmatseja varten meikäläisenkin. Mutta taas ottaa kuitenkin, no niin, ja sieltä tulee heti vastaus, Keil Makar, eli sähän sanoit Kalle Makkara, eikö ollut näin? Kyllä, Kalle Makkara. Tekee sieltä maalia. Peli takaisin tasoihin, tosi tärkeä nopea tasoitus tuohon heti alkuun. YV jälkeen. Ja sitten jatketaan taas, ja
sieltä lähtee Jerettä ja polkee ja tuleeko heti paikkaan. Sieltä saadaan ihan viime tingassa mailan väliin ja sitten lähtee Temppasen nosto. Temppanen tulee kovalla jalalla ja sieltä. Upea. Mitä oot mieltä Molsen käytöstä? Miten sun mielestä Molsea kannattaa käyttää läpiajossa? En tiedä, olisiko tuossa käyttänyt, mutta niin kuin mä sanoin, tässä NRissä niin moni läpiajomuovi on maalissa. Ei tarvitse kuin perusrysty, niin veskaa vähän pihalla. Niin kyllä mä pitäisin käytännössä joka läpiajoon. Ehkä niin kuin 1/5 mä antaisin olla, että se vähän hämäisi sitä vastustajaa. Että ei ihan jokaiseen ota, mutta kyllä mä niin kuin suurimman osan ajasta. Niin mä pelastin eilen kanssa Niken kanssa niin 2-3 maalia. Noilla veskareilla läpiajosta. Että kyllä se kannattaa mun mielestä ottaa. Joo. Mulla siis on isoin ongelma ollut, kun mä oon ottanut veskaria käyttöön, niin on se, että se veskari menee siis tolppaan tosi isosti niin kuin kiinni. Se varmaan saisi jostain asetuksesta pois. Sun pitää vaihtaa komentoon just niin. Joo, se on meinaan ihan sairaan ärsyttävää ollut, kun mä oon pelannut jossain, mutta pitää se komento vaihtaa tosta. Mutta 40 sekkaa eka erää jäljellä sieltä. Oi, nyt tikataan kovaa. Ei mene sisään ja vielä toiseen suuntaan. Saadaanko kääntyä? Ei saada. Siinä Temppanen ottaa hyvän katkon loppuun. 6 sekkaa. Saadaanko vielä sittenkin tonne toiseen suuntaan? Ei. Jerettäjä ottaa sitten katkon siellä. Ja eka erä 2-1 Temppaselle ja Veduksille, eikö vaan? Kyllä. Juuri näin. Me pelattiin itse asiassa Jarettajaa ja Vekhua vastaan eilen ensimmäisellä kierroksella. Silloin herrat pelasi Floridalla ja se oli kyllä meillä ihan selkeä matsi, mutta sieltä tuli ilmaveivi-häkki meitä vastaan. Varmaan ja turnauksen hienompia maaleja ollut. Mä tulin sun striimiin just siinä kohtaa, kun ne teki sen ilmaveiviä. mä olin ihan, että mitä itse. Ja sitten mentiin seuraavaksi pelaa oma peliä siellä. Sitten vastustaja teki meille ilmaveivin. Ai teki? Joo, teki. Se oli joku 5-0 maali. Joo, ne on vähän helpompia tässä pelissä. Viime NRissä siis tuntui tosi vaikea saada niillä veivejä sisään, mutta se on tässä NRissä taas vähän paremmin. Ainakin tämän turnauksen perusteella, jos 3 maalia ollaan jo tässäkin turnauksessa nähty niillä. Joo, ja oli jotenkin, se yllättää meikäläisen aina, kun ei itse ole tottunut siihen, että varsinkin kun ei ole näitä NR:itä pelannut, missä tuo ilmaveivi on ollut, niin itse se kyllä joka kerta mä oon vaan, että ai tuolta, niin joo, tosta sai ton tehtyä. En muistanutkaan, että toi. Niin sä oot ruvennut pelaa nyt tänä vuonna taas NR:iä. Joo, eli mulla oli tuossa 2-3 vuoden tauko. Silloin kun se siirtyi Pleikka Vitoselle kokonaan, niin silloin en enää, tai sitä aikaisemmin. Nyt mä sitten tein sen päätöksen, että nyt ruvetaan tekemään taas tätä peliä. Joo, mitä oot tykännyt? Oon tykännyt ihan sikana. Siis mä en oo ikinä tykännyt hutista ennen. Mä en oo, oi, sieltä tullaanko vielä Jarettaja ja Vakhu? Onko vielä nousu? 2-2 tilanne toka erä. Let's go. Kyllä, tästä saadaan tosi hyvä. Mut joo, niin en oo hutista ikinä ennen tykännyt jonkun takia. Mut nyt niin kun siinä on niitä kaikkia eventtejä kaikki, se ei ennen ole ollut. Siis on varmasti viimeiset vuodet ollut, mutta silloin joskus niin se ei ole ollut noin niin kuin täynnä kokonaista kontsaa. Joo, ja tänä vuonna tuli niin kuin palkkakatot ja kaikki. Joo, ja se on sika hyvä. Se palkkakatto on sika hyvä, mä tykkään siitäkin. Jep, ja kemiat kaikille on ihan samoin jengejä pelaajia. Just näin. Siis on tykännyt tosi paljon ja muutenkin. Pia Prokin on ollut miellyttävä. Toki musta tuntuu, että EA vihaa mua siinä pelimuodossa. No. Voidaan puhua siitä jossain tauolla sitten. Okei. Temppanen tulee sieltä ja Temppanen yrittää omaa ratkaisua pistää siihen keskelle, mutta ei mene sisään. Blackwood ottaa torjunnan. Hyvä paine ollut nyt. Temppanen ja Veduksi on mun mielestä saanut tässä parempia paikkoja aikaiseksi noista suorista hyökkäyksistä, mutta nyt tullaan toiseen suuntaan saman tien, koska vähän näyttää siltä, että Jarettajalla ja Vaakulla se jää sitten taas tuohon niinku kulmaan pyöriin, että kun päästään hyökkäykseen, nyt tullaan kovaa, mutta Blackwood ottaa hyvän räpsä. Luopuu Molsella kiekosta ja se saadaan takaisin haltuun, mutta Jarettaja sitten loppujen lopuksi sieltä homma itselleen. Vaakku pääsee taas eteenpäin. Pääseekö siitä maalille murtautuu? Ei pääse vielä maalin takana. Nähdäänkö ilmaveivimaali? Ei taideta tässä nyt. Veduksi on siinä sen verran törkkimässä edessä, että ei lähde. Sitten otetaan vaihdot. Temppanen nostaa. Sen jälkeen meille tulee Veduksi sieltä ja paitsioon päättyy siinä ikävästi. Jopa AI tökkäili sitä paitsioon sinne. Niin. Mutta 2-2 tilanne ja puolet ottelusta jäljellä ja vedokki on aivan todella tasan. Molemmilla tosi hyviä paikkoja, hyviä pyörityksiä. Tämä voi kyllä kääntyä ihan mihin tahansa. Jos sun pitäisi veikata eikä tällä hetkellä, niin kumpi tästä menisi jatkoon vai onko niin tasainen, että ei pysty edes veikkaamaan? Tällä hetkellä aika tasasta. Mun mielestä sanoit tosi hyvin äsken, että Veduksi ja Temppanen hakee vähän suoraviivaisemmin ratkaisuja ja mun mielestä saa vähän helpommin maalintekopaikkoja.
Ja niin kuin mä sanoin ennen tätä peliä jo, että kyllä nämä on Temppanen ja Veduksen mulle ennakkosuosikkeja tähän näin menee tästä jatkoon. Mutta tällä hetkellä hyvin painaa Vaaku ja Järettäjä vastaan ja kyllä tästä tiukka peli saadaan. Joo, siis on kyllä niinku mielenkiintoista, miten, tai tää on hienoa nähdä, kun katsoo tätä just se, että on vähän erilaisia pelityylejä ja ne molemmat pelityylit toimii, niin se on hieno. Sieltä päästään isolle paikalle, mutta ei me sisään. Nyt on pyörät alla. Nyt on pyörät alla. Pääseekö Vaakku siitä? Ei pääse paikkaan. Hyvin puolustaa Veduksen Temppanen siitä maalin edestä ja ei tuu. Nyt käännetään takaisin omiin päin. Otetaanko vaihdot? Kyllä vaan vaihdot sieltä niin, mutta Temppanen ja Veduksi ei vaihda, eli siellä on nyt vaan toinen joukkue vaihtanut. Tuleeko tää? Ratkaisee jotain tässä vaihdossa, eli se nähdään kohta. Maalin takana pyörii tällä hetkellä ja siitä saadaan hyvä paikka heti Olofssonille laukoon, mutta ei mene sisään. Ja sitten nostaa Veduks Temppanen pyörät alla McKinnon, mutta nyt rupeaa olemaan aika lailla energiat vähissä ja sen takia ei saada siitä oikein mitään käännettyä. Ja Järettäjä pitää kiekkoa. Levittää laidalle Vaaksulle. Ja Vaaksu lähtee tulemaan sieltä polkeen maalille päin jonojakoon, mutta ei ihan. Vaaksu jatkaa kiekon kanssa viivalle. Viiva, saadaanko sieltä one-timeri viritettyä? Ei saada. Veduksi lähtee nostamaan. Nyt on hyvä paikka. Temppanen pääsee siitä. Toimittaako Temppanen? Ei toimita. Hieno puolustus, hieno puolustus. Ja sitten mennään taas toiseen suuntaan. Minuutti tätä erää jäljellä. Ja Nelson pääsee nyt paikkaan sieltä jalkojen välistä kiskis, mutta ei päästä ihan vedolle saakka. Järettäjä ja kukas se oli taas se kaveri? Nyt! Onko läpiajo? Ei, Niskussinilla ei jalka riitä, mutta Temppanen tuli sieltä toisesta aallosta. Sille ei valitettavasti saada kiekkoa liikkumaan. Ja nyt näyttää siltä, että viimeiseen erään siirtää, jos ei tästä tapahdu jotain vielä isoa. Ei tapahdu. Ja 2-2 tilanteessa. Jännää. Joo, mä tykkään, että tässä matsissa on niinku hirveä vauhti koko ajan päällä. Mä oon paljon katsottu tässä livessä match-appeja, missä on vähän enemmän semmoista kulmaspyörimistä ja semmoista matalatempoisempaa peliä, varsinkin kun paremmat pelaajat pelaa vastakkain. Mutta nyt on kyllä ihan päinvastainen, että nyt mennään ihan toiseen suuntaan ja puolelle toiselle. Ja tää on meille katsojille viihdyttävä. Kyllä, selostajan unelma, kun mennään toiseen päähän ja sanat menee solmuun. Ja juu, ja katsojien unelma. Sieltä tuli hyvä kommentti, että onko tässä jopa liigan uudet selostajat? Ihan koska vaan saa kutsua. Niin, MTV. Ja nyt mitä siellä tapahtuu? Upea seivi ekasta aallosta, mutta toka aalto tulee sieltä sitten ja painaa sisään. Mutta todella hieno seivi mun mielestä. Siis ihan, tosta me puhuttiin niistä manuaaliveskarista aikaisemmin. Tossa oli niinku todella hyvä torjunta, mutta Arsi Lehkonen, maaliedustelija, tekee isoja maaleja IRL. Se tässäkin pelissä. Mitä siellä tapahtuu? Ja pistää vielä peliin. Mä en ole itse ikinä laittanut peliä. Nyt mennään toiseen suuntaan sitten Negas ja McKinnon ihan täysin. Ja ei mene sisään. Käsittämätön meillä. Nostaa. Siis tää on just tätä nopeatempoista, mitä sä sanoit. Nyt tulee taas toiseen suuntaan. Aivan käsittämätön alku tälle kolmannelle erälle. Vaaksu pyörittää siellä, hakee one-timerin. McKinnon saa kiekko ja mennäänkö taas toiseen suuntaan? Ei, nyt otetaan happea. Nyt otetaan ne vaihdot sieltä. Ja katsotaan, mitä tässä tapahtuu. Mikä alku kolmannelle erälle. Ja taas mennään. Nyt tullaan. Ei päästä siitä ihan hyvin pintsaa takaisin sinne. Temppanen hallitsee kiekolla. Mitä lähtee hakemaan? Lähteekö hakemaan viivapeluuta vai pistääkö vähän syvemmälle? Venuksi pistää suoraan Vaakun jalkojen. Vaakku lähtee sieltä nostamaan. Nyt tullaan hyvällä näköisellä liikkeellä. Ja sieltä Blackwood ottaa upean torjunnan. No veskarit on tosi hyvin tänä vuonna noihin poikkareihin. Mä oon sanonut sen monta kertaa, mutta säkin oot varmaan huomannut, kun oot pelannut. Että... Niin. Se oli ennen se toimiva taktiikka. Pistä takatolpelle ja vedä maali. Nykyään en saa enää ikinä sit sisään. Jep, kyllä se on vielä hyvä tapa saada maaleja, mutta se ei ole enää se ykkönen semmonen 90% ajasta maali, mikä se on ennen ollut. Mutta se on myös mun mielestä hyvä, näin ainakin puolikasuaalipelaajan mielestä, että se on poistettu se, että se meni joka kerta melkein ainakin viidessä vaiheessa. Kyllä. Oho, 10 mintsaa, 11 mintsaa peliaikaa jäljellä ja tää on kyllä niinku
on upea matsi menossa meillä tällä hetkellä. Chattiinkin voi laittaa veikkauksia, kumpi tästä oikein tulee viemään voiton, koska tää on nyt niin tiukka. Tää voi mennä ihan kumpaan tahansa suuntaan. 3-2 tilanne tällä hetkellä. Nyt tulee 2-2. Ratkaistaanko, tuleeko Vaakku tästä? Vaakku on koittanut tätä monta kertaa. Vielä ei ole kertaakaan päässyt siihen maaliin eteen. Ei pääse tälläkään kertaa, mutta saa hallinnan. Siitä tulee Jerettäjä. Koittaa melkein 0 kulmasta vetää maaliin. Saa kiekon takaisin. Pistää viivalle. Sieltä tulee pommi. Osuu matkalla. Ei me sisään. Siitä päästään paikkaan. Ei me. Ja nyt ei uskalla pelata. Huhhuh. Ei. Tää on ihan liian jännää. Mua rupeaa hikoiluttaa kädet ja kaikki vaan. Joo, sama. Sieltä lähti lusikka puolen laukaus, mutta ei mennyt sisään. Me verrattiin jo Saukkosen ja Jutilaan, niin pitää ruveta heittää näitä letkautuksia. Joo, ne on. Ottaa molarin pois! Mitä tekee? Ai vitsi. Oi, se osui tolppaan. Ihan ai että. Teppanen ja Veduks voittaa laittaa ainakin Eetu sun chattiin, kun mulla on sun chattikin tässä auki. Joo, kyllä. Lisää veikkaukset chatti, kumpi pitää hoitaa? Kyllä mä sanoisin melkein, kyllähän Veduks ja Temppanen vähän enemmän maalipaikkoja saa, mutta on tässä niin kuin Jarettajalla ja Vakhulkin omat chanssit ehdottomasti tasoittaa tää peli. Mä haluaisin nähdä Vaakkuun, nyt tullaan kyllä kovaa, nyt ei pysty sanoa sitä vielä, mutta Nekas peippailee. Heillähän on aikaa periaatteessa hakea niin kauan sitä ratkaisua tuo hyökkäysalueen kuin voi. Että ei ole mikään kiire mihinkään. Toisin kuin Vaakulla ja Vaakulla ja Jerettäjällä alkaa pikkuhiljaa olemaan pieni kiire. Vaakku tulee taas sieltä laidasta. Katsotaan, pääseekö se tekee jotain. Saadaan paine sinne. Jerettäjä, Vaakku. Jerettäjä pyörittää, vai onko se Vaakku? Vaakku on se, joka laukoo sieltä. Ei me sisään. Oli hyvä haku. Aina raitin äijällä tässä pelissä tonne räpylällä laukominen niin on hyvä idea. Se on niin tehokas maalintekotapa. Ehkä enemmän sillä, että sä leikkaat keskelle just tuolta toiselta puolelta. Etkä vedä tuohon etukulmaan, mutta voi se tostakin mennä. Kyllä. Nyt on tärkeä aloitus, siellä sidotaan ja Veduks ja Temppanen voittaa sitten sieltä kiekon. Tulee hallinta hyökkäysalueen 4 minuuttia jäljellä tätä jännitysnäytelmää. Hyvää vetoa haetaan sieltä, mutta se jää blokkiin. Vaakku nostaa, pistää Jerettäjälle, mutta ei saada ratkaisu. Nyt pyörii pahan näköisesti kiekko, mutta Blackwood saa sen, kun saakin kiinni. Oho. Toivo elää. Mä en tiedä, onko tässä varmaan, mä en nähnyt kumpi äsken otti aikalisän. Jompikumpi joukkoja otti, mutta Jerettäjänä ja Vakhuna ehdottomasti käyttäisin nyt, että saataisiin freshit McKinnonit ja makarit sinne kentälle. Joo, just näin. Ainakin Temppasella on nyt tällä hetkellä ihan täynnä toi makari. Tuossa oli energiat äsken, niin en tiedä. Mutta makarillahan energiat tulee niin nopeasti uudestaan täyteen. Tänään on paras pelaaja. Joo. Vaakku nostaa. Nyt on 2-2. Näyttääkö Vaakku jotain eri? Ei tuu heti laidasta. Menee laitaan vähän myöhemmin ja yrittää siihen keskelle, mutta ei. Vaakku saa kiekon takaisin. Lähteekö vedolle heti? Ei lähde vedolle. Nyt lähtee veto aika lähellä. Blackwood seilaa siellä maalilla jotain ihan omansa, mutta onneksi menee veto ohi. Jos puhutaan Temppasen ja ton toisen suulla, mä en nyt taas muista nimeä. Veduks. Sitten mennään. Veduks. Temppanen pyörittää. 50 sekkaa. Nyt on kaikki aika kellosta, mitä ne pystyy käyttämään tämän hyökkäysalueen, niin se on vaan hyvä. Toisten pitää juosta tämän kiekon perässä tällä hetkellä. Siltä se näyttääkin. Nyt on iso paikka. Ei mene sisään. Vielä tullaan hyökkäykseen. Manssoni Veduksi pyörittää siellä. Joo, ihan varmasti yrittää vaan kiekkoa nyt ja sieltä. Ei mene sisään. Nyt annettiin paikka ja täältä tullaan energioilla Vaakku sisään. Sieltä saadaan riisto, mutta nyt on... Mikä koppi? 22 sekuntia hyökkäyspään aloitus. Ottaisitko Molsen pois tässä vaiheessa? No kyllä mä tässä vaiheessa itse asiassa ottaisin. Mä tiedän, että kilpapelaajat ei ikinä ota. Nyt otti itse asiassa jompikumpi joukkojen aika lisää, mutta joka tapauksessa tämä meinaa sitä, että molemmille joukkoille energiat täyteen. Varmaan molemmat joukkueet ties, että nyt tässä vaiheessa otetaan aika lisää. Joo, kyllä se näyttäisi siltä, että toi Jerettäjä ottaa nyt aikalisen, koska Temppasen lukee, että sinulla ei ole pysäytyksiä jäljellä ja se selaa tätä vaan eikä mene aikalisäkohtaan. Se on totta. Niin näin tulkitsin. Hyvä haku, Simba, hyvä haku. Nyt on tosi tärkeä aloitus. Ja Coloradollahan on kaikki sentterit, taitaa kaikilla olla 80 aloitukset, paitsi Landella 79. Ja täällä on McKinnon nyt vastakkain, nyt on ihan mind game. Kivipaperisakset. Katsotaan kumpi vie. Sieltä lähtee. Saa counteratuttua ja nyt saadaan hyökkäysalue. 20 sekuntia aikaa.
pyöritäänkö koko tää aika ja haetaan se yksi varma paikka. Oi. Sieltä tulee! Sieltä tulee! Mitä oot mieltä tästä? No siis ihan käsittämätön ratkaisu. Mä en olisi kyllä tosta etusesta lähtenyt puskeen vielä. Mä olisin varmaan kääntynyt ja hakenut NS parempaa paikkaa. Mutta siellä oli kulmat hallus ja siitä veskarin menikö luikkarin kautta. Loistava tasoitus ja heti tullaan toiseen suuntaan. Mitä tapahtuu? Ja se oli taas ihmismolse, eikö vaan? Oli ihan käsittämätön torjunta nyt taas. Siis 2 kertaa. Mä en tiedä kellä. Meillä oli ainakin Niken kanssa silleen sovittu, että toinen ottaa aina veskari. Se oli treenipeleissä koko ajan Nikke, mutta sitten vikana päivänä, miten se sai puskettua tosta etukulmasta? En tiedä, miten meni sisään, mutta sitten me sovittiin vikan päivänä, että mä otan sen veskarin, kun Nikke ei saanut mitään kiinni. Niin. Mä en tiedä, onko sovittu Jarettajalla ja Vekhulla sama juttu, että siellä on jommankumman veska vastuu ja kellä ikinä se on, niin aika hyvin. Tää on ihan käsittämätön. Ihan varman. Mutta siitä kyllä täytyy sanoa, että veduksi tarisiks vähän kädet. Tosta olisi saanut rystylle, niin se olisi kyllä ollut maali. Mutta oliko mun mielestä siis, eikö ollut keltainen maalissa? Keltaisen värinen. Chattikin voi sanoa, jos näki, koska mun mielestä keltainen oli, niin sitten me saataisiin paljastettu, että kuka se siellä on maalissa. Mutta joo, mehän ei nähdä valkoisten värejä tästä. Ei, kun ei nähdäkään, no niin. Ei sitten mitään, mä näin keltaista rinkolaa, joka on tässä temppasella. Mutta nyt mennään jatkoaika. Ja kyllä! Mitä? Nyt on hieno nousu kyllä. Upeeta. Eli Temppane ja Veduks sieltä niin. Kyllä, yllätysvoittaja ja siis mikä matsi? Tää oli kyllä päivän viihdyttävin matsi, ainakin viihdyttävimpiä tähän asti. Että nähtiin back and forthia ihan jatkuvasti, coast to coastia, tasoitus 15 sekuntia ennen loppuun, loistava manuaaliveska Vakulta ja Jerettajalta ja kyllä mä sanoin, että tää oli yllätysvoitto. Temppane ja Veduks on ulkona voittamaton NRX 2v2-turnauksesta ja tämähän meinaa sitä, että finaalipaikasta pelaa Jarettaja ja Vekhu sekä Easy J Sniper ja Jerska. Että näistä pareista tullaan näkemään 1 finalistijoukkue. Sitten toisella puolella brackettia siellä on vielä pelit kesken. Mä käyn täältä nopeasti katsoa, kun me katsottiin sitä Artutsen peliä aikaisemmin. Et täällä on itse asiassa peli jo päättynyt. Sitten ei tiedetä kumpi siellä on voittanut. Artutsen striimi vähän pätkii, niin täältä on vaikeampi sitten sanoa. Täällä on Hatsilla päällä. Täällä on Hatsi ja Emil. Täällä on peli just alkanut. Eli täällä on Hatsi ja Emil vastaan Rojuppi ja Nahkajori. Oliks tää katsotaan. Missä se on? Se on tuolla. Rojuppi ja Sakkemi. Hetkinen, mä katson. Rojuppi GG. Oliko Rojuppi tummapa? Oli, joo, okei. Eli tää on top 8 myös. Eli Rojuppi ja Sakke M vastaan siellä, Emil ja X-Hatsi. Joo, ja siellä Artutsi ja Jetsu on päässyt semiin, eli tästä tulee vastustaja sitten Artutsiolle ja Jetsulle, eikö vaan? Kyllä. Juuri näin. Joo, siirrytään tähän. Hyvä, siirrytään tähän näin. Olisi mielenkiintoista vielä kyllä kuulla niin kuin tuolta noin... jos jossain niin kuin haastattelut tosta esimerkiksi tosta erästä tai pelistä, koska oli kyllä sellainen peli oli tossa, että ei mitään rajaa. Nähtiin kyllä upeita suorituksia. Nytten, eikös tää nyt ole sitten viimeinen, jossa kamppaillaan semifinaalipaikasta? Joo, kyllä. Eli tässä etetään Artutsiolle ja Jetsulle toista semifinaalivastustajaa. Eli kaikki muut on nyt sitten löytynyt jo. Eli viimeinen top 8 peli. Ja onko sulla veikkauksia heittää näistä 2 jengistä? No ei oo. Kyllä täytyy sanoa, että molemmat joukkoja, että mulla on aika kysymysmerkkejä. Hatsi ja Emil on todella hyviä 6v6 pelaajia ollut aina. Tai pelannut siellä Elitessä. Ja Rojuppi on ollut aina enemmän huttipelaaja. Ja oliko Sakkem Rojupin pari, eli Sakkem on kans 6v6 pelaaja. Eli tosi paljon 6v6 pelaajia nähdään kentällä tällä hetkellä. En osaa kyllä sanoa, että kumpi näistä. Kyllä mä sanoin, että Hatsi ja Emil, me ollaan aika paljon katsottu Hatsi ja Emilia ja mä oon tykännyt heidän tekemisestä. Mä sanoisin, että he on mulle pieni ennakkosuosikki tähän näin. Joo. Ja Hatsi ja Emil on siis valkoisissa chatille vielä ja Rojuppi ja Sakkem on sitten tummissa paidoissa. Niin selviää sekin. Emil pyörittää tällä hetkellä kulmassa ja siitä haetaan keskelle ja vetopaikka ei mene sisään maalin takana. Mitä tehdään? Nyt haetaan hyviä. Tässä on ollut aika hyvä paine nyt ja kyllä.
Aika nätti selän takaa passi tohon. No, joo, hullu maltti niin kuin olit varmaan sanomassa. Ja Josh Manson, en tiedä mitä toi puolustava pakki tekee tuolla maali edessä, mutta kelpaa kato noilla handuilla olla tosta jalan kautta rystylleen ja kiekko häkkissä. Eikö sunkin pari Nikkeni painanut Mansonilla aika monta hienoa maalia? Joo, no mut Nikke nyt voi pelaa ihan millä vaan. Ei pitää väliä. Okei. Mutta sieltä siirrytään johtoon siis ja katsotaan miten tästä lähtee sitten erään. Nyt on toisessa päässä pyöritys. Paha paikka siellä, mutta vielä ainakin kestää. Rojuppi saa siitä hyvän paineen ja nyt mennään toiseen suuntaan. Tässä nyt nähdään jo heti, että peli on tosi paljon enemmän tällaista kiekon kanssa liikuttelua ja ei mennä ihan niin kovaa, ainakaan tällä hetkellä kuin äskeisessä matsissa. Mutta tässä tullaan sitten ehkä näkemään isompia pyörityspaineita ja sitä vartenhan me ollaan täällä. Joo, just näin. Mutta se on kiva nähdä, että jokaisella pelaajalla on vähän tommonen oma pelityyli. Nähdään vähän erilaisia matseja. Varmasti semifinaalissa nähdään kans vähän sitten. Esimerkiksi toi Easy Chase ja Jerska vastaan Jarettaja, niin siis ihan erilaiset pelityylit. Easy Chase ja Jerska tykkää just tosi paljon holtaa kiekkoa ja Jarettaja parinsa kanssa tykkää tosi nopeata vastahyökkäystä. Et siinä tulee vähän niin kuin näkee tyylien semmonen paisto, vois sanoa. Joo, just näin. Ja se on hieno nähdä just, että kumpi sitä sitten lähtee hallitteen, että lähteekö jompikumpi vahingossa siihen vastustajan peliin mukaan. Että jos jompikumpi saa jäädytetty sen peli, joka haluaa, tai sitten taas toiset saa juoksenneltu kentällä, niin sitten siinä voidaan yhtäkkiä toinen huomata, että toisella on kuskin paikka, eikä itsellä ole mitään käyttöä siinä pelissä hetkeen. Mutta täällä hyvin saa vetoja tällä hetkellä tummapaitaset. Mä en nyt enää itse muista, kumman mä sanoin chatille, kun mä en ole. Nahkajoni on siellä, eli sitten se on... Nämä on ihan eri nimet, Rojuppi ja Nahkajoni. Joo, Rojuppi ja Nahkajoni. Mä oletan nyt, että siellä bracketissa luki, että Sakke M on Rojupin pari. Niin mä oletan, että tää Nahkajori on joku Sakke M toinen käyttäjä. Joo, erittäin todennäköisesti, mutta voidaan kutsua Nahkajoriksi, niin se on vähän helpompaa. helpompaa. Pystyy lukemaan tosta välillä. Juu, just näin. Mutta joo, niin he sai äsken hyvän paineen, mutta nyt tullaan taas toiseen suuntaan. Tässä on niinku molemmilla koko ajan tosi hyviä paikkoja. Nyt on Hatsilla iso pyöritys. Katsotaan, lähteekö täältä joku iso pelitys. Ainakin hyvin liikkuu kiekko. Maltilla haetaan sitä paikkaa Lehkoselle keskelle, mutta Rojuppi ottaa siitä tärkeän katko ja sitten vaihdot kentälle. Ja sitten lähdetään, Rojuppi lähtee nostamaan itse. Heti avaus kuitenkin menee vastustajalle ja nyt vastustaja ottaa sitten vaihdot tässä vaiheessa. Ja sitten mennään toiseen suuntaan. Hatsi syöttää sieltä, niin Emil ottaa kiekon, lähtee jalkojen välistä hakee sitä ratkaisua ja maalin eteen ja ei ihan mene sisään. Hyvä torjunta sieltä ja paine jatkuu edelleen. Kiekko pysyy ja toinen veto tulee sieltä. Edelleen pyörii. Nyt tulee täyspaine siitä, mutta erä loppuu kesken. Mä tykkään siis Emil ja Hatsin pelityylistä tosi paljon. Me just puhuttiin näistä pelityyleistä, niin Emil ja Hatsi, niin huomaa, että siellä kumpikaan ei ihan hirveästi pelaa tätä 1v1. Ja he on nimenomaan 6v6 pelaajat. Siellä etsitään noita lyhyitä välejä, pelataan nopeat syöttöpeliä, tehdään vähän jalkojen välistä diikkejä. Ei pelata niin sanotusti metaa, niin viihdyttävää seurata tätä peliä. Mutta varmasti siis saattaa myös auttaa jopa pelissä, koska kun sulla on kaksi, niin sä tiedät periaatteessa, miten toi... No joo, EASL se ei se kyllä vaihdu sitten taas se pelaaja, mutta jotenkin niin kokisin, että kun se pysyy periaatteessa kiekko itsellä, jos sä syötät toiselle jantulle, joka ei ole sun kaveri, niin voi niin kuin auttaa ehkä jopa tässä tietyllä tavalla. En tiedä. Niin kyllä, ja siis silleen, että eihän... Tämä on kuitenkin jääkiekkopeli, että ei se meinaa, että on vain yksi sama tapa, millä sä voit pärjätä. Että se voi olla, sä teet tommosia yllättäviä moveja, lyhyt syöttöjä, vähän jalkojen välistä diikkiä TMS, millä sä voit yllättää sun vastustajaa, niin se voi olla tosi vaikea, että sillä vastustajalle aina lukee, mitä on tulossa. Sitten jos sä teet enemmän niitä samoja juttuja, niin kuin itse asiassa yllättävän moni kärkipelaajista tekee, niin sitten se voi ihan niissä kärkipeleissä, ihan niissä ratkaisevissa tilanteissa, niin olla helpompi lukea semmosia pelaajia. Joo, hyvää dataa ja just se, että varmasti niin kuin, skouttaus kannattaa tehdä, eli jos nyt jollain jengillä on aikaa katsoa pelejä, niin se varmasti helpottaa, jos sä näet, että siellä on ne samat kuviot toistuu joka kerta, tai tunnet pelaajia jo entuudestaan, niin se on varmasti helpompaa, jos ei se ole muuttanut omaa pelitapaansa. Sitten jos siellä on tullut jotain muutoksia, niin se saattaa ihmetyttää. Juuri näin. Näin ainakin itse koe urheilusta jo pelkästään. Hatsi nostaa sieltä niin oikeata laitaa. Hyvää tekemistä on ollut nyt kyllä kiekon kanssa koko ajan tässä Emilin ja Hatsilla. Ja nyt se pyörii siellä ja sisään menee. Kyllä vaan.
Noi on ikäviä maaleja, kun sä heität veskarilla peliin ja sit kiekko menee maaliin. Toi vaan niinku... Toi vaan syö niin paljon miestä niin sanotusti. Joo, ja kun toi olisi vältettävissä, olisi vältettävissä ihan kokonaan. Niin, pikkumaltilla vaan. Niin, mutta onko tossa sitten, jos mietitään, niin kun meikäläinen sit mieluummin ottaisi tosta niinku aloituksen joka kerta ja luottaisi siihen omaan aloitukseen, niin onko sulla joku preferenssi, että miksi ei haluta mennä siihen aloitukseen? Mikä siinä niinku on? No siis lähtökohtaisesti, niin kuin äsken nähtiin, niin Vedux ja Temppanihan saa tosi paljon vastahyökkäyksiä sillä, että ne heitti kiekon peliin. Että sä saat tosi hyvin vastahyökkäyksiä siitä, ja toinen juttu on se, että nämä on oikeasti aika vaarallisia nämä hyökkäyspää-aloitukset. Että kyllä aina kun pystyy heittämään peliin, ja sä tiedät, että on varma paikka laittaa peliin, niin mun mielestä pitäisi laittaa peliin. Koska sä vältät niitä oman pää-aloituksia, ja sä voit luoda itse vastahyökkäyksiä. Mutta sitten se on ihan totta, mitä sä sanoit, että jos on vähänkään riski, niin sit pitäisi aina pitää. Koska mikään vastahyökkäys tai aloitus ei ole sen maalin arvosta, hintasta, totta kai. Juu, kyllä. Nahkajäyri ja Rojuppi sai tuossa yhden paikan nyt pitkästä aikaa. Nyt on pyörinyt aikapäivä heidän omassa päässä, mutta nyt tullaan aloituksesta suoraan siihen. Toi oli varmaan se, mitä tarkoitti, että aina kannattaa laittaa peli, heti meinaa tulla aloituksesta tuon pompun kautta, niin hyvä ratkaisu. Ja paitsioon ajaudutaan, Emil ajautuu paitsioon. Mä katson tässä väliin Jerettäjä ja Vakhu vastaan Jerska ja Easy Chest. Siellä on itse asiassa aloitettu jo peli. Siirrytään tähän matsiin, koska tästä, tää on 500 euron peli, ja tästä pelistä tullaan näkemään siis toinen ensi viikon lauantaina finaaleissa. Finkinon tennismatsissa. Ja siellä niin onko Easy ja Jerska tällä hetkellä tappiolla? Siltä näyttäisi olevan, eikö vaan? Vai miten toi menee noin värit? Itse asiassa he johtaa. Easy Chase ja Jerska johtaa 1-0. Noniin, ja Jerettäjä ja Vaakku tällä hetkellä tappiolla. Ja katsotaan nyt, eikö tässä nyt ollut se dominointikiekko vastaan nopeuskiekko? Joo, just näin. Eli Easy Chase ja Jerska katsottiin aikaisemmin. Joo, just näin. Aikaisemmin tänään, ja he tykkäsivät tosi paljon pitää kiekkoa tällä hyökkäysalueella just niin kuin syklen kautta. Aika vähän syötteli ja vähän niin kuin vuorotellen itse piti kiekkoa näin ja haki sitä tilannetta. Joo. Ja sitten taas Jerettäjä ja Vaakku tykkäs siitä, että he juoksee kentän päästä toiseen ja tekee sillä maaleja. Ja Temppanen ja Vedux lähti siihen peliin mukaan, että se oli. Se oli. Oliko se ratkaiseva juttu, niin en tiedä. Mutta sieltä tulee Jerka ja 2-0. Oli hieno maali. Kyllä nyt ollaan tosi lähellä sitä, että nähdään Jerska ja Easy Chase finaali tapahtumassa, mutta täytyy sanoa, eilenkin Mise ja Launonen johti 4-1 heidän ratkaisevaa peliä ihan samassa tilanteessa ja hävisi vielä sen Teemulle ja Sisulle, joten mikään ei ole ohi vielä. Juu, ja mehän nähtiin, eikö nämä nyt kuitenkin ollut ne, jotka me nähtiin, kun nousi viimeisillä minuuteilla ja sitten jatkoajalla ratkaisi? Juuri näin. Nyt ihan väärässä. Juuri näin. Niin kyllähän kyllä tässä voi vielä tapahtua. Toinen erä, puolet pelistä pelattu. Nyt kun pelaat toisen puolikkaan 3-0, voitat sen. Ja sieltä tulee laukaus, mutta Blackwood ottaa hyvin kopi. Ja nyt ei laitettu peliin sitten kiekkoa. Joo, ei tässä tilanteessa ei ollut järkeä laittaa. Se oli kaksi. Molemmat Jerettäjä ja Vaakku hyvin siellä irtopaloilla. Joo. Jaha. Siellä katsottiin katsotaan vielä jotain. Joo, siellä itse asiassa Jerska ja Easy Chase käytti aikalisän. Luki, että heillä ei ole pysäytyksiä jäljellä. Otti aikalisän. Mä luulen, että siellä oli just toi full pressure täyspaine tulossa Jerettäjälle ja Vaakulle. Se sitten taas niin kuin voi ratkaista tuolla loppupään pelissä tosi isosti. Jos siellä saadaan full pressure ja peli onkin yhtäkkiä vaikka 2-2 tai 2-1, niin sitten voidaankin olla ratkaisuhetki. Mutta nyt tullaan taas toiseen suuntaan ja näköjään kannatti ottaa se. Kyllä, nyt täytyy sanoa, että siis sä oot ihan oikeassa, mitä sä äsken sanoit. Se olisi voinut kostautua loppupään pelissä, mutta nyt he vältti sen, että vastustaja ei saa mitenkään täyspainetta päälle ja samaan aikaan sai Natures ja McKinnonin fresheille jaloille ja niitä on vähän vaikea estää noita kavereita tuossa vastahyökkäyksessä sieltä saman tien. Oli jo tullaan toiseen suuntaan. Mä olin just sanomassa, että oliko 2 maalin pelaus toi aikalisän otto, että omassa päässä ei soi ja me tekeen kaverin päähän, mutta nyt tulee 1-3. Että onko tässä riski? Onko tässä nyt riski, että tässä lähdetään hurlumehen jääkiekkoon ja sehän auttaa, ja jos jotain se auttaa, niin se auttaa näitä, jotka nyt teki maali. Kyllä, mutta kyllä mä luulen, että Easy on samaa mieltä, mutta mä luulen, että Easy Chase ja Jerska niin ehdottomasti yrittää nyt hidastaa tätä peliä mahdollisimman paljon. Mutta ei voi liikaa passivoitua. Niin, se on pahin virhe, mitä sä voit tehdä, että sä rupeat liian passiiviseksi näissä tilanteissa. Kyllä.
katsotaan mitä tässä tapahtuu. Easy lähtee nostaa Makarilla. Makar tulee koko kentän läpi ja siihen Jerskalle viereen ja upea paikka. Mutta tossa tuli se poikittaisyöttö, minkä nykyään EA Mosket ottaa aika usein. Ja nyt se otettiin. Jerettäjä nostaa. Jerettäjä tulee keskelle. Pistää Töyssille sinne vaan. Vaakku yrittää vetää. Siellä jäi varmaan veto päälle tai jotain. Yritettiin varmaan jotain muuta. Aika varmasti. Jerettäjä lähtee nostaa vaihdot samaan aikaan. Omaan päätyy. Blackwood, pidä se kiekko sun lavassa. Älä pistä muulle. Makar tulee sieltä. Jerettäjä tulee maalille asti. Ei, vähän karkaa kiekko. Ja sitten lähtee nousu. Jerska nostaa isosti McKinnolla. Hienot peippailut ja lähellä käy Blackwoodi. Sieltä jostain kainalosta vai mistä se kimpoilu? Easy nostaa. Pitää kulmassa. Vaakku karvaa. Vaakku saa kiekon. No, pistää vierelle Makarille. Vaakku nostaa Makarilla energiat. Aika loppu. Saa otettua uudestaan energiat. Ja nyt tullaan kova vaihto. Jerska ja Easy keskellä. Vaakku yrittää nostaa. Jerettäjä viivasta. Hakee Makarilla sinne niin B-pisteelle tai vähän B-pisteen taaksekin. Mielenkiintoinen haku. Kyllä Jerska ja Easy selkeästi, niiden pelitapa on tommonen aika passiivinen, mutta kyllä Jerettäjä ja Vaakku saa tässä mahdollisuuksia. Kyllä. Tää tulee olemaan, jos tästä yksi maali tulisi vielä Jerettäjälle Vaakulle tähän erään, niin tulisi olemaan todella mielenkiintoinen kolme. Saattaa siis muutenkin olla, oi nyt on lähellä viivaveto ja uutta tulee. Vaakku on itse edessä siinä vedossa. Noita käy aina välillä. Meilläkin kävi. Easy nostaa. Mutta nämä on pahoja nämä vastahyökkäykset. Mulla nousee syke aina 180, kun Easy ja Jerska tuolta nostaa, kun se näyttää joka kerta siltä, että siinä on maalipaikka. Ihan joka kerta. Nyt kun ollaan katsottu. Kyllä, näin se on. Ja Jerettäjä ja Vaakkun on pakko ottaa vähän enemmän riskiä. Niin se kuuluu asiat omissakin on sitten vähän avonaisempaa. Joo. Vaakku peippailee. Yrittää pistää setteriin. Easy nappaa siitä kiekko. Ja sitten lähdetään rauhassa taas omasta päästä. Jerska nostaa. Jerska tulee keskelle. Tulee hyvä paikka. Nyt oli tärkeä torjunta Blackwoodilta sieltä Jerettäjällä Vaakulla, että pitää vielä toivon niin sanotusti elossa. Mutta 2 maalia perässä miehet 3. erän mentäessä. Easy Chase ja Jerska edelleen siis hyvä nyt pitäisi niinku tätä parempaa chanssiä, että saa siihen finaalipaikka. Johat 2 viimeinen erä. Tää pitäisi naulaa, mutta Jerettäjä ja Vaakulla, niin kuin viime pelissä nähtiin, niin siellä osataan nämä comebackit. Siellä osataan nämä comebackit. Katsotaan, mitä siellä tapahtuu. Katsotaanko tässä nyt videolta, että mitä tehtiin tuossa tilanteessa ja mitä pitäisi tehdä eri lailla tai samalla lailla. Mä luulen, että täällä ollaan niin kilttejä, että näytetään katon lähetykselle maaleja. Se on ihanaa. Se on kyllä, ihanaa. Kyllä. 10 pistettä papukaja merkki sinne Jerskalle. Joo, mä unohdin noin. Mun olisi pitänyt katsoa. Mä aina ajattelen vastustajaa, että vastustaja joutuu odottaa. Mutta täällä vissiin pidetään kokonaan noi erät, että saa vähän pientä taukoa, saa otettua huikan vettä ja sitten jatketaan. Ja nyt tullaan heti pahaan paikkaan. Tuleeko sieltä Blackwood ottaa seivi? Hyvä alkupaine. Kyllä. 10 vedotetta. Jos katsotaan tilastoja, niin mä en tiedä näitä äsken itse paljon oli hyökkäysalueen aika, mutta tasasta ainakin vetojen puolesta. Joo, en nähnyt valitettavasti. Ja ne itse tota ei saa kiinni niin syyskin. Nyt tulee, ja joo, se on siellä. Kyllä nyt vaikuttaa olevan. Joo, nyt vaikuttaa olevan lopun alkuun. Se on juuri näin. Sieltä tulee Easy tulee hirveällä jalalla. Otettiin molse käyttöön, yritettiin hypätä siihen eteen, mailalla saada törkkäsy, mutta hienosti viedään vaan sinne niin kämmenelle pitkälle ja sitten sieltä laukaus tyhjää maaliin. Ja Easy tulee uudestaan. Nyt on otettava iso riski Vaakku ja Jerettäjä. Se tulee aukaiseen isoja paikkoja Easylle ja Jerskalle. Ja ne tulee nyt pyörittämään täällä hyökkäysalueella niin kauan tuota pelikelloa, kun vaan pystyy, niin aikaa pois vaan hyökkäysalueella. Ja vaikka hakee lisää, kun kaveri yrittää hyökätä, Makar tulee sieltä lähelle, käy. Ei pistä nyt Molarilla peliin. Ei ollut kyllä paikkaakaan siinä. Ja nyt alkaa tiimalasista aika valuu hukkaa. Jerettäjä, Vaakku, nyt tarvitaan isoja ratkaisuja. Tuleeko ylipelaamista? Hyökätäänkö liikaa? Upea aloitusvoitto. Saadaan hyökkäysaluepaine lisää vaan. 4-1 tilanteessa McKinnon keskelle. Nyt on hieno hyvä blokki Jerettäjältä, mutta nyt pitäisi päästä sinne hyökkäysalueelle. Kyllä mä sanon tässä vaiheessa, Kyllä mä sanon tässä vaiheessa, että ennen 10 minuutin rajaa niin pitäisi Jerettäjä ja Vaakkun saada 1 maali. Muuten ei kerki. Siellä oli pikku paikka Jerettäjällä, mutta ei. Siellä Blackwood sai hyvän torjunnan. Ja nyt mennään 2-1. Tää on sitä riskikiekkoa ja... Siellä Joo, sano vaan.
Joo, kyllä nyt voi sanoa jo, että onnittelut Jerskalle ja Easy Chaseille finaalipaikasta. Tästä on niin vaikea tulla enää Jerettä ja vaan, kun seurataan nyt vielä tilannetta, että tuleeko tässä kommentaattorin jinxe, mutta loistavalta näyttää Jerskalle ja Easylle. Eki yrittää täällä tehdä jotain, että saadaan tähän vielä mielenkiintoa, että ihan mitä tahansa voi sanoa. Niin. Mutta vielä mennään. Kulmassa kiekko, viivaan tulee veto, punasta näyttää Kivirannan veto, ei mene maaliin kohti. Ja 13 minuuttia jäljellä 5-1 vedot, niin pahalta näyttää kyllä Vaakulle ja Jerettälle. Upea comeback viime pelissä, mutta nyt YVlle vielä pääsee sieltä niin. Joo. Pitäisikö meidän siirtyä takas sinne Artutsion peliin? Siellähän oli Rojupin peliin. Siellähän oli. Oliko tää top 8 tämä? Joo, tää oli top 8. Eli Rojuppi ja Sakke M vastaan Emil ja Hatsi. Ja voittajamme pääsee tosiaan Artutsia ja Jetsua vastaan sitten toiseen semifinaaliin. Ja finaali karsintaan. Eli näköjään aikalisä. Joo, mikäs täällä oli tilanne? 2-1. Joo. 13 mintsaa on tuolla 2-1 johtajalla tällä hetkellä hyökkäysalueen aika versus 7. Joo, eikö me nähty itse asiassa Emil ja Sakkeam johtaa tällä hetkellä. Ja niin, Rojuppi, juu. Anteeksi, Emil ja Hatsi ja Rojuppi ja Sakkeam tarvii sen tasoituksen tähän kohtaan. Joo. Meillä on tulla. Kyllä vaan. Rojuppi aloituksessa Hatsia vastaan. Katsotaan kumpi. Hatsi vie sieltä kliinisti aloituksen ja sitten lähtee pyöritys. 17 vetoa on näillä, jotka tällä hetkellä hyökkäysalueella pyörittää, jos on oikeassa. Ei kun anteeksi, 13, eikö vaan? Joo, kyllä. Joo. Ne johtaa. Katoin just väärä. Katsotaan. Siellä timeoutti käytettiin ja nyt on molemmilla energia täysillä. Hyvä haku sinne Nelson. Nelson ei kuitenkaan maltilla lähtee pyörittämään vielä. Ei lähdetty hakemaan, oli vähän ehkä huonossa asennossa. Toiseen suuntaan tullaan pyörät alla. Rojuppi tulee todella kovaa. Nyt annetaan kailapaine, mutta sieltä päästään kuitenkin pois. Ja sitten 2-1 toiseen suuntaan Lehkosella kiekko. Mitä tekee Lehkonen? Pistää sinne toiseen aaltoon ja sitten Emil kuitenkin isolla maltilla tällä hetkellä Hatsi. Ja Lehkonen ei! Oi, mitä tapahtuu? Emil vielä kiekossa. Toiseen suuntaan. Jos tän jälkeen tasoittaa vielä Nahkajori ja Rojuppi, niin olisi aikamoinen. Siitä paikka! Mitä ihmettä tapahtuu? 2 vetoa eikä mene sisään. Nyt on molemmissa päissä ollut paikat ja nyt tulee 2-1. Siellä ja vielä manuaaliveskalla. Oi, mitä tapahtuu? 20 sekkaa aikaa. Manuaaliveskalla torjunta. Molemmissa päissä on ollut nyt pari tilannetta ja vielä 17 sekkaa. Voidaanko tästä vielä nousta? Nyt olisi tärkeää yrittää vielä yhtä hyökkäystä. Rojuppi tulee ihan vähillä energialla. Mitä hakee? Saako kaveri haettua? Hakee vedon. Ei mene sisään. Emil saa blokin 5 sekuntia ja se on siinä. Näin. Hatsi. Kyllä. Emililtä ja Hatsilta iso voitto. Ja toinen finaalipaikasta niin tullaan näkemään Artutsia ja Jetsun ja Emil ja Hatsin välillä. Ja tosiaan, se on juuri näin. Juu, ja Easy Chase ja Jerska. Nyt jos täällä ei ole mitään ihmeitä tapahtunut, niin tulee katsotaan. Joo, 5-1. Joo. 5-1 johto. Eikä se peli ole selkeä. Niin. Joo, hei, otetaan pieni breikki tähän väliin. Mainoskatko ja sitten tullaan giveawayn kanssa takaisin. Meillä on ollut hyviä nämä giveawayt, että sä oot varmaan seurannut siinä, että me mietitään NHL-pelaaja ja sitten se, kuka arvaa sen ekana, voittaa giveaway. Niin sä voit tässä mainoskatko aikana miettiä jonkun pelaajan meille. Sä voit laittaa mulle Discordiin. Ja on pitänyt pelata NRissä. Ei mitään väliä. Siis jääkiekon pelaajalla. Ihan, se on hyvä, että se olisi vähän semmoinen randomimpikin. Okei. Mä mietin, mä menen täyttää kanssa vedet ja kaikki. Yes. Mutta onnittelut tosiaan Jerskalle ja Easy Chaselle finaalipaikkaan pääsemisestä. Tämän turnauksen on mahdollistanut Red Bull, Finkino, Furora ja Astro A20X kuulokkeet. Logitech Gen. Siis hetkinen, tänne tuli kavennus vielä. 5-2, hetkinen. Mä seuraan nyt tätä ennen kuin mennään mainokselle. Jos täällä tapahtuisi joku ihme asia, mutta jos ei mitään, niin sitten mennään mainoksille. Easy laidasta. Viimeinen minuutti. Nyt pitäisi järjettää ja Vaakun tarvitsisi kyllä nyt saman tien sen kavennuksen. Vaaku. Nopeita ratkaisuja tarvitaan. Makari. Hakee sieltä. Joo. Kyllä se näin, että Jerska ja Easy hoitaa tämän homman kotiin. Noniin. Mainosbreikille ja sitten giveawayn pari. Red Bull antaa siivet.
Santtu on tuon huoneessa jonkun mimmin kanssa. Santtu, Niko ja Beksi. Elokuvassa Cancel. Elokuvateattereissa 8. lokakuuta. Good morning. What time is it? I don't remember this code speak. I need to find my daughter. Guess this is the end of the line. Not for you. Leonardo DiCaprio. Let's go! Fooderan lokakuun tarjoukset Burger Kingistä ja muista suosikeista -20% ja Foodora Prolla -30%. Noniin, täällä ollaan. Täällä on Simbas laittanut mulle pelaajan. Mitäs me laitettaisiin nyt arvontaa? On tosiaan arvottu Foodoran lahjakortteja. Sitten ollaan arvottu Finkinon Premium leffalippuja. Mä luulen, että me arvotaan tää nyt viimeisen. Tai mä arvon vielä yhdet leffaliput tässä lähetyksessä, mutta mä luulen, että me säästetään ne sitten viimeiseksi. Otetaan Logitech G-kuulokestandi. Kyllä jokaisella itse kunnioittavalla pelaajalla pitää olla kuulokkeella niin oma standi. Löytyykö Simbasilta? Siis meikäläinen joku puoli vuotta sitten myin just mun kuulokestandi. Ai sä myyt? Sä et ole kuulokestandimiehiä. Okei. Tai siis se oli tuossa pelipöydän nurkassa, mutta nyt taas on ollut sellainen, että ehkä pitäisi. Joo. No niin, mennään tällä sun pelaajalla, minkä sä laitoit. Okei. Joo. Ja nyt sit chatti, mä en anna vielä enempää vinkkejä, eli tosiaan, nyt on Logitech G kuulokestandi giveaway. Koko pelaajan nimi pitää kirjoittaa chattiin. Se, kuka arvaa pelaajan ensimmäisenä, voittaa giveawayn. Ja giveaway on käynnissä nyt. Eli nyt saa laittaa pelaajia chattiin. Ja mä sanoisin semmoisen vinkin, että kannattaa nyt kannattaa ajatella boksin ulkopuolelta. Mä en voi sanoa vielä muuta. Mä tulen antaa vinkkejä sit, jos ei jengi löydä. Nyt alkaa tosi boksin ulkopuolelta. Mä en tiedä, onko Simbasilla mitään muuta. No siis mä ihmettelen vaan sitä, että minkä takia chatti ei ole vielä arvannut Parkkovia, kun se on kuitenkin mun lempipelaaja, niin vois luulla, että mä laitan sen heti eka. Se on muuten, se on aika nöyrää muuten laittaa itse toi pelaaja, mikä sä laitoit. No hei, mä voitin giveaway. Totta, pitäisikö? Ei. Kato, joku laittoi nyt Alexander Parkov sinne. Hyvä yri. Totta. Oli hyvä luku. Joo, olisi voinut olla, mutta ei ollut. Kyllä. Eilen oli ikävä tilanne, mä en muista mikä pelaaja se oli. Joku kirjoitti niinku ennen sitä, joka voitti, mutta oli kirjoittanut väärin sen. Eli muistakaa kirjoittaa se pelaaja oikein. Niin voi olla pienestä kiinni. Kyllä, sitten botti triggerää sen voiton sieltä. Siis nää on kyllä vähän hakusessa, kun mä katson. On tosi, me tarvitaan kyllä vinkkejä. Nyt boksin ulkopuolelta äijät. Mikä se olisi ensimmäinen vinkki? No, siis 0 pros lähellä, voidaan sanoa 0 pros on lähellä. Siis nyt ei ole äijät niin kuin lähelläkään. Joo. Suomen maajoukkueessa pelannut. Jääkiekkoilija. Kyllä. Toi oli tosi hyvä vinkki itse asiassa. Toi oli tosi hyvä. Ja joku laittaa Wayne Gretzky, ei ole mun mielestä pelannut. Ei, jollekin chatti tulee vähän myöhässä. Sieltä tulee, mutta siis jengit, noi on laitettu jo noin nimet, mitä te olette laittanut nyt. Niin, kyllä. Eli tosiaan, jos arvaatte, nyt on Logitech G kuulokestandi giveaway, se kuka arvaa pelaajan ensimmäisenä, koko nimen chattiin, niin voittaa Logitech G kuulokestandin. Ei ole kukaan lähelläkään vieläkään. Joo, edelleen mä voisin sanoa, että 0 prossaa niin kuin jengi tai niin kuin kylmenee vaan, sanotaan näin. Nyt boksin ulkopuolelta ajatelkaa. Ei voi sanoa muuta, kun te arvatte heti sit, kun antaa niin kuin tarkemman vinkin. Joo. Boksin ulkopuolelta nyt äijät. Ja naiset. Ai. Kauanko mä jotain katsella tätä? Ei, mä mietin. Okei, no niin. Mä mietin siis myös, että mikä se voi olla se. Äsken mä annoin jo pienen viikin. Kukaan ei hiffannut sitä. Joo, sitä just, että tässä on kuitenkin syötelty niinku puheessa. Puheessa on syötelty. Niin mun mielestä ollaan laitettu tosi lapaan nyt. Tämä on vähän samanlainen kuin
tuossa petollisissa, niin ne syöttelee välillä ja se juontaja syöttelee juttuja, mutta ne ei ikinä ota kuuleviin korviinsa. Nyt on, siellä on nyt yksi hyvä nimi laitettu. Yksi hyvä nimi laitettu. Yksi oli lähempänä. Ainut, joka on ollut lähempänä nyt. Juu. Ainut nimi. Ei voi antaa enempää vinkkejä. Nyt on Lisää lähellä, tulee. nyt ollaan lähellä, Lisää nyt tulee. ollaan lähellä. Lisää tulee. Ja sieltä. Let's go. Toni oli ensimmäinen. Onnea Tonille. Siis Jenni Hiirikoski oli pelaajan nimi. Vittu chatti, syötettiin niin lapaa. Aika kauan kesti. Hyvät miehet ja naiset. Kukaan ei hiffannut. Kukaan ei hiffannut. Juu. Toni voitti eilenkin yhden karsin arvonna. Ihan ylivoimainen näissä arvonnoissa. Siinä Tonille lähti kuulokäständi. Pitää nyt toivoa, että mä en muista mitä Toni eilen voitti, mutta siellä voi olla 2 kuulokäständiä. Katsotaan. Noniin, hei, mutta lisää giveawayt vielä. Otetaan ennen finaali tai finaalin jälkeen vielä Logitechin, ei Logitechin anteeksi, kun noi Finkin on leffaliput. Eli lisää giveawayt tulossa, mutta katsotaan nyt, että täällä on muuten pelit jo käynnissä. Eli tää on tosiaan, tää on tosiaan nyt finaalipaikasta. Avataan tää tähän näin. Eli finaalipaikasta pitää katsoa kumpi pelaa kummalla puolella. Tää oli Hatsin striimi, eli Hatsi ja Emil hyökkää ylöspäin, Jetsu ja Artutsio alaspäin. Joo. Yeah. Ja oliko täällä 1-0 jo peli? Nyt pelataan siis finaalipaikasta. Ja tämän pelin voittaja voittaa jo minimissään 500 €. Ja laneille. Kyllä, ja laneille. Jotka pelataan siis ensi viikon lauantaina Finkinon tennispalatsis Luxalissa. Voi tulla paikallekin katsoa. Eli ihan ok betsit on nyt tähän peliin kyllä laitettu. On. Kyllä se laittaa tolleen, että pelataan lanipaikasta. Minimissään 500 €. Maksimissaan voit voittaa 3000 € finaalitapahtumasta. Tässä pelataan isoista jutuista. Meikäläisen pitäisi heti käydä vessassa pissalla, kun sanottaisiin noin asioita. Emil ja Hatsi tulee sieltä, niin 1-1 peli eka erä pelataan tällä hetkellä. Minuutti jäljellä. Emil pyörittää maalin takana. Mitä tekee? Hatsi on siinä ihan vieressä Hatsille sinne kulmaan. Mitä haetaan tässä nyt viimeinen minuutti? Hatsi pyörittää. Maltti on isoa ja edelleen pyörii. Artutsi on siinä edessä. Jetsu kanssa siinä maali edessä. Hatsi, menettääkö? Ei menetä vielä. Saa Emilille, siirtyy takaisin. Emil tuo toisella puolella kiekko tällä hetkellä. Emil tulee viivaan. Lämy. Siinä on maila edessä ja ei tapahdu mitään sitten tästä pyörityksestä. Oho. No, kyllä mä 2 sekuntia jäljellä. Joo, katsotaan, jos saadaan joku hyökkäyskuvio tähän vielä. Sä saat kertoa kyllä tauolla. Mitä on millaisia on? Aloituskuvioita. Niin on. Niin, tai mitä tekisit? Niin kuin mä sanoin tossa just, että sen takia sen kiekko pitää mun mielestä heittää peliä. Kyllä tuolla hyökkäyspäässä, jos sä voitat sen aloituksen, niin sulla voi olla sovittuja kuvioita, mitä sit vastustajan on tosi vaikea pysyä messissä. Esimerkiksi tosta vaan otat niin kuin... Tossa on McKinnon tai Makar laidassa, otat siihen viereen aloituksen, leikkaat keskelle vedät. Tai sit jos sä sovit sun kaverin kanssa, että okei, mä syötän viivaa, vedät se one-timeri. Se viiva one-timeri vihreä on tosi hyvä. Tai sitten, että sä laitat viereen, hyökkäät sinne kulmaa, haet sieltä jotain vanha-aikaista pakotusta. Niitä on tosi monia variaatioita, ja niiden kanssa pitää olla hereillä, koska kaikki kärkipelaajat on kyllä jotain sopinut sinne. Todennäköisesti etukäteen. Joo. Onko veikkauksia? Löytyykö veikkauksia? Artutsiohan me epäiltiin, että se menee ihan päätyyn asti jenginsä kanssa. Joo, kyllä mä luulen, että Artutsio ja Jetsu ihan turnauskokemuksellakin hoitaa tämän pelin. Tosiaan Artutsio parinkertainen Suomen mestari, niin ei pitäisi täristä näin paikoissa. Mutta näetkö mitä Hatsi ja Emil tekee? Otti kakkoskentän tähän alkuun, sekä hyökkäykseen että pakiston. Onko tää joku ratkaisu, että saadaan sitten pyörät alle vähän myöhemmin vai mikä tässä on niinku idea? Toi voi itse asiassa olla ihan hyvä, että sit kun ykköskenttä menee niin sanotusti vaihtoon ja tulee uudet äijät vaikka hyökkäyksellä jos kentälle, niin sit sä voit yllättää niin nopeammin pelaajilla ehkä noi Coloradon kakkosäijät sitten. Niin. Mut sä laitat itses nyt samaan tilanteeseen sitten Artutsia ja Jetsun ykköspelaajia vastaan, että se on vähän miten se ottaa, että ehkä tossa oli joku juttu. Mut nyt esim. hyökkäyksen aloituksen laittaa ykkösen ja ehkä tästä jos saa jonkun nopean vastarin, niin sit voi sanoa, että tää kannatti tehdä. Kyllä. Hatsi Emil Hatsi aloituksessa sitoo siihen niin Artutsion kanssa. Jertsuan kiekon pistää hyvän lämärin sieltä, mutta Blackwood on edelleen ykkönen sisässä siis Hatsilla ja Emil. Mitä chatti luulee, että kumpi voittaa tämän peli?
Mut kyllä mä niinku sanoin, että ennen turnausta Jetsu ja Artutsio mä ajattelinkin, että ne voi mennä pitkälle. Mutta Emil ja Hatsi on itselle kyllä ihan yllätysnimi. Joo, hieno nähdä jopa. Siellä oli lähellä paikka Jetsulla jakaa Artutsioon, mutta siihen saatiin vielä jotain väliä, ettei se mennyt. Siis mä jotenkin nyt niinku haluaisin pistää tälle Emilille ja Hatsille altavastaajalle pienen he menee tästä jatkoon jollain tavalla, mutta se tarvitsisi sen yhden maalin, koska mun mielestä siinä kohtaa, kun sä ns. Altavastaajana meet johtoon, niin se antaa painetta, toki niin kuin sanoit, niin Artutsiolla ei ne kädet tärise ja ei varmaan Jetsullakaan, mutta se antaa pienen paineen silti siihen, kun sitten taas jos sä oot altavastaajana taka-ajajan asemassa 2-1 esimerkiksi, niin se on paljon pahempi. Oot ihan täysin oikeassa. Ja mä oon kyllä tykännyt, siis Hatsi ja Emil, niin ollut ihan mun lempipari tänään niin katsoa. Mun mielestä sieltä tulee tosi niinku freshejä ideoita. Ei pelaa ihan samalla lailla kuin muut. Tulee vähän kyniä välillä, tykkää pelaa lyhytsyöttöpeliä. Mä oon tykännyt. Joo, on tosi kivan näköistä kiekkoa ja erilaista tällaista pyörittämistä. Emil tulee siellä laidassa. Se sidottiin, mutta se pääsi irti siitä. Nyt jaetaan tonne viivalle. Ei ole kätisyydet kohdillaan. Hatsi hakee kiekon laidasta. On ollut pitkä paine ja katsotaan mitä tässä tulee vielä tapahtuu. Ai, vähän menettää Hatsi sinne kiekkoon, mutta saa takaisin Emilille. Emil pistää maaliin ja sieltä se maali tulee. Siis taas mä puhun tosta lyhytsyöttöpelistä. Se törkeen nätti passi pienestä välistä McKinnonille. Ja mä voin sanoa, että tosta 90% pelaajista varmaan kääntyisi ja yrittäisi vetää kämmenellä. Tai tosi moni. Mutta nopea rysty veto etu yläseen ja oli hieno maali. Joo, ja niin kauan ne malttaa tuolla pyörittää että ne vaan pitää kiekkoa, siirtelee, etsii sitä paikkaa ja sit kun se tulee, niin ne kyllä aika hyvin myös tekee siitä. Tosi hienon näköistä kiekkoa. Ja Artutsio ja Jetsuni on nyt taka-ajoasemassa. Just kyllä. Sitä, mitä puhuttiin. Ja katsotaan, miten tähän vastataan sitten. Puolet pelistä kuitenkin jäljellä. Jetsu tulee hyvällä jalalla, vetää siihen. Yrittääkö Artutsiolle saada riparia aikaan, mutta se menee vähän ohi Artutsion lavasta. Ja nyt lähtee Jetsun pyöritys. Oi. On hieno maali. Toi on tässä pelissä siis jos sä tosta takaperin luistelusta pystyt kääntämään tohon etuseen ja vetää jalkojen välistä, niin toi on glitchimaali niin sanotusti. Siis Nikke mun pari tekee eilen noita joku 4-5. Et jos sä saat ton oikeasta kulmasta, niin toi on teille kaiken tasoisille pelaajille vinkki, että ei sen tarvitse tosta takaperin luistelusta olla. Että tosta maalin kulmalta yleisestikin, vaikka se vaikuttaa välillä huonolta paikalta, niin sit kannattaa yrittää puskea toi kiekko tonne uuniin välillä. Ja siellä sitten otetaan tällä hetkellä, otetaanko jopa timeouttia, ainakaan Artutsio ei ottanut, eikä me hänen striimiä seurata. Joo, jompikumpi joukko otti aikalisän. Ihan todella mielenkiintoinen tilanne. Taas puolessa välissä peli ei kummallakaan ollut paine tulossa maalin jälkeen. En oikein osaa sanoa, mikä tässä oli nyt niinku ideana. Niin, sitä just. Keskeltä aloitus, kaikki tolla. Mutta nyt tullaan heti, Hatsi tulee. Joi, hyvään paikkaan tulee, mutta hyvin puolustetaan siellä. Emil kääntyy siihen maalin eteen, Hatsi ottaa takaisin. Peippaa, mitä tapahtuu? Artutsio Jetsumme siellä maalin edessä. Puolustaa hyvin sieltä, nyt haetaan sinne ihan laidan viereen, punaista näyttää, mutta lähellä on silti se maali. Toi on mielenkiintoinen haku, mitä mä en itse näe todellakaan melkein koskaan hakua, siis omassa pelissä en näe, mutta sitten taas tässä niin moni sitä hakee aina välillä. Ja toiseen suuntaan. Makari pääsee vieläkin. Ei, hyvä tökkäsy siitä maali edestä. Ja sitten, ai siellä menettää, oliko, nyt tulee Emil Makkara, tulee, yhdistetään nimet tuosta noin, Emil Peippa, lähellä käy edelleen ja siellä on tulossa jäähy. Kyllä tää on selkeästi enemmän sitä, että Hatsi ja Emil kontrolloi peliä ja Tutsio ja Jetsu iskee vastaan. Kyllä. Kuinka isossa roolissa YV on nyky-NRissä? On se isossa, kyllä YV:llä sulla on parempi chanssi tehdä maaleja, mutta samaan aikaan pitää, siis tietokoneet on huonompia puolustaa, kun sä oot alivoimalla. Tai ylivoimalla, anteeksi. Eli AV:lla sä pystyt kans iskeä kyllä. Et siinä pitää olla hereillä. Mun mielestä molempiin suuntiin on aina hyvä chanssi, että tulee maali. Kyllä, ja nyt tulee Jetsu ja Artutsio sieltä heti. Artutsio sidotaan kuitenkin maalin eteen, eikä pääse siitä tekemään Jetsun syötöstä mitään. Emil nostaa. Emil yrittää saada Nekasin vauhtiin, mutta Nekas ajautuu sinne siniviivalle, kun syöttö vähän katkotaan, ja sen takia mennään sitten aloitukseen uudestaan, ja aloitetaan täältä Emil ja Hatsin siniviivalta, eli vähän pidempi matka. Minuutti 5-4 jäljellä erää.
minuutti jäljellä YVtä. Katsotaan, miten saako tästä vielä rakennettu jonkun pienen paineen tonne hyökkäysalueelle vai valuuko YV hukkaa. Hatsi tuo alueelle. Hyvää trappia pelataan siinä siniviivalla, mutta sieltä päästään kuitenkin ohi. Emil tuo kiekkoon. Nyt jakaa toiselle puolelle. Menee vähän syöttöharkoille. Ja 30 sekkaa aikaa YV:llä. Nyt on läpi. Artuzio ei ota molaria. Ja sieltä sisään. Kyllä ton takia mun se veskari pitäisi ottaa, että kyllä niinku paremmat pelaajat kun pääsee noihin läpiajoihin, niin se on 9/10 maalissa. Että siinä pitäisi jotenkin pystyä itse yrittää estää. Mutta oli kyllä ihan käsittämättömän hieno syöttö Jetsulta Artuziolle. Ja tätä mä just sanoin AV:lla, tai silloin kun sulla on ylivoima, niin sun pitää olla herellä tonne omiinkin, koska se puolustaminenkin menee oikeasti aika vaikeaksi. Kyllä. Ja 3-2 tilanne ja AV:lla tehdään maali 40 sekuntia jäljellä ja sieltä tulee Artuzion pyöritys taas. Nekasilla pyöritetään. Hyvää paikkaa, haetaan 8 ja hyvä laukaus tulee sieltä. Vieläkö saadaan 5 sekuntia? Vieläkö saadaan laukaus? Ei tuu ja kulmaan menee loppupeli. Oho, 3-2 tilanne. Joo, jännittävä. Hyvä taistelu saada finaalipaikasta. Jos toinen semifinaali oli ehkä vähän tylsä, selkeä voitto Easy Chaselle ja Jerskalle, niin nyt nähdään kyllä thrilleri. Kyllä. Mutta chattiin tuli kysymys, miten ne joukkueet valitaan niiden top 4 joukkueiden kesken. Siis kyllä, finaalitapahtumassa siis kaikille eri joukkue, ja joukkueet valitaan siinä järjestyksessä, missä pelaajat on karsinut laneilla. Eli esimerkiksi minä ja Nikke voitettiin eilinen karsinta, niin meillä on sitten ensimmäinen pikki tiimeen puolesta siihen finaalitapahtumaan. Ja Sisu ja Teemu oli 2, he saa valita toisena. Tämän karsinan voittaja saa valita 3. ja sitten tämän karsinan 2 saa valita 4. viimeisenä joukkueen. Mutta 4 eri joukkuetta tuutte näkemään live-tapahtumassa. Joo. Näin se on. Ja tässä sitä karsitaan. Viimeistä erää viedään, karsitaan kuka pääsee laneille. 3. erä. 3-2. Artuzio Jetsu johtaa. Ja sieltä lähtee heti hyökkäys, iso paine. Ja nyt ei sais päästää, jos mietitään Emil ja Hatsin kannalta, niin nyt olisi tärkeää päästä tekemään se tasoitus mahdollisimman nopeasti. Artuzio Jetsu pelaa tällä hetkellä kelloa pois ja samalla pyrkii tekemään vastustajan virheistä maali. Hyökkäyspään aloitus Artuziolle ja Jetsulle. Sieltä päästään heti vedolle. Pistääkö Blackwood peli? Ei pistä. Siinä on kaikkialla Jetsu ja Artuzio päällä. Edelleen ykkönen pysyy sisässä. Ja taas hyökkäyspään aloitus. Ja tää on se pahin myrkky, mitä Emilille ja Hatsille voi syöttää, että pysytään niiden puolustusalueella. Ne ei pääse tekemään mitään. Taas aloitusvoitto 100-0 ja sieltä lähtee pyöritys ja kello käy. Artuzio hyvä veto, mutta Blackwood torjuu. Nyt on Artuzio ja Jetsu tullut selkeästi aika kovaa tähän erään ja haluaa ratkaista tämän pelin saman tien. Tai saada sen 2 maalin johdon. Katsotaan, kestääkö Emil ja Hatsi, koska jossain vaiheessa oma paikka sieltä tulee, mutta kestääkö ensin tämän myllytyksen, niin se on iso tälle pelille. Nyt voidaan 100-0 sitten taas Emil ja Hatsi voittaa aloituksen, mutta sieltä menetään, kiekko tulee täyspaine, mutta sitten valitettava menetys tulee Artuziolle ja Jetsulle, mutta sitten saadaan taas takaisin ja taas kääntyy toiseen suuntaan. Hyvä tökkäsy siitä Makarilta. Makari tulee edelleen, hyvin pääsee siihen maaliin eteen melkein, mutta sitten karkaa kiekko. Sitten tullaan toiseen suuntaan. Nyt on puhki kulunutta tyyppiä kentällä ja se näkyy myöskin noissa ratkaisuissa. Landeskog saa siitä riiston. McKinnon edelleen kentällä ihan puhki. Tuleeko vaikuttaa koko loppuerään? Se voi olla, koska 15 minuuttia jäljellä. Aika kauan menee McKinnonillakin latautuu tuolla penkillä. Hatsi tulee laidasta. Hatsi pitää kiekkoa, lähtee myllyttämään. Tää on sitä, mitä me ollaan nähty Hatsilta ja Emililtä. Kestääkö Artuzio ja Jetsu tossa noin vai saako Hatsi tasoitettua tämän pelin? Ei ainakaan vielä. Nyt on paha paikka. Nyt tulee 3-2 ja Nekas tulee hirveällä polkukoneella. Saako pidetty kiekko? Ei, hyvin puolustettu tossa kohtaan kyllä. Ja sitten tullaan toiseen päähän. Emil pyörii, hakee hyvää ratkaisua maaliin eteen, mutta ei mene sisään tällä kertaa. Jetsu pitää kiekkoa. Hyvällä hallinnalla Artuziolle laitaa. Artuzio tulee hyvällä jalalla. Yrittääkö haastaa? Yrittää haastaa, mutta Hatsi ottaa siitä kyllä tikkarin pois ja toiseen suuntaan Emil laidasta. Kääntää siellä. Mikä haku ohi kiekosta pelaaja. Mitä ihmettä, aivan upea haku. Mä en nähnyt tuota. Hatsi vetää, iso paikka. Ei lähtenyt laukomaan, hakee sen hallinnan kautta. Tosi hyvä maltti tällä hetkellä vielä. Se on hyvä nähdä
Hatsin ja Emilin kannalta, että edelleen siellä on malttia, koska itse olisin tuosta yrittänyt rääpästä uudestaan sisään ja sehän ei olisi varmaan mennyt mihinkään. Siellä hyvällä maltilla. Emil tulee alueelle. Oi. Mikä paikka. Mitä isoin koppein Blackwoodilta. On. Ja Makar toiseen suuntaan. Nyt on paha paikka toiseen suuntaan. Jetsu ja hieno puolustus. Nyt oli kyllä hienot paikat tuolla toisessa päässä. Kyllä. On, siis hyvin pelaa Hatsi ja Emil. Tällä hetkellä haisee kyllä tasoitus ihan kohta. Kyllä. Katsotaan mitä tapahtuu. 7 minuuttia jäljellä. Emil pyörii. Ja hyvin Jetsu hankkii sen kiekko itselleen. Paljon paremmat energiat siellä. Mutta sitten missataan se kiekko taas. Emil tulee. Kiekon kanssa. Sitten Hatsi toinen. Ei mitään. Ja sitten mennään taas rauhassa. Artutsiolla. Oi, läpiajo. Bönsi on kuitenkin. Sieltä tullaan toisesta aallosta. Ei lähde ratkaisu kuitenkaan. Nyt ollaan viimeisissä vaiheissa. 4 minuuttia järjellä. Mitä tulee tapahtumaan tässä semifinaalissa, mistä karsitaan laneille? Hieno hyppy. Pelivoittaja voittaa saa siis paikan finaalitapahtumaa laneille. Finkin on tennispalatsi ensi viikon lauantaiksi ja voittaa varmat 500 € ja pääsee kilpailemaan 5 tonnin palkintopotista. On upeeta. 2 minuuttia jäljellä. Nyt on isot paineet Emilille ja Hatsilla. Saada tää taso ja sinne virahtaa. Oi. Eikö se ollut aika hienoa peliä? Oli, mutta siis toi oli viimeisen 10 minuuttia roikkuu ilmassa. Mun mielestä Hatsi ja Emil sai monia hyviä tilanteita vuotua ja kyllä toi oli ihan ansattu tasoitus. Makari ja McKinnon ne Colorado ykkösäijät. Jotenkin se liruu sieltä Blackwoodin käden alta. Joo, mutta oli moni tilanteita, missä se ei lirun. Kyllä. Ai että mikä ratkaisu saada. Kyllä. Viimeisestä finaalipaikasta 2 minuuttia jäljellä pelitasa. Nyt jännittää ihan jokasta. Sieltä tullaan taas hyökkäysalueelle. Nyt Emil pyörittää, mutta ei saa ratkaisua. Sitten tulee Artutsio. Mitä tekee Artutsio ja Jetsu, kun on tasutus käynyt? Jetsu tulee maalin eteen, yrittää jakaa viivaa. Ei valitettavasti saa sitä sinne viivaan ja nyt mennään toiseen päähän. Hatsi. Ja siellä on siis molemmilla energiat tosi vähissä kaikilla pelaajilla. Tää on nyt kamppailu. 38 sekkaa. Ja nyt ollaan ihan vaan keskialueella. Molempiin suuntiin koko ajan pyörii. Ei saada oikein mitään aikaiseksi. Artutsio riistää. Artutsio ottaa kiekko. 25 sekuntia. Tuleeko vielä yksi hyökkäys? Kumpaan päähän se tulee? Jetsu lähtee kuljettaa. Tulee laidasta. Jakaa Artutsiolle. Makar tulee. Makar! Hienoa. 15 sekkaa. Vielä saadaan hyökkäys. Jetsu tulee. Nyt on tila. Loistava puolustus. Ja toiseen suuntaan. 6 sekuntia. Ja siellä kamppi. Nyt on paha. 3 sekuntia. Vieläkö jalkojen välistä? Ei kai enää! Siellä se on, mut 0-0 kellos jo. Oi, mitä me nähdään täällä. Mitä mieltä oot? YV tulee nyt sitten Emilille ja Hatsille. No nyt pitää ratkaista. Sä et voi antaa Artutsiolle ja Jetsulle. Sun pitää laittaa ne niin sanotusti unille silloin, kun on mahdollista. Et nyt pitää ratkaista, mutta edelleen siis Artutsio ja Jetsu teki jo 1 AV-maalin tässä pelissä. Sitä mä olin just nostamassa, että Artutsio ja Jetsu teki 1 AV-maalin ja se Emilin ja Hatsin pyöritys ei ollut niin hyvä siinä YV:llä. Että tuleeko nyt parannusta siihen? 18 mintsaa hyökkäysalueen aika, oliko Emilillä ja Hatsilla? Kyllä nyt. Vai katoinko väärin? Jep. Kyllä Jetsu ja Emil on enemmän pitänyt, Emil ja Hatsi on enemmän pitänyt kiekkoja. Artutsio ja Jetsu yrittänyt just iskeä vastaan. Ja kyllä mä sanon, että tuossa 3-2 jälkeen niin Emilillä ja Hatsilla oli hyvä ote pelistä. Oli ihan ansattu tasoitus, mutta nyt ei ole mitään väliä, mitä ennen tapahtunut. Seuraava maali. Finaalitapahtuma viimeinen paikka ja varmat 500 € tiedot. On käsittämättömän jännä tässä näin tää semifinaali ja sieltä tullaan heti Jetsu ja oi lähellä käy. Blackwood pistää peli ja sieltä lähdetään sitten toiseen suuntaan. Emil, Hatsi tulee keskeltä läpi ja lähellä käy, mutta Artutsio puolustaa ihan todella hyvin maalin takana. Ja nyt pelataan aika passiivisesti myöskin tässä Hatsi ja Emil, kun ei mitään riskejä voi ottaa. Emil tulee sieltä, McKinnon yrittää ratkaisua. Hatsi, pääseekö Hatsi vetopaikkaan? Emil, 30 sekkaa YV:tä jäljellä. Pistää takaisin, Emil pyörittää. Oi Hatsi. Mikä blokki se olisi ollut maalissa.
Ja lisää tulee. Mitä? Nytkö? Ei. Ei ja YV loppu. Takatolppa! Tää on niin lähellä. Ei nyt voi se on olla niin. totta. Ja paine ei oo vieläkään. Ei. Herra miten ei tuu paine täyteen tosta painostuksesta? En tiedä, nyt olis voinut iskeä. Kyllä. Ottaako Jetsu ja Artutsia tästä nyt sitten boostin ja tulee toiseen suuntaan? Nyt on paha paikka. Toisessa suunnassa. Oi, kyllä ne iskee. Nyt kyllä. Nyt mikä lopetus. Oho, ei tohon voi muuta sanoa. Emilia Hatsi, täyspaine melkein koko ton AV:n kuin YV:n aikana ja jatkoajan aikana. Ja sitten sieltä tulee Artutsia ja Jetsu. Mitä oot tästä mieltä? Siis, en mä tiedä, ihan uskomaton jatkoaika. Kyllä nyt ihan varmasti, ei tarvii varmaan sanoa edes erikseen, mutta kyllä harmittaa Jetsu ja Emilin puolesta sillä, että pelas hemmettiin hyvin. Oikeesti niillä oli hallus toi peli vikan 15 minuuttia. Sai monta hyvää paikkaa jatkoajalla. Mutta se on aina ollut. Se on ihan sama pelaksi Artutsia vastaan 1v1 tai 2 missä vaan. Se tarvii yhden paikan ja siellä lepää. Jetsu ja Artutsia on viimeiset finaalipaikan saajat. Nyt meillä on finaalipaikat täynnä. Eli ekasta karsinnasta minä ja Nicky Dangles ja Sisu ja Teemu pääsi jatkoon. Tästä karsinnasta Easy Chase, Sniper ja Jerska ja nyt Artutsio ja Jetsu. Mut nyt ratkaistaan vielä toisen karsinnan voittaja ja tiimi, joka saa valita kolmantena sitten joukkueen finaalitapahtuma. Kyllä. Terve! Oli käsittämättömän hieno matsi. Oi, kyllä niinku tossa saatiin naattia oikein kunnolla. Ja siitä kun katsotaan, niin toi finaali voi olla ihan käsittämättömän hyvä kanssa, kun sieltä tulee. Oi et. Joo, saadaan ihan sairas finaali. Mutta nyt on aika. Vielä muutama giveaway tästä. Otetaan ennen finaalia giveaway ja otetaan sen jälkeen. Aloitetaan Foodoran 15 € lahjakortilla. Foodora turnauksen kumppani. Niin jatketaan samalla. Jääkiekon pelaajan arvaus. Eli se, kuka arvaa jääkiekkopelaajan, jota meillä on mielessä, me laitetaan tonne noin, niin arvaa tai saa Foodoran 15 € lahjakortin. Mikäs sieltä tuli? Kiitos paljon taas eurosta. Iso kiitos. Iso kiitos Kehäri ylipäätään 300 €. Iso kiitos. Noniin. Hei. Tehdäänkö sama juttu? Simba, laita mulle nimi Discordiin. Se on hauska, kun sä keksit. Sulla tulee vähän tommosia eri. Joo, mä laitan. Mulla on muutama nimi tässä, mutta mä en ole ihan 100 varma vielä. Nyt. Nyt ei suomalaista. Kato, anna Simpan koppi. Yrittääkö se päästä mun pään sisään? Yrittää. Joku yrittää päästä, joku yrittää vaikuttaa. Eli nyt siis Foodoran 15 € lahjakortti. Se, kuka arvaa NHL-pelaajan nimen. Ei ole vielä, mä en ole laittanut tänne vielä. Mä sanon sit, kun alkaa. Okei, tää on hyvä. Tää on loistava. Eli nykyinen tai entinen NHL-pelaaja. Ja nyt saatte ruveta arvaamaan. Eli se, kuka arvaa nimen ekana, voittaa 15 € lahjakortin Foodoraan. Ja. Eki Bia Pro tammempaa. ei ole valitettavasti NHL-pelaaja. Mielellään kyllä olisi siellä. Alkuun ei voi ikinä antaa vinkkejä. Joo, ei. Antaa. Eilen mä laitoin oikeasti Marko Anttila yhteen. Se oli virhe. Se oli liian helppo. Joku laittoi ilman yhtään vihjeitä Marko Anttila jossain 5 sekunnissa tänne chattiin. Se oli niinku ihan käsittämätön. Ai että sieltä on heitetty Pekka Kalamieskin. Ja tää on siis Simban keksimä pelaaja nyt, että jos niinku Simban pääsissä olette päässyt tässä näin lähetyksen aikana, niin nyt siitä oli syötyä sitten. Toivottavasti ette ole, koska mäkään en tiedä, mitä siellä niinku on oikein. Kyllä, juuri näin. Hyviä veikkauksia. Nyt ollaan niinku lähempänä kuin viime kerralla. Se voi sanoa. Ei mitään muuta. On. Kyllä. Hyvin haku. Heitätkö Simba ensimmäisen vihjeen? Mikäs se vihje voisi olla? Voin mäkin heittää sitä siksi. Sanotaan että on Legasyä.
On legacy. Niin. Mä jatkan tuohon sen verran, että on lopettanut pelaaja. Uransa lopettanut jääkiekkoilija. Tykkään hausta Tuomo Ruutu ja Jarkko Ruutu. Mä sanon, olisi tehnyt mieli laittaa jompikumpi. Kyllä. Lopettanut jääkiekkoilija. Ja edelleen, eka kuka laittaa chattiin oikean vastauksen, etsitään jääkiekkoilija ja kirjoittaa koko nimi. Muistakaa kirjoittaa oikein. Joo, ja muistakaa kirjoittaa oikein. Muuten chatbottia triggerää. Niin voittaa 15 € lahjakortin Foodora. Sanotaan, että noissa vastauksissa niin vähemmistössä on jätetään tohon vielä tähän. Mä jätän tähän hetken. Joo. Mä jätän tohon. Jep, mun vähemmistössä on ollut sitä... Joo, on. Onko se maa vai mikä se on? Toi oli aika hyvä. Maa. Hyvin paikattu. Hei, come on nyt äijät. Kun me heitetään teille lapaa, niin teidän pitäisi niinku hiffaa. Nyt tulee vähän niitä. Joo. Ja sieltä Aatu Myöhänä. Roberto Luango oli oikea vastaus. Onnittelut Foodora 15 € lahjakortin voittamisesta. Laita mulle Instagramissa kuvakaappaus sun YouTube-nimestä ja siitä ätistä, niin mä tiedän, että sä oot oikea henkilö. Ja sekin auttaa, että kun te voitatte näitä giveawayt, niin te kerrotte, mitä te voititte. Niin sit mun ei tarvii erikseen tarvii sitä käydä sitten katsomassa. Noniin. Yllätys, että Floridan legenda. Niinpä! Siis Simba, Florida-fani, jos tiedätte Simbasta. Niin, tää olisi ollut varmasti haettavissa. Mä yritin syöttää lapaa. Joo, katsotaan Nyt on siis tämän turnauksen toisen karsinnan, voittamattomat toisen karsinnan finaali. Kirjoitetaan tänne finaali. Molemmat näistä joukkueista on jo siis päässyt, pareista on saanut tiensä jo finaalitapahtumaa, mutta nyt etsitään sitä. Kuka saa sen 3. seedin ja kuka saa valita joukkueen ensimmäisenä live-tapahtumaan. Ja myös tokan karsinnan toinen ja ekan karsinnan ensimmäinen pelaa toisiansa vastaan ja tokan karsinnan voittaja ja ekan karsinnan 2 pelaa toisiansa vastaan. Eli myös mulle ja Nikelle tulee tämän ottelun häviäjä vastaan. Eli tässä etsitään myös niitä match-appeja sitten finaalitapahtumaan. Finaalitapahtumaa pelataan siis paras 3, semifinaali ja finaali suorilta. Mutta siinä muuttuu sitten formaatti paras 3. Noniin. Mä käyn pikaisesti hakemaan lisää vettä. Niin. Joo, anna mennä. Tässä kerkee vielä ennen finaalistarttia. Niin, katsotaan tää finaali tästä. Sitten mulla on vielä teille finaalin jälkeen niin Finkinon leffalippuja arvottavaksi. Eikä mitä tahansa leffalippuja. Premium-leffalippuja, jotka käy esimerkiksi sinne Laksaliin, missä tämän turnauksen finaalitkin pelataan. Tuleeko liveä näistä finaaleista? Tulee jo. Ensi viikon lauantaina kello 10 starttaa Finkinossa. Tennispalatsissa Laksalissa. Se on nyt monta kertaa sanottu, mutta sinne voi päästä myös paikan päälle katsomaan. Sinne mahtuu noin 50, että ajostutte paikalle, niin varmasti mahtuu. Mutta tällä kanavalla tuutte näkemään finaalitkin. Meillä on sinne ihan selostajat ja kaikki hommattu, kun mä oon itse siellä pelaamassa. Mä oon tulossa. Noniin, loistava. Siellä nähdään. Ja parit finaaleista tosiaan. Ekasta karsinnasta pääsi minä ja Nikke Dangles, Sisu ja Teemu. Ja näistä karsinnoista EasyJ Sniper ja Jerska, Artut ja Artutsio ja Jetsu. Itse asiassa tosi paljon. Viime vuonna pääsi 8 pelaajaa liveihin. 4 pari oli kutsuttu ja 4 pääsi karsinnoista. Mutta tosi paljon nähdään samoja pelaajia nyt laneissa kuin viime vuonna. Itse asiassa Jetsu ja Artutsi oli parina siellä viime vuonna. Minä ja Nikke Dangles oltiin parina siellä viime vuonna. Teemu ja Sisu oli molemmat siellä viime vuonna, mutta eri parien kanssa. EasyJ Sniper oli siellä viime vuonna. Ainoa uusi pelaaja, joka ei viime vuonna ollut laneilla, niin oli itse asiassa Jerska. Eli tosi paljon samoja nimiä ja ehkä niinku ehkä on tullut silleen aika selkeäksi, että ketkä on niinku parhaita nimiä tässä 2v2 Suomen puolella. Mutta tästä lähtee, eli Artutsio ja Jetsu hyökkää alaspäin Coloradon nutuissa ja Jerska ja EasyJ pelaa myös Coloradolla hyökkää ylöspäin. Mä paikkaan
Simbaa sellaista ja hommissa tässä siihen asti, kunnes mies tulee takaisin. Väkissä ollaan, väkissä. No niin, sä oot väkissä. Mä vaan kuuntelin sun ihanaa ääntä. Joo, no niin. Kiitos. Ota koppi vaan. Mutta eli Jerska on ainut, joka tästä ei ole pelannut viime vuonna. Niin Kyllä, siis kaikki muut on itse asiassa pelannut finaalitapahtumassa. Mielenkiintoista. No, katsotaan sitten, että näkyykö se Jerskan pelissä tässä finaalissa mitenkään. Mutta Easy ja Jerska tulee sieltä. Artutsi on kuitenkin hieno riisto. Ja sitten lähdetään toiseen suuntaan. Ja Jetsun nimi on nyt Rng, mutta yritetään kutsua silti Jetsuksi. Se on ihan hienouksia. Joo, se on just näin, ihan hienouksia. Easy tulee sieltä hienosti, tolppaa ylärimaa. Lusikkapuolen laukaus, se osuu tolppaan. Kyllä. Lusikkapuolen veto on molarille todella vaikea, kun ei tiedä, mistä päin se veto oikein tulee, tai jotain tällaista ne sanoo. Oi. Sun olisi pitänyt vaan heittää. Oi, se osui tolppaan. Niin, totta. Ei muista näitä. Joo, ei muista näitä kaikki. Nyt ottakaa siihen niin viivalle lämäriveto, niin voi sanoa, oi lähtee kuin tykin suusta. Ai että. Mutta sieltä tullaan taas. Tuleeko sieltä Artutsio? Kyllä vaan peippailee ja hakee hyvää paikkaa. Sieltä päästään vielä takatolpat yrittää karoja sisään, mutta ei mene. Landeskukille lämäri paikka, mutta sieltä heti O'Connor on edessä. Easy on siellä edessä ja Easy tulee isolla jalalla Easylle. Jerska vetää, mutta ei mene sisään ja sitten otetaan hallinta tästä. Jerska pyörittää Burnsilla. Taitopakki, mitä muutakaan. Ja Jerska painaa sieltä, katsotaan mitä tapahtuu Easy maalin takana. Easy tuo kiekkoa, pitää sitä tuolla kulmassa, levittää viivalle. Easy edelleen pitää kiekkoa. Nyt on hyvä paine, 10 minuuttia pelattu ensimmäistä erää, 2-2 vedot. Ja sitten nopeat vaihdot. Ja katsotaan, siinä jäi kaveri ihmettelee, mikä rekka-auto hänen ylitseen oikein ajoi. No on niin hyviä. Parhaat selostajat ikinä niin kuin NRissä. Siis missä Timo, siis Saukkonen ja Jutila takaisin NHL-peleihin? Joo, siis voisin maksaa vaikka niinku siitä lisenssistä 40 € enemmän. Ihan niinku pelkästään, että ja ei tarvitsisi minkään turnauksen mitään selosta, eikö vois vaan pitää pelin, tiedätkö, saudit päällä. Joo, se olisi niinku pyhä häväistys, jos sä ottaisit selostajat pois tai laittaisit pelin äänettömälle ja selostaisit itse päälle. Sitä ei kukaan haluaisi tehdä enää. Easy tuo sieltä kiekkoa isosti, pistää sen viereen ja Blackwood torjuu aivan. Mikä torjunta. Jerska on paikka. Joo, ihan uskomaton se. Nisyskin pitää siellä käsi pää yläpuolella, että miten toi ei mennyt sisään. Niin kuin mä oon monta kertaa tässä livessä sanonut, niin veskarit tänä vuonna niin todella loistavia noihin poikittissyöttöihin. Hyökkäyspään aloitus. Se voittaa, vaikka Jertsa saa siitä työnnettyä eteenpäin, niin silti se voittaa Artutsio ja Jetsu. Mielenkiintoista. Artutsio heittää pikkupeippailut siihen, niin, mutta ei ihan pääse maaliin saakka. Easy tuo kiekkoa, pistää siitä makarilla jalat alla ja sitten mennään taas ja hakee vetoa. Hakiko riparia vai mitä yritti? Tuolta nollakulmasta, jos sä vedät tohon veskan luistimeen, niin tosta saa tehtyä itse asiassa maalin. Tosta nollakulmasta. Että se on niin sanotusti bugimaali. Ei mene mun mielestä kauhean hyvällä prosentilla, mutta jos sä oikeaan kohtaan saat sen vedettyä, niin se menee kyllä sisään. Joo. Easy pyörittää. Maalin takana. Hieno ja mikä koppi taas, herra jestas. Näitä ollaan näitä ryöstöjä nähty kyllä nyt. Sitten se on hauskasti myös yleensä silloin viime pelissä nähtiin, kun Artutsio niin pääsi sitten toiseen suuntaan ratkaisee peli. On ollut hyvä molari heillä. Hyvä molari. Joo, mutta kyllä nyt tässäkin peli tämän finaalin alkuun, niin Jerska ja Easy niin on ollut niskan päällä. Ja voisi olla paikat jo 3 maaliin tähän asti, mutta ehkä Jetsu ja Artutsio on skautannut vähän, mistä toi molari on ottanut kiekkoja kiinni, tai sitten käy vähän tuuria, en tiedä, mutta 0-0 mennään. Mutta sitähän sanotaan, että you have to be good to be lucky, lucky to be good, niin tällaista se on. Juuri näin. Artutsio. Ja se on pakko sanoa, että jokaisesta paikasta, minkä Artutsiolle tai Jetsulle antaa, niin ne pistää se aina sisään, mitä ollaan tässä katseltu. Että. Kyllä, ja se on ollut Artutsio itse asiassa. Täytyy nyt sanoa, että no palataan tähän Artutsioon vielä erätauolla. Sellaista loppuun. Minuutti peliä jäljellä tätä ekaa erää. Sieltä nostaa Nekas vielä hyvillä jaloilla. Katsotaan, saadaanko 40 sekkaa. Haetaan sinne takatolpalle. Nyt ei saa Jerska siitä
mitä aikaiseksi. Jerska vielä vetää ripari, eikä vaan mee. 7 sekuntia täyspaine, 6, 5. Easy tulee vielä kerran. Saako vielä peippailtu jotenkin? Veto pitäisi lähteä jo. Ei saa Jertsa sieltä enää veto. Aivan tajuton. Joo, nyt täytyy kyllä sanoa, että Jerska ja Easyn pitäisi johtaa ainakin 2 tätä peliä. Et siellä on niin kuin Artutsio ja Jetsun Blackwoodin, niin se ei ollut kyllä päällä. Jatkanut siitä, mihin viime pelissä jäi. Tilastotkin sen kertoo. Mutta tosiaan Artutsiosta, siis moni, silloin kun Tutsio voitti, pääsi ekana vuonna MM-kisoihin mun kanssa, toisena suomalaisena kun ne järjestettiin. Sitten voitti Euroopan mestaruuden pari vuotta myöhemmin ja Suomen mestaruuden putkeen 2021 ja 2022. Ja ei ole mun mielestä ikin saanut oikein arvostusta top-pelaajien niin kun keskuudessa, koska Artutsio vastaan kun pelaa, niin se on enemmän sitä, että Tutsiolla on vähemmän kiekkoa ja iskee vastareihin. Ja ei ehkä tunnu niin hyvältä, kun sä pelaat sitä vastaan. Mutta sitten aina tosi paikassa niin Artutsi on parhaimmillaan, ja toi maalintekoprosentti on aina ollut kärkipelaajista ylivoimasti paras. Että se voi olla just, näitä pelejä mä oon nähnyt ykkösissäkin Artutsiolta paljon nyt tulee, mutta Jenska hyvän näköisesti. Mutta eikö vieläkään? Artutsio tökkäsi sen siitä, ettei saanut kunnon vetoa. Mutta tämmöisiä pelejä mä oon pelannut Artutsio vastaan ja nähnyt, ja sieltä tulee. Nyt tullaan ja tää on nyt ratkaisu, katsotaan vaikka. Kyllä. Tätä mä just meinaan, että sä voit, tiedätkö, toisella paikkoja ei tee, mutta Artutsio tarvii sen yhden paikan. Se on aina ollut, ja rasittavampaa jätkää ei kirjaimellisesti ole pelaa niinku vastaan tässä pelissä. Joo, se on juurikin näin. Kyllä te tiedätte, kun pelaatte NRiä, että et saa itse mistään sisään, ja kun annat kaverille yhden paikan tekee joka kerta, niin... Joo, ja sit sä turhaudut enemmän, jos sä oot sellainen, että tää on niinku pelin vika, ja siinä kohtaa, kun se menee siihen, että sä oot sellainen pelin vika, niin sä oot menettänyt sen pelin jo. Ja moni itse asiassa sanoo vaikka Artutsio vastaan näin, ja kyllä mä sanoin, että ekoin vuosina niin en arvostanut Artutsio niinku ihan kauhean korkealle, mutta mitä pidemmälle ollaan menty, ja kun ollaan nähty, että se menestys ei ole niinku mitenkään sattumaa, että se on joka kerta vuodesta toiseen pelistä toiseen sama asia, niin sit oppinut just arvostaa tuota pelityyliä ja sitä, että kuinka harva niin oikeasti tosipaikoissa suorittaa parhaimmillaan ja tekee 0% maaleja. Niin, ja jos on just opetellut ne, että tekee tällä prosentilla maaleja ja tietää, että se Molse ottaa ne 1-2 seiviä ja muuten sä puolustat sen niin hyvin, että se näyttää siltä, että kaverilla on paikka, mutta loppujen lopuksi siitä ei koskaan saada sisään, niin sehän on ihan täydellistä, jos sä pystyt sellaista noudattaa. Koska kyllä tässäkin, vaikka on ollut muutama tosi hyvä paikka, niin on tässä myös nähty niitä, missä Artutsio tai se nyt Jetsu niin, niin tökkää sen just viime tingassa pois ja sitten se paikka niin kuin kuihtuu kasaan. Että kyllä. Vaikka nyt pitäisi tehdä jo, mutta siellä on, hieno veto. Oli hyvä viimeistä, mutta hyvin luki kyllä, Jetsu tai Artutsio, kumpi se nyt oli, otti veskariin ja luki kyllä täsmälleen, mihin puolelle mentiin, mutta jostain ei myynyt itse, se olisi ihan hyvin ollut torjuntakin. Jostain kainot meni sisään. Ja 1-1 tilanteeseen. Jerskalle ja Iisille helpottava maali, koska tuossa olisi voinut, kun Artutsio ja Jetsu olisi tehnyt tuosta toisen, tuleeko se tästä heti, ei tuu. Mutta siinä olisi voinut ruveta vähän puristaa mailaa. Nyt helpottava maali, avaako se ketsuppipullon tänne päähän, niin katsotaan. Iisi kuitenkin ajetaan siitä ihan kumoa ja sitten tullaan toiseen suuntaan. Makar tuo kiekkoa, Jetsu tuo kiekkoa. Jetsu pelaa Artutsiolle, Artutsio pelaa takaisin, hyvä veto. Ei mene sisään kuitenkaan. Easy, omalla alueella, vaihdot kasaan ja sit mennään. Minä otan hörpyn vettä. Anna mennä. Mä otan kopi. McKinnon hyökkäysalueelle. Jerskalta McKinnon aika hyvällä movilla. Tulee sieltä ja riparikin Naturesin, mutta ei mene sisään. Easy J Sniper laidasta ja takatolpalle. No ja nyt se menee. Kyllä noita paikkoja on Easyllä ja Jerskalla on ollut aika monta. Ja oli rehellisesti aikakin, että se menee. Joo, kyllä siinä monta paikkaa tuli sinne niin takatolpalle ja ne otettiin monta kertaa kiinni, tuli kaikkea mahdollista. Mutta nyt se menee sisään ja se näyttää nyt siltä, että ketsuppipullo vähän avautuu sieltä, rentoutuu pelaaminen. Ja nyt on Artutsiolla ja Jetsulla sitten se tilanne, että pitää jahdata puolet pelistä suunnilleen jäljellä vielä. Jerska tulee sieltä, yrittää jakaa Easylle, saa jaattua loppujen lopuksi. Jerska pitää alueen, kiertää kuitenkin sitten keskelle seifin pään, ettei vaan tule menetystä tuossa kohtaa. Easy nostaa. Easyltä kuitenkin kiekko viedään lavasta, sen ottaa Jetsu ja sitten pistää eteenpäin. Syöttö vaan menee vähän hutiin ja taiseen suuntaan tullaan taas, sieltä tulee Easy ja Easy vetää hyvät mankelit, mutta siinä ollaan taas edessä siinä ihan loppuratkaisuhetkellä, niin saadaan se kuitenkin katto, mutta nyt on hyvä. Ei laittaa peliin vielä. Oi laitto peliin. Kato, luottoveskari on sen verran iso, että peli. Ei voi vaan laittaa. Kyllä. Oho. 17-5 Easylle ja Jerskalle vedot, siis tää on ollut siis aivan yhtä päätä. Joo, ja katsotaan kohta nyt tulee OP-vienti.
Joo, upea. Me nähdään tuo hyökkäysalueen aika ja kaikki mahdolliset tuossa kohta tauolla, niin varmasti on aika tapissa. Siis Niin, kyllä mä sanoin, että Artutsia ja Jetsun pitänyt paljon parantaa. Vaikka mä kuinka kehuin Artutsia viimeistelytaitoon TMS, mutta jos sä et saa ikinä paikkaa ja kaveri dominoi kiekkoa ihan täysin, niin että sä voi ikinä voittaa. Että... No se on just näin. Ja tässä erässä ollaan nähty, että tämä dominointi on ollut ihan käsittämättömällä tasolla. Että ei tässä ole ollut. Tässä tulee nyt paikkoja koko ajan. Nyt lähtee aukeamaan. Jep, ja kyllä Easy Chase ja Jerska antaa nyt niinku myrskyvaroituksen kanssa siihen finaalitapahtumaan. Että on ollut tosi vakuuttavaa tekemistä tänään. Eikä oikein kukaan pelillisesti pystynyt matchaamaan. Niinku oikein millään tavalla. Ja se, että tuossa... Joo, ja että koko ajan ne saa maalipaikkoja. Se ei ole 1-2 maalipaikkaa, mistä ollaan tehty. Oi, nyt tulee hieno seivi sieltä. Ja Artutsio ja Jetsu saa pientä painetta nyt taas vähän. Mutta sitten mennään toiseen päähän. Jerska tuo, mitä tekee Jerska. Niin tonne takatolpalle on nyt avautunut. Kattokaa, tuleeko taas. Ei tule tällä kertaa, nyt tulee kiekon menetys. Mutta on niinku saa systemaattisesti niitä paikkoja. Just se, että 1-2 kun AJ-mol se ottaa sieltä tai sit otat omalla molsilla mitä ikinä. Nyt pistää silti peliin edelleen. Hyvä luotto löytyy sieltä. Ja nyt nostetaan taas. Niin kyllä se jossain vaiheessa sen on pakko sen kiekko upota, jos sä saat noin paljon noita paikkoja. Taas tulee Jerskalle paikka ja uusi veto. Ja toi on just NRissä semmonen juttu, tiiäksä, minkä kaikki kilpapelaajat kamppailee. Et välillä, tiiäksä, et sä saa mistään sisään. Veska ottaa joku supersave ja saat joku 5 paikkaa, ei mene sisään. Mutta siinä pitää vaan yrittää jatkaa sitä samaa ja hiffaa se, että okei, mä oon parempi nyt, että se on kyllä jossain vaiheessa pakko mennä. Ja mun mielestä Jerska ja Easy on tässä pelissä tosi hyvin sen, että vaikka niinku hakkas päätä seinään ekan erän, monta hyvää paikkaa, siinä on varmaan jo motivaatio ollut aika maassa, kun Artutsia tuli yhteen läpi ja tehnyt maalin, mutta ei niinku yhtään antanut jatkaa se haitata vaan. Saman tien iski toiseen suuntaan ja 4 peräkkäistä maalia ja hyvät näyttää tämän karsinnan voitto. Joo, just näin. Joo, on kyllä. Ja se, että jos sä saisit niinku puolet vähemmän paikkoja, sanotaan nyt, että heillä olisi 10 vetoa ja peli olisi 1-1, niin se olisi paljon turhauttavampaa, kun näkee noin Molarin torjunnat. Mutta siinä kohtaa, kun sä saat 20 vetoa ja peli olisi 1-1 ja tuolla teet torjuntoja, niin sä tietäisit, että jossain kohtaa se tulee, jos sulla on noin iso hallinta. Sen on pakko melkein tulla sieltä. Mutta katsotaan, saako Artutsio ja Jetsu vielä tästä nostettua itsensä takaisin peliin mukaan. Se pitäisi tapahtua aika tästä alkuerästä. Ja hyvä paine heti tähän alkuun. Saadaan tuulimylly harhautus Artutsiolta. Hieno nähdä. Ja veto tulee sieltä. Ja peliin laitetaan kuitenkin. Blackwood laittaa peliä. Nyt mennään 3-1. Mitä tapahtuu? Easy tuo kiekkoon. Viekö itse? Yrittää viedä, mutta Artutsi ottaa hyvän riiston. Easy saa kuitenkin kiekon takaisin. Yrittää syöttää sinne. Ei syötäkään, vaan pitää vaan kiekkoa siellä sentterissä. Loppuu tila kesken. Ja sitten tulee Artutsi ja Jetsu hyvällä buukilla. Nyt on Jetsulla paikka. Blackwood ottaa ison torjunnan. Joo, iso koppi. Easy Chase ja Jerskan veskarilta ja kyllä Artutsio ja kyllä mä aina ajattelen näissä paikoissa sillä, että jos sä oot 3 perässä, niin viimeinen erä, niin ennen vikaa 10, niin pitää saada ainakin 1. Joo. Easy tuo isosti alueelle. Oi, lähti peippailemaan oikein kunnolla. Vähän haiskahti, että halu hakea. Mitä ikinä tapahtuu? Mutta nyt paine on taas täällä. Artutsio ja Jetsun päädyssä. Hyvin pidetään kiekkoa. 14 minuuttia jäljellä. 3-2 tällä hetkellä. Saadaanko se hyödynnettyä? Jetsu tuo kiekkoa. Levittääkö sinne Artutsiolle? Yrittää levittää, mutta ei valitettavasti osu kohdilleen. Nyt ollaan maalin takana Jetsu. Jetsu hakee vetoa. Ei mene ekasta pelaajasta ohi. Jetsu pyörii edelleen kiekossa. Nyt sitä painetta saadaan vähän. Ja pistetään peliin. Mutta nyt sitä painetta saadaan vähän. Sinne. Joo, kyllä siinä olisi voinut iskeä, mutta nyt mennään taas toiseen suuntaan. Ja hyvän näköisen syöttöpelille ei tällä kertaa. Nyt saatiin meininkiä tähän peliin. Nyt tulee paikkoja molempiin suuntiin. Ja se on hieno nähdä. Juu, ja kyllä Artutsia ja Jetsun just on vähän pakko pelaa aggressiivisemmin ja hakee väkisin nyt tilanteita. Tässä rupeaa tämä peli aukeaa nyt puolelta toiselle ja seuraava maali on tosi tärkeä. Tietenkään Artutsia ja Jetsu ei enää salli yhtäkään omia. No just näin. Ja se ensimmäinen maali tai toinen maali heille, mutta ensimmäinen tässä erässä, niin pitäisi tulla aika nopeasti. Easy pyörittää 10 minuuttia jäljellä. Nyt tämä paine pitäisi saada purattua ja sitten mennä tekemään toiseen päähän se maali. Katsotaan, tapahtuuko se. Easy pistää keskelle, Blackwood ottaa torjunnan peliin, laitetaan, mutta se menetetään heti. Easy rankaseeko, yrittää rankasta, mutta vielä jää torjunta ja vielä laitetaan peliin. Artutsio jakaa. Sitten mennään eteenpäin, mutta siellä on niin puhki, että ei pysty pakko ottaa
Ottiko Molsan pois? Ottaa Molarin pois. Minä en tiedä nyt, mitä tässä oikein tapahtuu. Mitä vastustajajoukkojen valmentaja ajattelee. En muista, miten se menee tasatarkkaan. Ei lähtenyt Veska sentään pois. Ei lähtenyt sittenkään. Oli vaan pieni peippa. Tykkäsin hausta kyllä, niin kuin selostajakin puolelta nyt. Oli pakko hakea, ei anneta noita paikkoja isosti. Ei tommonen lätty kun tippuu lapaan, niin se on pakko käyttää hyvä. Hyvä pyöritys, täällä on 5 minuuttia jäljellä. Nyt rupeaa näyttää siltä jo, että tässä Easy ja Jerska menee voittoon. Toki Eki voi aina tän vielä jinksata tässä ja yrittää saada. Joo, ei kyllä. Sitä ei ole tänään. Kyllä Easy ja Jerska voittaa tämän pelin. Mä sanon ihan suoraan. 4 minuuttia jäljellä. Kyllä. Ja mitä oot mieltä nyt, kun mennään sitten tonne finaaliin sitten ensi viikonloppuna, niin mitä oot mieltä näistä kaikista vastustajista, mutta etenkin Jerska ja Easy, niin mitä oot mieltä heistä? Kyllä mä sanoin, että karsintojen perusteella Easy ja Jerska ja minä ja Nikke ollaan oltu niin kuin vakuuttavimpia. Mä en oo Teemu ja Sisun pelejä tietenkään eilen, kun itse pelasi samaan aikaan, kun he karsisivat toiselta puolelta, niin oon oikein katsonut, mitä siellä on tapahtunut. Nähtiin vaan, että siinä ratkaisevassa finaalisarjassa niin ne oli 4-1 häviöllä ja ne olisi vielä lopussa, että hyvää comebackia sieltäkin. Mutta kyllä Jerska ja Easy on ollut tosi vakuuttavia tähän näin. Mutta finaalitapahtumassa kyllä joukkueet tulee vaikuttaa tosi paljon. Mä kyllä sanon, että meillä on Niken kanssa iso hyöty tästä, että me saadaan tää Colorado ainoana joukkueena käyttöön. Et se on sitten todella mielenkiintoista katsoa, että mitä siinä tulee sen jälkeen. Että Florida ollaan nähty, Dallas ollaan nähty, Tampa ollaan nähty, Carolina ollaan nähty. Et siinä on ne todennäköiset vaihteidot sitten muille joukkueille, mitä me tullaan näkemään siellä finaalitapahtumassa. Mutta mä sanoisin lähtökohtaisesti, että varmaan minä ja Nikke lähdetään ennakkosuosikkeina. Sitten mä heittäisin Easyn ja Chasein ja Teemu ja Sisun siihen aika samaa. Ja mä sanoisin, että Artutsi ja Jetsu lähtee näitten karsintojen perusteella niin alta vastaajana. Joo. Matseihin. Joo, mielenkiintoista nähdä sinne. Chattikin voi laittaa vielä veikkaukset, kun 10 sekkaa on erää jäljellä tai peliä jäljellä ja tässä vielä tyhjä maali. Ottaa Molari. Oi, hieno hyppyhaku sieltä vielä. Patsi on laittanut sun chattiin. Kylläpä veti kierroksille tuo 4-3 OT-set. Joo, teillä oli paikat siinä. Oli hieno peli kyllä. Karsintoja hienoimmista matseista. Hyvin pelasta teki. Upeasti kyllä, joo. Se on se klassinen 50-50, olisi voinut päättyä kummalle vaan. Mutta joo, jatka vaan, sulla oli hyvä mennä. Siinä on meidän finaali. Ja voittaja ratkee sieltä. Eli he saa nyt valita kolmantena jengin, eikö näin? Joo, vai kolmantena on 3. siidi, pelaa Teemu ja Sisu vastaan. Semifinaalissa me pelataan sitten Niken kanssa Artutsio ja Jetsu vastaan. Ja tosiaan siinä järjestyksessä, missä karsinnoista, missä järjestyksessä karsi finaalitapahtumaan, niin siinä järjestyksessä valitaan jengi finaalitapahtumassa. Ja finaalitapahtuma pelataan siis ensi viikon lauantaina. Kello 10 alkaen näkyy täällä YouTube-kanavalla, tai sitten livenä voitte tulla kattoo Finkinon tennispalatsiin Laksaliin. Sinne on ihan vapaa pääsy, noin 50 tyyppiä mahtuu sinne, totta kai kannattaa tulla silleen ajoissa, että mahdutte sisään niin sanotusti. Mutta me voitettiin tosiaan ensimmäinen karsinta, me saadaan ekana valita joukkue. Jokaisella on siis eri joukkue käytössä finaalitapahtumassa. Teemu ja Sisu ekan karsinnan kakkoset saa valita toisena, sitten Jerska ja Easy saa valita kolmantena joukkueen. Ja tämän karsinnan voittajat ja Jetsu ja Artutsio sitten viimeisenä. Mutta Finkinosta puheen ollen, tähän mennään mainoskatkon kautta. Tämän turnauksen on sponsoroinut Finkino, Foodora, Astra 20X ja Red Bull. Kiitos heille. Ilman näitä kumppaneita tämä turnaus olisi mahdollista. Ja lopetetaan tämä live Finkinon Premium-leffalippujen giveaway. Red Bull antaa siivet. Santtu on tuo huoneessa jonkun mimmin kanssa. Santtu, Niko ja Beksi. Elokuvassa Cancel. Elokuvateattereissa 8. lokakuuta. Good morning.
morning. What time is it? I don't remember this code speak. I need to find my daughter. Guess this is the end of the line. Not for you. Leonardo DiCaprio. Let's go! Foodoran lokakuun tarjoukset Burger Kingistä ja muista suosikeista -20% ja Foodora Prolla -30%. No niin, sitten hei, karsinnat on lopussa ja karsintojen huipennukseksi, niin Finkinon lahjakortti, Finkinon leffalippuja, 2 paketti, premium-leffalippuja. Eli nämä premium-liput käy esimerkiksi sinne Laksaliin, missä me pelataan noi turnauksen finaalitkin. Eli te tiedätte jo, miten nämä giveaway-kilpailut toimii näissä karsinnoissa. Me keksitään NHL-pelaaja, tai ei NHL-pelaaja, kun pelaaja ylipäätään, joko lopettanut tai nykyinen, ja se, kuka arvaa tämän nimen ekana chattiin, kirjoittaa se oikein, pelaajan koko nimen, voittaa giveaway. Ja tosiaan tässä giveawayssa 2 kappaletta premium-leffalippuja Finkinoon. Noniin. Ja nyt saa ruveta suorittaa. Meillä on taas Simban keksimä nimi täällä. Annoitko sä heti tuohon alkuun pienen tuon latteen vinkin, kun sanoit, että NHL-pelaaja tai jääkiekon pelaaja? No ei se. Ei tiedä. Okei. Mutta siis, että oliko se jostain muualta kuin NRS? Jep. Sitä mä mietin. Mä sanoisin ehkä tämmöisen, että tää on helpoin tänään. Mun mielestä tää on helpoin tänään. Mä en tiedä, mitä sulla on ollut, niin mä en Joo. Mun mielestä sun Hiirikoskikin oli kyllä aika helppo. Jengi ei vaan niinku yhtään saanut kiinni siitä. Mutta joo. Kyllä. Pelaajaa etsitään. Eli jos se, kuka arvaa ensimmäisenä chattiin pelaajan, joka meillä on mielessä, me ollaan jo syötetty se tonne. Sitten kun te vastaatte pelaajan koko nimen oikein kirjoitettuna chattiin, chatbot triggeraa, te olette voittanut Finkinon premium-leffalippuja 2. Ei vielä kyllä, mutta ei tossa... Ei voi vielä sanoa. Niin, mun mielestä siis tähän ei tarvii antaa mitään. Ei tarviikaan. Mä luulen, että tää tulee ihan näin random nimillä jossain vaiheessa. Todennäköisesti. Mutta muistakaa, että alkaa sitten kirjoittako samoja, mitä joku toinen on laittanut, että siitä ei ole sitten mitään hyötyä. Esim. Luostarina on tullut nyt niinku monia kertoja. Ja Lundelkin näkyy tuolla koko ajan. Se chatbotti kyllä näkee sen. Jep, chatbotti näkee. Tosta tykkää, kun Niko Mikkola haettiin. Ei ole mitenkään vinkki tai mitään. Tykkään, että joku haki se. Okei, ensimmäinen vinkki. Tää on, siis nyt pelaa NHL:ssä. Tällä hetkellä. Tällä hetkellä pelaa NHL:ssä. Ja tältä pelaajalta, ei vitsi. No mulla on seuraava vihje teille, mutta mä venaan nyt tässä. Mä venaan hetki, jos tää tulee. Tää voi tulla tää. Koska mä epäilen, että olisit sun seuraavasta vinkistä, jos mä sain Joo, ei voi jengi ei voi sanoa. Kato. Tuliko? Ei tullut vielä. Ei tullut vielä. Lähellä oli. No niin, sieltä tuli. Nyt tuli. Kuka oli ensimmäinen? Mä katsoin ensin, että se oli oikein, ja sit mä sanoin, ai vitsi Ilja. Jep, mä katon kuka oli ensimmäinen. Venäs nyt. Katsotaan täältä. Eli oikein oli kirjoitettu. Siis taas Nuutti kirjoitti väärin. Ei voi olla totta. Samo Modelle meni tämä. Samo onnittelut Finkinon leffalipuista. Siis Matias Maselli oli oikea vastaus. Siellä kirjoitti 1 C-llä Nuutti Matias Masellin. Ai että. Ikävää. Samanlainen tapahtui eilen. Onnittelut Samolle leffalippujen voittamisesta. Mutta hei, kiitos kun katoitte nämä karsinnat. Ja nyt täytyy, hei chatti, kiittäkää oikeasti Simbaa. Mä tägään Simban YouTuben tähän. Kiittäkää Simbaa. Ihan loistava lisä tuohon selostajapaikalle. Hyppäsi puolesvälis lähetystä messiin. Ja mun mielestä niinku hoiti homman niinku paremmin kuin hyvin. Tuossa on Simban käyttäjä. Mä laitan vielä Simban linkin tähän YouTube-chattiin. Kiittäkää chatti Simbaa ja käykää seuraa. Onks Simbal mitään oma plugattavaa? Kiitos, että sain olla mukana ja on ollut ilo hypätä takaisin NR-maailmaan niin kuin 2-3 vuoden tauon jälkeen, koska tää on se peli, mitä mä oon aina pelannut. Niin kuin tää on se
ainut peli, jota mä oon rakastanut koko elämäni, niin on ollut siisti tulla takaisin NR-maailmaan. Ja kontsaa tuotan aika tiheeseen tahtiin kanssa, mutta kiitos, että sain tulla. Ja upea turnaus edelleen, niin kuin näitä kaivattaisiin lisää Suomeen. Low-key-turnauksia ja sitten tällä teit kilpailullisia, niin kaikkia mahdollisia. Kyllä, juuri näin. Joo, mä etin Simpa-kanavan, tuohon Simpa tekee videoita just NRistä. Siellä on paljon videoita, tulee NR26, Bia Prosta ja Forttia sä teet kanssa aika paljon. Joo. Yes. Etkö sä sanonut ekana? Mä nyt katon, että se ei mennyt väärälle. Et sanonut. Sä sanoit viesti Samon jälkeen ton Masellin. Milloin on 1v1-turnaus? En ole järkkäämässä 1v1-turnauksia. Kyllä mä luulen, että ne turnaukset, mitä mä tuun järkkään, niin pysyy näiden 2v2 puolella. Mutta never say never. Never say never. Mä oon kyllä tykännyt itse tästä formaatista. Mutta hei, ei mitään. Hommat jatkuu sitten ensi viikon lauantaina. Mulla tulee striimejä tässä ennen ensi viikon lauantaitakin. Bia Prota franchise kyllä tiedätte. Mutta tää turnaus jatkuu ensi viikon lauantaina finaalitapahtumalla. Pelataan siis Finkinossa Laksallis tennispalat. Se pitäisi olla jo kaikille selvää. Kello 10 starttaa tällä kanavalla. Tai sitten voitte livenä tulla paikan päälle katsomaan. Alright. Hei, ei mitään. Palataan asiaan. Kiitos kun katsoitte näitä lähetyksiä. Ja kiitos vielä Simballe. Palataan asiaan.